Arvoisat etäosallistujat siellä ruutujen toisella puolella. Hei, lämpimästi tervetuloa tänne Jutilands Live Business Festival -striimiin. Mun nimi on Laitisen Sanna ja toimin tämän striimin juontajana tonne iltapäivään sinne 3:30 saakka suunnilleen. Tämän striimin tarkoituksena on levittää, jakaa teille tunnelmia täältä Business Festivaaleilta. Me päästään tämän päivän aikana tutustumaan tämän päivän Business Festivaalien puhujiin, päästään vähän fiilistelemään vieraiden ja myös yhteistyökumppaneiden kanssa tätä tapahtumapäivää. Ja nyt siellä kun oot ruudun toisella puolella, niin mulla on sulle tärkeä tehtävä. Käy jakamassa tämä striimi sinne sun omaan kanavaan. Linkkari on loistava kanava, mutta myös muut somekanavat pistetään ne laulamaan. Nimittäin tämä ilmiö, jaetaan sitä joka paikkaan, jaetaan tätä ilosanomaa. Nimittäin lupaan sulle, että täällä striimissäkin tullaan kyllä käymään mielenkiintoisia aiheita läpi. Ei ihan kokonaan niitä, joita kollataan tuolla saleissa, mutta semmoisia pieniä palasia. Mielenkiintoisia henkilöitä, tarinoita, yrittäjyydestä, epäonnistumisesta, menestyksestä, siitä, ketä me oikeastaan ollaan. Siellä linkkarin striimissä sulla pitäisi olla viestikenttä, mitä voidaan hyödyntää tämän striimin aikana. Eli muistat pistää sinne fiiliksiä, kommentteja, kysymyksiä puhujille, esiintyjille tai sitten meikäläiselle tänne. Tämän striimitekniikan toteuttaa Jutiland ja sinne teille tuonne seinän toiselle puolelle Matiokselle ja kumppaneille iso kiitos siitä, että olette toteuttamassa tätä striimiä. Aivan mieletön meininki ja täytyy sanoa, että ei voi kuin hattua nostaa päästä, kun katseli, että miten täällä raksat kuule vaan lentää menemään. Mutta nyt pitemmittä puheitta. Nyt on aika siirtyä päivän ensimmäiseen haastatteluun. Ja mulla on tulossa tähän haastateltavaksi mielenkiintoinen vieras. Mä kutsun häntä supernaiseksi. Hän on semmoinen henkilö, joka on auttanut myös minua kasvamaan yrittäjänä, menestyjänä ja juontajana. Hän on juuri tullut tuolta pääsalin lavalta pitämästä puhetta, joka on itkettänyt siellä ihmisiä. Mistä on oikein kyse ja kuka täällä on? No hei, otetaan hänet tänne linjoille. Hän on Irina Kalmi. Tuu tänne näin. Moi! Irina, mitä kuuluu? No kiitos. Ihana perjantai ja erityisen ihana nähdä sinua täällä Jutilandissa. Sä näytät niin kaunilta. Sulla on hiukset ja meikit ja oikein tämmönen lavaluukki. Sulla hiukset ja meikit. On, mullakin on hiukset päässä vielä toistaiseksi. Katsotaan, onko tämä striimin päätteeksi. Yes. Sitten nää. Irina, sä olit tuolla puhumassa. Kyllä. Mistä sä olit puhumassa? Mä puhuin johtajuudesta ihmisyyden kulmasta. Aihe, mikä on kiinnostanut mua toistakymmentä vuotta. Joo. Nostin esiin sen, että joskus aikoinaan puhuttiin, että numerot eivät valehtele. Mm. Ja kun numerot voivat valehdella ja niiden taakse on vaikea nähdä. Ja silloin mä ajattelin, että me ei voida niin kuin mennä numerot edellä. Meillä on jotain paljon arvokkaampaa ja se arvokkaampi on ihminen. No se arvokkaampi on ihminen. Ja tässä kun odotettiin, että striimi alkaa ja että sä pääset tänne mun kanssa haastikseen, niin tähän on siis valehtelematta tusina ihmisiä tullut kiittämään sua kyynel silmäkulmassa ja sanomaan, että oli mieleen painuva erilainen puheenvuoro, että hyvät erottuu sieltä akanoista, niin mikä se sun kulma oli? Sä puhuit ihmisistä, mutta mikä siellä oli, joka nyt vetosi tunteisiin? No mun on tietenkin vaikea sanoa, että mikä kenenkään tunteisiin on vedonnut. Mun puhe oli varmaan niin kuin tämmönen kombinaatio omaa tarinaa, omaa kasvutarinaa, mutta myös kokemuksia ja ymmärrystä, mitä on hankkinut vuosien saatossa. Ja tuosta kasvutarinasta just totesin yhden kanssa, että tiedätkö, että onneksi olkoon, sinäkin olet tehnyt upeat kasvutarinaa omassa elämässä, omassa johtajuudessa, ja mikä parasta, se ei lopu koskaan. Että aina meillä on varaa kasvaa lisää. Meillä on aina varaa kasvaa lisää, ja sä puhut paljon myös semmoisesta keskeneräisyydestä, ja harmi kun en ollut sua tuolla kuuntelemassa, mutta mä vähän aistin sitä, että siellä keskeneräisyysteema oli myös pinnalla. Miten hyväksyä se oma keskeneräisyytensä ja tuleeko koskaan valmista? Mä uskon, että sen kanssa joutuu tekemään töitä. Mulla se kesti tosi kauan. Sitä meni semmoisesta niin kuin ajatuksesta eteenpäin, että mitä muut ajattelee, mikä on yhteiskunnallisesti hyvää. Ja unohti sen, että kuka mä ihan oikeasti olen. Mä tein jotain, mitä
muut, tai minä oletin, että muut odottavat, että mä olen hyväksytty ihminen. Ja mä unohdin sen, että ainoa ihminen, joka voi minut hyväksyä, olen minä itse. Okei, nyt mä ymmärrän, mistä ne ihmiset puhuu, kun ne sanoo, että heitä alkoi itkettää tuolla salissa ja nyt varmaan siellä lankojen päässäkin. Mulla menee jo kylmikset tässä. Mutta miten sitä sitten tietää, että kuka sitä oikeasti on? Nyt mennään tosi syvälle. Mutta kun tässä keskeneräisyydestä puhutaan, että koska ollaan valmista ja sä sanoit, että sulla meni tosi kauan siihen keskeneräisyyden käsittelyyn, niin tuleeko koskaan valmista ja mistä sitä sitten tietää, että kuka oikeasti on? No varmaan se keskeneräisyyden hyväksyminen on se, mikä on kaikista haastavinta. Mulla se on lähtenyt sellaisesta, että on ollut signaaleita. Elämässä on ollut signaaleita, jotka on laittaneet niin kuin miettimään, mutta mä en ottanut niistä vaarin. Ja loppupeleissä oltiin tilanteessa, että elää tai kuolla. Ja siinä oli pakko lähteä etsimään itseensä, että kuka mä ihan oikeasti on, mitä mä haluan tällä elämällä tehdä, koska mä olen jatkoajalla. Ja mulla se lähti liikenteeseen itselläni siitä, mistä tuossa aloitinkin puheeni, eli tunteiden kohtaamisesta, tunteiden tunnistamisesta, tunteiden elämisestä. Mä olin lapsi, joka ei koskaan itkenyt, koska mä en halunnut näyttää niitä tunteita. Ja se, että uskaltaa heittäytyä ja olla myös heikko ja hauras, koska se on oikeasti semmoinen voima ja semmoinen rohkeus ja semmoinen supervoima, mitä sä tuossa äsken puhuit, mikä ihmisellä on, mutta jonka hän jostain syystä peittää. Mutta puhuttiin myös oman arvon löytämisestä, koska sitä kautta, että sä löydät niitä omia häpeäkohtiasi ja tunteitasi, mahdollisesti traumojasi, niin sitä kautta sä rupeat löytämään myös omaa arvoasi, kuka sä oot, mitä sä edustat. Ja pikkuhiljaa sä opit oikeasti rakastamaan itseäsi ja sitä kautta muita. Ei tarvi odottaa, että joku muu sua rakastaa, koska se rakkaus löytyy sun omasta sydämestä. Voi ihana, mitä sanoja. Voi Irina. Ihana, että olet täällä. Kiitos. Ihana, että sinä olet täällä. Musta on ihan upea nähdä sua eka kertaa livenä. Sano muuta. Joo. Ja tää tuntuu kuule siltä, että me oltais tunnettu jo pidempään. Me ollaan siis soiteltu ja muuta Irinan kanssa tuolla. Ja hän on sparraillut mua vaikka kuinka paljon nimenomaan tässä yrittäjyydessä ja siinä minuuden etsimisessä. Mut tuossa kun puhuit siitä sun lapsuudesta ja nuoruudesta ja vertasit tähän päivään, kyllähän se tunne, elämän käsittely, kulttuurikin oli hyvin erilainen silloin sanotaan vuosikymmeniä sitten. Onko se nyt niin tuolla työmaailmassa, että uskalletaanko me nykyään enemmän näyttää siellä tunteita tai käsitellä siellä niitä tunteita? Ollaanko me nyt paremmassa tilassa kuin silloin joku aika sitten? Tietenkään mä en voi sanoa, millaista on ollut työmaailmassa silloin, kun mä olen ollut lapsi. Se, mitä mä olen itse kokenut ja jotenkin aistinut. Mä oon siis nähnyt satoja organisaatioita eri rooleissa. Tutustunut laajalla skaalalla ihmisiin aina sieltä niin kuin aulasta ylimpään johtoon. Ja mulla on jotenkin semmoinen olo, että maailma on entistä kovempi. Siellä on hyvää johtajuutta, mutta siellä on myös sitä johtajuutta, joka sairastuttaa ihmisiä. Meillä on 625 000 ihmistä, jotka on uupumuksen partaalla. Samaan aikaan meillä on niin kuin valtava määrä ihmisiä, jotka jää mielenterveyssyistä sairaseläkkeelle. Mutta se huono johtaminen, mitä ne kohtaa, voi myös sairastaa heidän kehonsa. Ja mitkä ne luvut oikeasti on, mitä johtaminen tuottaa, kun niitä tunteita ei saa paikalle tuoda. Se on aivan järkyttävää. Ja mä niin kuin haastan jokaisen johtajan siihen, että hei, lähtekää tunnematkalle. Löytäkää itsestänne ihminen. Vain silleen te voitte kohdata ne teidän tiimiläiset, ne teidän kollegat, myös ihmisinä, sellaisina millaisina he oikeasti on. He on ihan samanarvoisia kuin sinä, titteliin katsomatta. Jokaisella on tärkeä rooli. Siis miksei tätä opeteta missään kouluissa vai opetetaanko tätä jossain kouluissa ja voisitko sä nyt Irina lähteä opettamaan mä tätä? Mä oon opettanut kaiken näköistä kouluissa aina yliopistoon asti, että kyllä mä puhun näistä asioista silloin kun mä mahdollisuuden saan. Mun mielestä on äärimmäisen tärkeää asiaa ja kun mietitään Suomen kasvua, sitä kapasiteettia mikä meillä on täällä hyödyntämättä, niin sieltä kun niitä tunnelukkoja lähdetään avaamaan ja luomaan semmoista ympäristöä, missä ihmisten on hyvä olla ja
kasvaa yhdessä ja kasvattaa asioita yhdessä. Sieltä tulee se uusi Nokia, jos sanotaan näin. En tiedä Nokian ympäristöstä, mutta se niin kuin oli se Suomen nousukausi. Ja mä uskon sen nousukauden olevan täysin mahdollista, mutta se vaatii sen, että me tajutaan, että me ollaan kaikki ihmisiä tasa-arvoisia ja yhteen hiileen puhaltamalla me voidaan voittaa. Niinpä, ja sitten sitä kukin omaa sipuliansa kuorimalla sitten. Kyllä. Eiks vaan? Joo, ja siis mun mielestä toi sipulinkuorinta on niin ihana, kun mä ajattelen sitä, että kun sä kuorit itseäsi kuin sipulia, niin mieti, kun siitä on se 2-3 kierrosta pois. Vitsi, sä kiillät, kimallat ja loistat. Ja eikö se ole pelottavaa kuoria niitä kerroksia? Se on, ja se tarttuu kynnen allekin. Sekin vielä. Kyllä, joo. Irina, linkkarissa sulla lukee siellä, oliko se biossa, että nurmien ravistelija. Mitä se tarkoittaa? Mä haluan käyttää elämääni siihen, että mä puhun niistä aiheista, mitkä usein vaietaan. Tai mistä vaietaan. Mä näen, että meillä on järkyttävä määrä ihmisiä, jotka kokee viallisuutta ja keskeneräisyyttä, riittämättömyyttä sen takia, että he luulevat elävänsä yksin niiden vaikeuksien kanssa, koska kaikki maailmassa on vain hyvää, iloista ja ihanaa. Kenenkään elämä ei ole hyvää, iloista ja elämää. Elämä ei ole tarkoitettu sellaiseksi, vaan elämä on kasvumatka, kehitysmatka ja jokainen kohtaa erilaisia asioita. Se, että me uskalletaan puhua niistäkin asioista, jotka ei ole välttämättä niin kuin niitä pop, me halutaan just tätä kokea, niin se lisää yhteisöllisyyttä, se lisää sitä tunnetta siitä, että vaikeatkin asiat ovat täysin normaaleja asioita. Niidenkin kanssa on ihan ok elää, ja ne on ne, jotka loppupeleissä kasvattaa, kun kasvattaa sitä omaakin resilienssiä siinä matkan varrella. Kohtaa vaan ihan näin, yes. Niin kuin sen sitten vaikeankin. Nyrkit esiin ja vähän ilman nyrkkeilemään. Sulla lukee siellä myös johtajan rinnalla kulkija. Mitä se tarkoittaa? Mä oon oikeastaan koko urani toiminut toimitusjohtajien johtajien rinnalla. Se ei ole semmoinen asia, mistä mä hirveästi kailotan. Ne on niin yksityisiä asioita. Mutta mä näkisin, että johtaja on hyvin yksinäinen. Varsinkin toimitusjohtaja on monta kertaa hyvin yksin. Hänellä ei oikeastaan ketään, kelle puhua, koska hän ei voi kertoa siitä omasta taakastaan ja niistä omista ajatuksistaan eikä pallotella niitä sinne organisaatiossa alaspäin. Tällä kulttuurilla, mikä meillä tällä hetkellä pitkälti vallitsee, mutta myös se haavoittuvuuden näyttäminen ylöspäin voi tuntua pahalta. Mutta se, että kohdata toinen ihminen, joka pystyy puhumaan siitä bisneksestä, käymään sun kanssa niitä asioita läpi, etsimään yhdessä ratkaisuja, mutta kohtaamaan sut myös ihmisenä. Mikään ei ole liikuttavampaa kuin istua aikuisen miehen kanssa keskustelemassa bisneksestä ja sieltä rupeaa tulemaan sitä patoa ulos ja sä silität sen kättä. Ja pyyhit sen kyyneleitä, halaat sitä ja sanot, että hei, kaikki on ihan ok. Kaikki järjestyy ja se on hienoa, että sä oot kohdannut itsesi. Kaikki tarvis oman Irinan sinne omaan elämään ja business coachiksi ainakin tällä, niin kuin tämän haastattelun ja niiden meidän puhelinkeskusteluiden perusteella. Nyt Irina siellä on striimien päässä ja tallennettakin varmasti katsoo ihmisiä, jotka on vasta alkumatkalla siinä sipulin kuorimisessa. Niin minkälaisia neuvoja antaisit tällaisille ihmisille? Kyllä mä antaisin sen, että älä pelkää. Älä oikeasti pelkää. Mulla itselläni oli semmoinen niin kuin ensimmäisiä asioita. Toki mä oon tehnyt paljon asioita siellä taustalla jo aikaisemminkin, mutta yksi semmoinen tärkeä asia siinä, että lähti oikeasti semmoiseen itsensä tutustumiseen, on ollut se, että mä mietin nykyisin, että enkö mä halua tai pelkäänkö mä. Siinä on valtavan suuri ero jättää tekemättä jotain siksi, että ei oikeasti halua eikä huvita. Se on yksi juttu. Ja toinen on sitten se, että pelottaa. Toi on niin merkittävä, koska yleensä se, että jos ihmistä alkaa pelottaa, niin sitten hän alkaa sitä pelon tuomaa semmoista perääntymisreaktiota, refleksiä perustelemaan järjellä niin, että no en mä oikeasti sitä halunnutkaan. Niin, aivan. Tosi hyvä pointti. Nyt haastattelun päättymässä. Lähetähän vielä terveiset tunne, kuulkaa meidän striimin seuraajille. Hei kuule, se meni. Mieti 10 minuuttia näin nopeasti ja sä puhuit 40 minuuttia tuolla lavalla ja ihmiset olisivat vaan halunnut kuulla sulta siellä lisää. Tuuthan uudestaan. Mä tuun mielellään uudestaan, jos pyydetään. Ihanaa. Miten sun päivä jatkuu tästä? No, itse asiassa
päätin lähteä yhden Petrin kanssa lounaalle. No niin, missä Petri? Taas, missä Petri on. Lähdetään etsimään Petriä. Kiitos sinulle, Sanna. Sun päiväsi jatkuu ymmärtääkseni tässä. Ja sulla on tulossa seuraava kiva vieras. Kiitos, että haastattelit mua. Ihanaa. Sinä oikein spiikkasit mut tästä ulos. Mä pidän sun mikkiä tässä. Ja katsotaan, mennään ihan pienelle tauolle. Meikäläinen lähtee seuraavaksi metsästämään meidän seuraavaa haastateltavaa. Me olemme Koju, markkinointiviihteeseen erikoistunut luova videotoimisto. Oletko huomannut, miten maailma toimii? Klikkaamme mainoksille skip ja swipe. Valitsemme mainoskatkojen sijaan suoratoistopalvelut. Katsomme sitä, mikä viihdyttää, emme sitä, mikä ärsyttää. Anteeksi, mistä me puhutaan? Meillä on yli 10 vuoden kokemus erilaisten brändivideoiden, rekryvideoiden, yritysesittelyvideoiden ja TV-mainosten toteuttamisesta. Ja vaikka olemmekin saaneet hyviä tuloksia aikaan, olemme huomanneet ongelman. Perinteisillä videomainoksilla erottuminen on muodostunut yhä vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Tästä syntyi ajatus merkityksellisestä sisällöstä, jota ei mielletä markkinoinniksi. Sarjoista, joita katsoja kuluttaa mielellään kuitenkaan ajattelematta sitä mainontana. Sisällöstä, joka jää elämään ja puhututtaa kahvipöydissä. Ajatus markkinointiviihteestä. Aina ei voi odottaa, että joku muu tekee muutoksen. Sen takia me Kojulla lähdimme tekemään markkinointiviihdettä. Olemme toteuttaneet markkinointiviihdesisältöjä jo monille brändeille ja huomanneet niiden positiiviset vaikutukset. Markkinointiviihteellinen sisältö siis erottuu massasta, parantaa brändin tunnettuutta ja sitouttaa katsojaa. Sen sijaan, että satsaamme koko budjetin yhteen 15 sekunnin mainokseen, miksei tehtäisi 5-osaista somesarjaa kaupungin sisäänheittäjästä? Tai vaikka 24-osaista joulukalenteria? Tai vaikka koko kansakuntaa puhututtavan sketsisarjan? Markkinointiviihde voi olla kuitenkin muutakin kuin huumoria. Ja jos sarjat eivät ole sinun juttusi, niin meiltä onnistuu luonnollisesti myös muut videotuotannot. Eli saat kaikki liikkuvan kuvan palvelut klassisesti saman katon alta. Mietitkö kuitenkin, että videoiden toteuttaminen on varmasti hankalaa? Kuka se keksi? No minähän se keksin sitten. Meillä homma toimii näin. 1. Kerro meille, minkä haasteen haluaisit meidän ratkaisevan. Me pohdimme haasteesi ja kysymme tarvittavat kysymykset. 2. Me ideoimme ja käsikirjoitamme tuotannon. Hoidamme kaikki järjestelyt esiintyjistä kuvauspaikkoihin. Ohjaamme, kuvaamme ja leikkaamme. 3. Saat valmiin kampanjan kommentoitavaksi ja kun sanot sille kyllä, me hoidamme videon julkaisun. Jos vielä mietit, miksi valitsisit juuri Kojun, anna asiakkaidemme ja tuloksien puhua puolestamme. Esimerkiksi toteuttamamme porisuuden neuvoja keräsi orgaanisesti yli 8 miljoonaa katselukertaa ja se voitti 16 eri mainosalan palkintoa. Ja mikä tärkeintä, sarja nosti Porin imagoa ja Porin muuttovoitto oli suurempi kuin kertaakaan 80-luvun jälkeen. Olemme saaneet loistavaa asiakaspalautetta. Ja meihin ovat luottaneet jo 100 suomalaiset brändit. Teemme töitä sellaisten asiakkaiden kanssa, jotka haluavat erottua muista. Nyt on aika tehdä teille sisältöä, joka sitouttaa katsojan teidän brändinne äärelle. Se saa kassakoneen laulamaan ja raha tulee kahdesta paikasta. Ovista ja ikkunoista. Kaikki tykkää. Tervetuloa takaisin linjoille. Tuossa me nähtiin äskettäin aika mielenkiintoinen pläjäys erilaisia mainosvideoita, tarinallisia sellaisia. Ja kukapa muukaan olisi näiden takana kuin Koju Film Company. Ja meikäläisellä onkin tänään seuraavaksi haastateltavana täällä Heikki, Matias ja Jenni. Ja katsotaan saadaanko teidät kaikki sinne kuvaa. Tulkaa vähän tänne päin sieltä, niin näytte siellä kaikki. Tärkeintä, että te näytte. Mulla ei ole niin väliä. Heikki, Matias, Jenni, mitä kuuluu? Moikka, hauska olla täällä ja hyvää kuuluu kyllä. Hyvä, mitäs siellä Matias? Oikein hyvää kuuluu, kiitos. Noniin. No hyvää kuuluu tänne. Noniin, ei kurjuutta kummempaa, ihan oikein. Ja hei, onneksi olkoon Pirkanmaan vuoden nuori yrittäjä, eiks vaan palkinnon pokka sitten? Oliko se ihan odotettu juttu vai tuliko ihan yllärinä mukaan? Kiitos. Se oli kyllä täysin yllätys, että jotenkin tuntuu siltä, että vähän semmoinen... En mä tiedä, voisiko sanoa huijarisyndrooma tai joku tulee, että miksi juuri meidän yritys, mutta
tällä vähän vaatimattomasti kuitenkin, mutta kyllä siitä ollaan toivuttu ja nyt ollaan vähän niin kuin, että jotain on tehty oikein ja ollaan sulateltu. Me kuultiin kesällä siitä, että siinä oli vähän sen niin kuin aikaa sulatella sitä välissä, sitä ei saanut kertoa. Mä ajateltiin vielä, että on tässä varmaan joku virhe, että ne kertoo sitä lähempänä, että ei tämä mennytkö teille tai jotain. Mutta ja tosiaan niin halutaan se niin kuin jakaa se palkinto sillä tavalla, että Matiaksen kanssa ollaan yrittäjinä tässä ja sitten koko meidän Kojun tiimin kanssa näitä yhdessä hommia tehdään, että myös Jennille jaetaan tämä palkinto ja meidän muille Kojun tiimillä. Mikälainen tiimi teillä on Koju Film Companylla? Mä muistan, kun mä näin teidät siellä jossain Tampereella Coworking Spaceissa, tehtiin vähän aikaa hommia siellä samalla jaetulla toimistotilalla ja olitte pienellä tiimillä. Mikäs kokoisella tiimillä te menette tällä hetkellä? Joo, meillä on ehkä semmoinen noin 10 hengen ydintiimi silloin, kun me tehdään niin kuin tuotantoja. Ja tällainen ihan vakituisessa päivittäisessä toiminnassa meitä on niin kuin 4 henkeä. Eli meidän 3 lisäksi on sitten vielä jälkituotanto vastaava Katja kuvassa mukana. Ja sitten on aika vakituinen niin kuin verkosto. Niin kuin tiedät, niin kuin ala on kuitenkin freelancer-painotteista, niin sitten pystytään tarjoamaan niitä parhaita osaajia. Sitten projektikohtaisesti, että kuka on aina paras pelaaja kentälle mihinkin positioon missäkin tuotannossa. Ihan totta, ja tuossa ennen kuin lähdettiin striimiin, niin mulla oli pakko kehasta, että mä oon niin fiiliksissä teidän matkasta, että varmaan suomalaisille valtakunnallisesti tulitte tutuksi tuosta Porisuhdeneuvoja-kampanjasta, ja sen jälkeen tuntuu, että olette suoltanut sieltä tuutista ulos vaan toinen toistaan makeampia tuotantoja, mutta Koju Film Company, mistä kaikki lähti? Oikeastaan Matias voi heittää tästä näin vähän meidän syntytarinaa. Joo, me ollaan siis Heikin kanssa tavattu opiskeluaikoina tuolla Vojonmaan opistolla Ylöjärvellä 2009 muistaakseni. Oltiin molemmat viikon myöhässä sieltä koulun aloituksesta ja meidät laitettiin semmoiseen samaan asuntola koppiin asumaan sitten, niin siitä se sitten lähti. Ja sitten sen Vojonmaan jälkeen se oli tämmöinen vuoden kestävä opistotasoinen koulu, niin lähdettiin Joensuuhun opiskelemaan Pohjois-Karjalan ammattikorkeakouluun, nykyinen Karelia AMK. Ja siellä sitten opiskeluaikoina oli tämmöinen joku innovaatiokuukausi tyyppinen kurssi ja siellä sitten opiskelijat perusti tämmöisiä niin kuin oliko siinä niin kuin vähän tämmöisiä harjoitusyrityksiä vai oliko siinä tavallaan tämmöisiä niin kuin liikeidea-tyyppisiä juttuja ja jotkut keksi sitten tavallaan niin kuin vaan se harjoituksen vuoksi jonkun idean ja meillä oli sitten tämmöinen oikea idea tämmöisestä niin kuin tuotantoyhtiöstä ja sitten kesken opiskeluiden sitten perustettiin tämä Koju sinne Joensuuhun. Perustitte firman opiskeluaikoina. Oliko se teille ihan itsestään selvää, että teistä tulee yrittäjiä? Olitteko te tiennyt sen jo pitkän aikaa vai tuliko se siinä sitten innovaatiolennossa? No kyllä siinä mun mielestä oli ainakin semmoista niin kuin keskustelua, että tämmöinen voisi olla mahdollista ja sitten kuitenkin kun miettii tätä alaa, niin on tavallaan se on ehkä yksi väylä sitten niin kuin työllistää itsensä, että toinen väylä ehkä on sitten semmoinen perinteisempi, että lähtee rakentaa sitä uraa niin kuin tavallaan tekijänä sieltä niin kuin alhaalta ylöspäin pikkuhiljaa tehtävältä niin kuin edistää sitten tätä uraansa. Sitten yhtäkkiä jossain vaiheessa te löysitte itsenne palaveripöydästä, oliko Porin kaupungin kanssa, mutta siinä oli muitakin toimijoita siinä tuotannossa, eikö ollutkin? Te olitte sitten yhtenä pikkasen merkittävänä palasena siinä. Joo, miten Heikki voi avata siitä. Joo, se oikeastaan niin kuin varmaan 2017-2019 välissä niin meillä oli yrityksessä tapahtunut sellainen käännekohta, että me alettiin vähän niin kuin vahingossa kehittää semmoista markkinointiviihteellisen sarjan konseptia, että me ei ehkä kutsuttu sitä silloin tuolla nimellä, mutta me mietittiin, että olisi ehkä silleen vähän tekijänäkökulmallakin, että mielenkiintoisempi kuin tehdä osta tästä nyt vaikka hammastahnaa tai makkaraa mainos, niin olisi kiva tehdä jotain semmoista sarjamuotoista sisältöä. Eli me ollaan kuitenkin elokuvat katsottu ja sarjat katsottu. Mm. Silloin se ei ollut Suomessa ainakaan kauhean tyypillistä lähteä tekemään semmoista sarjamuotoista juttua, mutta varmaan sitten 2019 päästiin tekemään tuonna linja-autoyhtiö Onnibussille 24-osainen joulukalenterisarja, missä niin kuin jokainen joulukalenterin luukku on aina video ja se tarina jatkuu, siinä on muistinsa menettänyt joulupukki, mikä herää katuojasta ja lähtee etsimään, että kuka hän on ja lopussa selviää, että hän on joulupukki ja hän matkustaa Onnibussilla Korvatunturilla ja siinä on ilkeitä tonttuja matkalla. Eli siis tavallaan tämmöistä niin kuin fiktiivistä tarinaa käsikirjoittaa ja me mentiin esittelemään vähän silleen, että ei tätä varmaan
uskalleta ostaa, koska tämä on tosi rohkeeta kuitenkin tällaista, mitä ei ole ennen tehty. Ja Onnibus osti sen saman tien, että tämä on niin kuin, mielenkiintoinen juttu. Ja siitä se sai hyvän näkyvyyden heillä, varsinkin silloin Facebook-kanavissa. Oli ja sitten myöhemmin, miten me porisuhdenneuvoja päädyttiin tekemään, että jos hypätään sitten tänne vähän lähemmäksi niin kuin tätä vuotta ja viime vuotta, niin me ollaan tehty mainostoimisto Startin kanssa yhteistyötä aikaisemmin, ja heillä oli sitten tällainen idea, ja Porin kaupungilla tämmöinen sanaleikki porisuhdenneuvoja, että tälle pitäisi tehdä jotain, ja se Startihan on tehnyt pitkäjänteistä yhteistyötä Porin kaupungin kanssa jo aikaisemmin, he on tehnyt sinne Ode Pori hajuvesi ja oma runokirja, ja siellä on ollut kaikkea aika hauskoja, että tietynlainen jäävuoren huippu oli ehkä sitten tämä, ja me kun ollaan tehty näitä markkinointiviihteellisiä sarjoja, niin meitä oli helppo valikoida siihen tuotantoyhtiöksi, ja Joonas Nordman on Porista kotoisin, niin hänet sitten siihen myös käsikirjoittajaksi, niin kuin pääkäsikirjoittajaksi, toki muutkin on käsikirjoittanut, mutta Joonas pääosassa ja myös pääosan näyttelijäksi se porilaisuus tulee sieltä, ja sitten kun tämä hahmo etäisesti, tämä Luukkone, muistuttaa Porin entistä kaupunginjohtajaa Aino-Maija Luukkosta, niin sitten Joonas sitten päätti vielä kysyä lupaa sitten tietenkin, kukaan muu ei varmaan uskaltanut kysyä, että saadaanko tehdä tällainen, ja Joonas kysyi sitten lupaa, että voidaanko tehdä parodiaa, ja lupa löytyi saman tien sitten, ja Aino-Maijakin tuli kuvauksissa käymään yhtenä päivänä ja kurkkas vaan työhuoneen ovelta, ja mitä se sanokaa, että parempi kuin alkuperäinen. Ei ole totta. Siinä ehkä jotenkin niin kuin vähän rönsyille, mutta toi, että miten me päädyttiin siihen tekemään tätä videosarjaa. Ja ensimmäinen kausi oli 5 jaksoa ja toinen kausi sitten 5 jaksoa. Ja se on viilinnyt suomalaiset. Paljon siellä oli oikein näyttökertoja tuben puolella pelkästään? Niin. Siellä oikeastaan Jenni osaa aika kivasti kertoa. Jenni on meidän asiakkuuspäällikkö. Jenni voi kertoa niitä tuloksia. No siis nyt ihan viimeisimpiä lukuja ei varmaan ole edes katsottu, mutta siis sehän lähti niin kuin, no aika viraalisti silloin se ensimmäinen jakso jo. Ja sitten siinä oli valtakunnalliset TV-kanavat nosti sitä esiin lähetyksissä ja monet lehdet kirjoitteli siitä ja näin. Että tällä hetkellä siis pelkästään Porin kaupungin omissa kanavissa niin yli 8 miljoonaa katselukertaa ainakin on niillä jaksoilla. Se on aikamoinen lukema. Mä muistan, kun se tuli ja mä katoin sitä, en nyt varmaan ensimmäisten joukossa, mutta sitten kun se hype rupesi ottamaan niin semmoista eksponentiaalista nousua, niin mä katoin, että että uskaltaako joku tehdä tuollaista, että toi on aika rohkeeta. Ja tehän olitte tehnyt tämän tyylistä jo aikaisemmin, te olitte ikään kuin uranuurtajia, tai ei ikään kuin, vaan te olitte tasan tarkkaan uranuurtajia nimenomaan tällä sektorilla. Vaatiko se teiltä uskallusta tai esimerkiksi tämmöisten huijarisyndroomien tai muiden epävarmuuksien kohtaamista siellä, kun lähditte alun perin konseptoimaan tällaista mallia? No joo, siis nyt miten homma on kehittynyt, nyt me konseptoidaan paljon itse ja ennen sitäkin, että tavallaan sanotaan, me ollaan karkeasti käytetty monesti sitä, että 90% asiakkaista on sellaisia, että me tehdään suoraan itsenäisesti niille, mutta tässäkin tapauksessa niin pakko nostaa hattua kuitenkin just sille yhteistyölle, eli konseptointia teki niin kuin paljon ja oli paljon vastuussa myös mainostoimisto Startti, sitten Porin kaupungille niin Marikalle ja muulle koko tiimille, niin iso kiitos siitä asiakkaan rohkeudesta, eli sehän siinä monesti kyllä luovia ideoita on muillakin ja aika rohkeita ideoita. Meillä on Suomessa niin kuin aika kovatasoisia toimijoita, mutta sitten se, että miten se idea saadaan myytyä niin, että se asiakas uskaltaa ostaa rohkean idean, eikä se pyöristy tavallaan kulmista silleen, että nyt tehdään jotain vähän semmoista kädenlämpöstä. Et monestihan siinä käy niin, että luovalla toimistollakin voi olla hieno idea, joka sitten vähän muuttuu siinä neuvottelun aikana ja sitten se ei tule ehkä ulos ihan niin rohkeana, mutta tässä ei käynyt sitä efektiä, että tämä meni kyllä tosi rohkeana niin kuin koko ajan ihan päätyyn asti. Niinpä, mehän ei tiedetä mitä siellä taustalla on käynyt, että kuinka paljon siellä leikkuupöydällä on jäänyt vielä vähän rankempaa materiaalia, mutta uskotaan nyt kun tässä sanoitte, että hyvin pienellä filterillä mentiin ja sittenhän porisuhdenneuvoja on palkittu useamman kerran, eikö vaan? Kyllä, jos ollaan oikein laskettu, niin oliko se 16 mainosalan palkintoa, ja ehkä nämä just merkittävimmät on ollut siellä kuitenkin se markkinoinnin tai mainonnan tuloksellisuutta mittaava niin kuin FIE-palkinto, sitten tietenkin meidän alan ja tuotantoyhtiön näkökulman, niin toi voittomainoselokuvakilpailussa on saanut palkinnon, ja onhan siellä sitten ollut niitä on siellä Grand Onea. Grand Onea ja vuoden huiput
ja näitä, mikä toki on vaikka paljon sitten sen toimistomaailmankin niin kuin sitten myös skapoja siellä. Ja mutta ollaan oltu silleen kollektiivisesti yleensä yhdessä mukana niissä kaikissa kisoissa ja silleen ollut hyvä semmoinen yhteistyömeininki koko ajan. Niinpä, eikä näitä kaikkia edes muista, että 16 palkintoa, oliko se nyt jotain sellaista ja mitä näitä, niitä syödään palkintoja täällä Kojulla aamupallaksi, se näyttää vähän siltä. Mut sitten sen jälkeen, kun tulitte porisuhdeneuvojen saanut ulos ja se oli lähtenyt aivan huikeasti liikkeelle, niin tuntuuko se, että nyt teidän asiakkaat tai ylipäätään markkina on menossa siihen suuntaan, että uskalletaan tehdä rohkeampaa markkinointia? Onko se semmoista? Kyllä me ollaan ainakin päästy tekemään semmoisia uusia avauksia. Nyt on just vaikka, varmaan voidaan meidän asiakkaistakin jotain nimiä ehkä mainita, Tampereen aikuiskoulutuskeskus Takki esimerkiksi, siellä tehtiin Armi Toivasen kanssa, tehtiin vai miten se meni? Tuommoista minisarjaa, se on otettu kivasti vastaan ja sitten on ollut ehkä rekrytointiin liittyvää sarjaa kans ihan IT-alan puolellekin ja mitäs kaikkea näitä nyt muita on ollut. Siellä on ollut kuntamarkkinointia, on ollut Limingan kunta, Vihti, Riihimäkeä on tehty kans sen Startin kanssa. Yhdessä siinä on ollut Janne Kataja, on ollut Riihimäen sisäänheittäjä, mikä sisään heittää porukkaa Riihimäelle. Ja tollaisia on se niin kuin lähtenyt kivasti liikkeelle, mutta meillä on siis semmoinen fiilis, että me ollaan tavallaan alussa siinä vielä. Meillä on ne ehkä isoimmat jutut tulossa. Toki noi on tosi, ollaan niin kuin tosi tyytyväisiä tuohon vastaanottoon, mutta siis just se, että kyllä se on alkanut se rohkeus vähän sen nyt niin kuin asiakkaiden keskuudessa. Se vaatii kuitenkin, että muutama tekee eka alle sen ja saadaan niitä onnistumisia. Ja onhan niissä aina iso riskikin, että tuommoinen toiminta ei mun mielestä sovi, jos oot semmoinen organisaatio, joka tykkää pelata ihan varman päälle ja lähdet mittaan alusta asti sitä, että tätä ei voida ostaa, jos tässä on kaikki takeet, että tavallaan, tai siis niin kuin, että jos tässä on vaarana, että tämä voi epäonnistua. Että mun mielestä siinä pitää ottaa semmoinen pieni riski. Sitä ei voi niin kuin lähteä liian analyyttisesti, mutta sitten taas, jos se riski otetaan, niin voisi syntyä jotain hienoa ja niin kuin isoa. Niinpä. No, sanoit tuossa Heikki, että te olette vasta matkan alussa. Mikä se on, minne te olette menossa? Mikä se iso unelma siellä on? Kyllä me halutaan niin kuin tässä seuraavan 5 vuoden aikana ainakin kehittää edelleen tätä markkinointiviihteellistä konseptia päästä tekemään. Me ollaan juteltu ensimmäisistä kansainvälisistä tuotannoistakin, mutta ei ehkä lähdetä niin kuin keuliin nyt sinne asti, vaan vaatimattomasti. Taas tulee tämä vaatimattomuus täältä näin, mutta Matias pelasta. Matias ja Jenni sieltä niin. Lauteelle kanssa välillä. Mikä oli kysymys? Mikä on se teidän unelma? Tai ei se välttämättä tarvitse olla niin kuin Kojunkaan unelma. Mikä se on vaikka se oma henkilökohtainen unelma vaikka tämän saralla? Että mistä haluaa löytää itsensä vaikka 10 vuoden päästä? En mä tiedä, kyllähän taas siis tämä markkinointivihde silleen mielenkiintoinen, että kyllähän mekin ollaan Heikin kanssa ja varmaan Jennikin on elokuvansa 90-luvulla nähnyt tavallaan, että kyllähän se on se kiinnostusala ylipäätään lähtenyt niinku sieltä tämmöistä niinku jostain fiktiivisten hienojen tarinoiden kertomisesta tavallaan, että jos saisi niinku yhdistettyä näitä puolia niinku isommassa mittakaavassa, mitä on jo ehkä maailmalla tehtykin paljon niinku esimerkiksi tuolla Jenkeissä, niin siinä on kyllä niin kuin tosi isot mahdollisuudet kyllä. Niinpä. No mitä siihen niin sitten? Mä melkein unohdin taas sen kysymyksen, mutta siis lähinnä mitä Heikki puhui ja Matias tuosta, että kyllä se markkinointiviihde, ainakin jos miettii Kojun tulevaisuuden suunnitelmia, niin varmasti on se markkinointiviihdekonseptin edelleen niin kuin kehittäminen ja hiominen. Et mitä Heikkikö taisi puhua, että meidän vähän niin kuin isoimmat jutut on vielä tulossa, niin sillä lailla kunnianhimoisesti halutaan ajatella myös sitä, että tehdään vielä jotain. Ihanaa, tätä me tarvitaan meille Suomeen, eikö vaan Heikillä oli vielä siellä jotain? Joo, ehkä just se, että nyt me ollaan otettu paljon oppia noista, että mitkä asiat on johtanut siihen, että ollaan onnistuttu ja mitä siihen tarvitaan, kun lähdetään tekemään tuommoista viihteellistä minisarjaa. Ja me ymmärretään myös se, että kun me ehkä nytkin vähän leimaannutaan helposti sillä tavalla, että nämä on niin kuin sitten sketsejä tai tämä pitää olla jotain hauskaa, mutta nyt me tullaan varmaan käsittelemään joissakin seuraavissa tuotannoissa ehkä jotain mahdollisesti yrityksen arvoja tai jotain vastuullisuutta, niin kuin erilaisia teemoja, mitkä ei välttämättä ole, että siinä on kaupunginjohtaja sketsihahmona, vaan se voi olla niin kuin muutakin semmoista, mutta ehkä jotain semmoista sisältöä, mitä ei haluta skipata, mitä ei haluta ohittaa, mitä halutaan katsoa samalla tavalla, kun me katsotaan nyt Netflixiä tai Areenaa tai HBOta, jotain omaa lempisarjaa, miksei joku yritys voisi tehdä
sellaista. Ihan totta. Nyt sitten haastiksen lopuksi vielä, niin minkälaisia asiakkaita me nyt sitten tilattaisiin Kojufilm Companylle? Ketkä on teidän unelma-asiakkaita? Antakaa palaa. Niin, varmaan ne on semmoisia rohkeita kansainvälisiä isoja brändejä, jotka haluu samaa kuin me. Semmoisia, ja siellä on tulossa näköjään joku pieni assari kanssa tänne liveen vielä tähän päätteeksi. Kysytään tässä kohtaa vielä, että miten teidän Business Festival-päivä jatkuu tästä eteenpäin? No varmaan mennään syömään varmaan tässä välissä ja sitten katselemaan noita mielenkiintoisia puhujia, mitä tuolla vielä on. Niin, ja sitten täällä on tämmöinen pikkuassari. Kyllä. Joo, tosiaan niin aamu on nyt 8 kuukautta, niin ajattelin, että ensimmäinen live pitää hoitaa nyt alta pois. Aamu haluaa lähettää terveisiä kaikille. Siellä vilkuttaa. Ihana tyyppi. No niin, nyt lähtikäähän nauttimaan. Tuolla lounasta kuule vielä tarjolla ja aamun kanssa sitten brainstormailemaan seuraavia kuvioita. Nyt on asiakkaat tilattu ja unelmat lausuttu ääneen, niin ei muuta kuin niitä kohti. Oikein paljon kiitoksia teille Kojufilm Companyn. Aivan huikeat tyypit, hienoa kuulla teidän ja seurata teidän matkaa. Nyt siirrytään seuraavaksi Business Festivalin tarinan suuntaan ja palataan taas hetken kuluttua tänne live-striimiin. Ilmiö on aina muutos. Mulle ilmiö tarkoittaa sitä, että sen taustalla on joku isompi ajatus tai toiminta, joka saa mukaansa muita ihmisiä. Joka on ajankohtainen ja tempaisee mukaansa. Siihen liittyy isompi ihmismassa, joka allekirjoittaa kautta lähtee kyseiseen ilmiön mukaan. No niin. En olisi kyllä ajatellut, että tähän Matiaksen studiolle pääsen kyllä. Mä oon Koskisen Markus ja 32 vuotta ja varmaan puheesta tunnistaa, että Tampereelta ja yrittäjä, tapahtumatuottaja. Ja no mä haluaisin saavuttaa sen, että mä pystyisin vaikuttamaan positiivisesti tähän yhteiskuntaan ja tehdä varsinkin näiden tapahtumien avulla, nyt kun on ollut koronaa ja on ollut kaikkea, niin mä haluaisin, että ihmiset sais elämään hymyä, iloa ja myöskin mahdollisuuden kehittää itteensä
ja myöskin sitten kehittää sitä liiketoimintaa. Ja se on mulla semmoinen missio. Haluaisin myös, että sillä tapahtumalla on niin kuin oma sielu. Tapahtumien avulla mä pystyisin niin kuin koskettamaan ihmisiä syvällisemmin kuin tekemällä jotain samanlaista, mitä on jo aikaisemmin tehnyt. Mä haluaisin tehdä ensin yhden tapahtuman ja sitten katsoa, että josko siitä tulisi semmoinen kiertue. Ja semmoisesta mä oon niin haaveillut, että semmoisen jokavuotisen, että se toistuisi ja toisi ihmiset yhteen. Että jokaisella paikkakunnalla on se oma identiteetti, niin mä haluaisin, että se näkyisi siinä tapahtumassa. Kyllä mä haluaisin sinne keväälle 2023 jo ensimmäisen tapahtuman ja mennään ehkä tässä kohtaa tutulla ja turvallisella ja tehdään ensimmäinen tapahtuma Tampereella ja katsotaan, mihin matka sen jälkeen vie. Mä haluaisin lähettää sellaisia terveisiä kaikille, että jos jotakin haluaa ja jotakin unelmoi, niin se täytyy sanoa ääneen. Jos sä sanot ne asiat ääneen, että ne tapahtuu, niin silloin ne tapahtuu. Ja uskot ittees ja meet eteenpäin. Välillä tulee tietysti vaikeeta, mutta sitten kun sä oot sen kerran ääneen sanonut, niin sit sä jaksat myöskin ne vaikeat hetket ja niistä unelmista tulee totta. No niin, mutta nyt me tarvitaan kamera, hei, tähän suoraan jo meidän vieraaseen, koska tästä se lähtee. Me oltiin suunniteltu tämä hieno avaus, Anna Palaa. No niin, tervetuloa Hattusen maailmaa, missä kovat tyypit päättää ja looserit valittaa. Mä pusken kovaa niin, että rystyset vuotaa, kun lähdetään ulos haketuka suojaa. Luodaan markkinat, bisnesfestivaalit starttina. Tehdään musa, missä on oikeasti kanttia, varmasti pois, varmasti kohti unelmaa. Tää on mustakin ja mä en tuu kusemaa, on Hattunen, tee mitä huutelen. Musan suhteen en perseitä suutele, en pelkää, osa antaa selkää. Nyt me tullaan, mennään ja tehdään. Nää tilanteet, missä roundeja lasketa, kovii hittejä eikä selkäranka katkea. Yritän lepää, mutta en oikeesti osaa. Siinä on sulle syy, miksi on oikeesti kova. Ei ole todellista. Meillä on täällä Hatsolo paikalla. Johannes Hattunen Morpes hengästyttää. Tässä jo ihan mieletön veto. Sä olit äsken tuolla lauteilla vähän isommalla stagella, niin miltä tuntuu? Ei mitään, oli tosi hauska olla ja pääsi hyvin heittäytyä tuohon tämän päivän teemaan. Eli muutin koko puheen lennosta siinä. Ekan puhujan ansiosta oli niin eeppinen. Irina veti siellä hienosti, niin päätin, että vedänpä vähän ympäri itsekin. Okei, mitä siinä kävi? Mikä sen piti olla ja mihin se sitten meni? No hän puhui tunteista, tunteiden käsittelemisestä, johtamisesta. Ja sitten mä ajattelin, että no mulla on tuohon hyviä pointteja kanssa, niin mä tuon niitäkin vähän esiin. Ihan loistavaa näin ja sitten raikuvat uploadit siellä kanssa. Hatsolo, Johannes Hattunen, sä oot tanssitaituri, sä oot puhuja, kirjailija, sä oot sarjayrittäjä, sä oot työhyvinvointivalmentaja. Huhhuh, mikä lista? Mikä dominoi sun arkeen just nyt? Mikä täyttää sun arjen? Breikkaaminen. Älä viitti, ihanaa. Breikkaaminen ja puhuminen. Okei, eli sulla on puhekeikkaa ja sit sä tanssit. Joo, se menee silleen, että breikki on olympialaji 2024 Pariisissa, sinne tähdätään. Mutta ihan meillä Suomessa ei vielä toi breikin kansallinen arvostus ole siinä mielessä, että meidän lajiliitto olisi hirveän rikas. Pitää vähän tehdä töitäkin ja puhekeikkaa, että sitten pystyy menemään noihin karsten kisoihin, mitä nyt on tänäkin vuonna ollut Hongkongissa, Riossa, Kitaikysissä, Japanissa, Montrealissa, Kanadassa ja niin poispäin. Niin sitten se on ihan hyvä, että sitten pystyy työtä tekemällä rahoittaa myöskin tätä urheilutoiminta. Ihan totta. Näetkö sä yhtäläisyyksiä, kun sulla on pitkä tausta siellä urheilupuolella, kilpaurheilupuolella tanssijana ja sit sä oot kuitenkin yrittäjä, niin näetkö sä siellä yhtäläisyyksiä? Siellä vaaditaan kyllä varmasti semmoista sinnikkyyttä ja periksantamattomuutta ja muuta, niin näetkö sä, että siitä urheilupuolesta on ollut sulle yrittäjyyteen hyötyä vai onko siitä ollut haittaa? No ehkä siinä mielessä hyötyä, että pystyy suhtautumaan yrittämiseen silleen, että ei. No ensinnäkään ehkä se rahan tekeminen ei ole se päämäärä ikinä ollut. Että on pyrkinyt vaan aina, jos on saanut tilaisuuden, niin sitten mennä siihen ja ottaa se haltuun ja tehdä parhaan mahdollisen suorituksen ja sitten se riittää. Muut päättää, mitä tapahtuu sen jälkeen. Eli olla sille rauhassa sen kanssa, että luottaa omaan osaamiseen ja sitten muut päättää, että onko duuneen jatkossa. Ei ole totta. Toi kuulostaa hirveän helpolta, mutta ei se voi sitä olla. Onko kaikki ollut aina hallussa? No ei se tietystikään sitä tarkoita, että kaikki on aina hallussa, mutta ehkä pitää pystyä luopumaan myöskin siitä, että ei tarvitse olla. Se hallussa ei tarkoita sitä, että sä oot täydellinen.
Et ei tarvii osaa kaikkea täydellisesti, ei tarvii näyttää täydelliseltä, ei tarvita täydellinen iho, ei tarvita täydelliset lihakset, ei tarvita täydelliset tanssiliikkeet. Mutta siitä huolimatta voi pärjätä tässä maailmassa. Ja ehkä just sen takia. No ehkä just sen takia, ja nyt mä näen hyvin, että minkä takia sä muutit sitä sun speechiä siellä Irinan puheen jälkeen, nämä hyvin resonoi keskenään. Mä muistan, kun te lautsasitte sen TFV-kuntosalin silloin, oliko se 2015? 14. 14 taisi olla, no ehkä mä olin 15, mä olen sitten gameissä, ja silloin nousussa oli ainakin muun kuplassa semmoiset niin tosi terveelliset elämäntavat, ja semmoiset, niin että puntaroitiin silloin niin monessakin paikassa niitä ruokiaan, ja muuta. Mikä sen salikonseptin tilanne ja tulevaisuus tällä hetkellä on? No TFP nyt taas elpyy koronan jälkeen, että ei ole liikunta-alalla mitenkään superhelppoa. Meillä on tällä hetkellä Training for Warriors 16 Suomessa ja niissä on omat yrittäjät. Meillä oli yhdessä vaiheessa enemmän, mutta ollaan myyty sitten ja jätetty yksi ja alkuperäinen meille itselle. Jengi treenaa ja voi hyvin ja mun mielestä on taas nyt semmoinen positiivinen drive päällä, että ihmiset uskaltaa ottaa myös semmoisia pitempiä stinttejä ja jäsenyksiä, että vähän tuossa koronan jälkeen meni, että miettii, että uskaltaako sitten kuinka monta kuukautta sitoutuu. Niinpä. Mitä sä teit korona-aikana? Mä breikkasin ja sitten tosi paljon virtuaalisia etäpuheita. Aivan, silloin järjestettiin paljon virtuaalia hybriditapahtumia. Miten tanssi on jeesannut sua matkalla nyt kun tässä yrittäjyydessä ja valmennuspuolessa ja sä oot kirjailijakin, niin miten se tanssi on ollut sua auttamassa tällä matkalla? No ehkä tanssissa on parasta se, että sillä ei oikeastaan mitään väliä, että mitä sä oot aikaisemmin tehnyt tai mitä sä tuut tekemään, että sä meet aina tanssilattialle. Varsinkin breikissä se perustuu improvisaatioon siinä hetkessä elämiseen. Mä en tiedä musiikkia, mitä tulee. Ja jos sä teet koreografiaa, niin sä oot saman tien ulkona. Joo. Niin ehkä siihen, että pystyy luottaa, mennä sillä lailla kuin puhtain sydämin ja puhtaalla sielulla siihen tilanteeseen, että luottaa, että jotakin sieltä tulee ulos. Niin. Että sun ei tarvii etukäteen, vaikka tässä keskustelussa, niin mun ei tarvii miettiä vastauksia, vaan pystyn kuuntelemaan sulla loppuun. Niinpä. Ja sit katsoa, että mitä täältä tulee. Niin yrittäjyydessä myöskin se, tai vaikka puhujana, tai vaikka tänään tuolla, niin sitten mä pystyin vaan hetken rauhoittua ja sitten sieltä tulee mitä tulee. Ihanaa, se vaatii aika paljon semmoista irtipäästämistä ja semmoista hyväksymistä ja flown, myös sen flown hyväksymistä. Ja flowta ei ainakaan mun kokemuksella tuu, jos sä yrität sitä pakottaa. Eiks niin? Jep. Ihan totta. Hei, me voitais tehdä niin, että jos sallit, niin voisit opettaa mulle pari semmoista simppeliä tämmöiselle vasenjalkaiselle, niin pari simppeliä dance movesia. Ja sit mä ottaisin tuolta myös Demen tänne mukaan, koska Deme on meidän seuraava vieras. Niin Deme tulee kans meidän kanssa tähän opettelemaan nyt parit breakdance movesit, niin hatsolo. Hyvä. Breakissa on kaikkein tärkeintä oma tyyli. Eli sit miltä tahansa se tulee näyttää, niin se näyttää just niin hyvältä, kun sä itse sen teet. Jep. Niin ei ole mitään paineita. Ensimmäinen juttu, pistäis kädet tohon noin, sit katot kameraa, nyökkäät päätä. Meillä ei nyt musaa, mutta näytät vaan mielettömän tyylikkäältä. Ja niin kuin itse asiassa tuossa äskeisessä puheessa oli Aira Samuli, niin sitaatti, että sä näytät kauniilta, jos sä ajattelet, että sä näytät kauniilta. Niin voitte ajatella nyt, että nyt no näyttää niin, vaan. Fake it till you make it, niin. Eiks niin? Tätä niin kuin paremmalta. Niin kuin ei voi näyttää paremmalta. Hyvä. Hei, mitä sitten tapahtuu? Niin keskustassa ollaan näin, kädet on tässä keskellä. Sitten kun me hypätään tuonne sivuun, niin kädet aukeaa. Boom. Okay. Hyvä. Eli tulee 1, 2, 1, 2. Ja sitten saa vaihtaa puoltakin. 2, 1, 2. No niin, tehdään yhdessä nyt silleen, että hypätään eka paikalla ja sitten tohon suuntaan. NYT nyt. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jalat jää ristiin. Sitten pyöräys sieltä. Kädet auki ja poseraus. Hyvä, nyt tehdään toi sama homma, mutta mennään. Y-ka-kone-vi-ku-se-kasi. Sitten kun ollaan kasilla täällä ristissä, pyöritään ympäri ja pose sen jälkeen. No niin, sykeet ylös. Sitten mennään. Valmiina. N-y-t nyt. Y-ka-kone-vi-ku-se-kasi. Pyörähys. Pose. Aika jees, ai, kyllä. Ai. Paremmin se ei pysty menemään. Noin just. Ohi.
Hei Haatsalo, iso kiitos. Mä päästän sut nauttimaan. Mitä sä teet tästä nyt eteenpäin? No mä oon tämän hetken aikaa täällä ja sitten mä lähden kohti Joensuuta. Ai ai ai. Ihanaa, että oot täällä. Kiitos, että olit puhumassa. Kiitos, että pääsit meidän kanssa tänne striimiin. Kaikkea hyvää. Nähdään taas. Kiitos paljon. Kiitos. Boom. Näin. Jätä mikki tohon Demelle, niin hän pääsee tähän hyppäämään. Mä oon hyppyä tässä. Niin tota. No niin, me jatketaan tässä nyt sitten tuota breakdanssia. Mitä kuuluu Jan Porema? No. Irina Kalmi piti loistavan puheenvuoron siitä, että maailmassa, missä kaikilla on maskit, niin on kiva kohdata ihmisiä. Niin täytyy sanoa, että kuuluu elämää, että siinä on tosi hyviä juttuja ja siinä on ihan, pardon my French, mutta tosi huonoja juttuja. En ehkä sano sitä French-sanaa, mutta kuitenkin, niin elämää kuuluu. Elämää, no sitä varmasti meillä monella, eikö vaan, ja mitäpä muutakaan kuin elämää. Niin, kyllä, kyllä. Ehkä moni voisi sanoa myös tähän aikaan vuodesta, että on kauhea kiire. Miten sä suhtaudut kiireeseen? No, mä saan määritellä 24/7 omat aikatauluni niin kuin mä haluan. Toki aika paljon sovin muiden ihmisten kanssa aikatauluja, mutta eihän mulla voi olla kiire, kun mä saan itse valita kaikki aikataulut. Sano muuta. Hei, Jan Porema, saanko mä sanoa sua Demeksi? Saat sanoa Demeksi. No niin, sä oot Deme. Mistä se Deme-lempinimi muuten tulee? Voi vitsi, pitkä tarina, mutta Pähkinänkuoressaan on olemassa vämpyreihin liittyvä roolipeli, jossa on erilaisia taitoja. Ja yksi niistä taidoista on Dementation, joka tarkoittaa oman hulluuden tartuttamista muihin ihmisiin. Ja se tulee sieltä. Ei ole todellista. Sopii mulle. Onko tämä nyt sitten sun supervoima? No se on varmaan se, että yleensä se on, mä pyrin siihen, että se on positiivista hulluutta, joka tarttuisi muihin. Se on nimenomaan sitä, ja sä oot tartuttanut sitä miljoonilla näyttökerroilla ihmisiin LinkedInin maailmassa. Ja kiitos, että pääsit meidän kanssa tänne bisnesfestivaaleille, mutta kiitos, että pääsit mun kanssa myös tähän striimiin, koska mä haluan nyt jutella sun kanssa siitä, miten sä oot päässyt positiivista hulluutta levittämään. Sulla on siis ihan jäätävä määrä näyttökertoja vuoden sisään. Mennäänkö 2 miljoonassa vai missä? No, mennään lähempänä 3 miljoonaa. Nimenomaan. Okei. Okay. Jan Porema, mistä kaikki lähti? Kaikki lähti 1,5 vuotta sitten kesällä. Mä kävin Oslossa semmoisessa julkisen puhumisen koulutuksessa koko päivän. Ja siellä oli ykkösjuttu, joka jäi mieleen, oli, että kerro sellaisia tarinoita, joita vaan sä voit kertoa. Ja sitten mä olin silleen, että no, mulla on kyllä aika monta tarinaa, joita vaan mä voin kertoa, kun mä oon vähän tehnyt kaikenlaista. Sitten mä rupesin kertoa niitä ja tässä me nyt ollaan. Eli sä opit sen yhden asian sieltä yhdeltä luennolta tai sieltä kurssilta ja sä rupesit toteuttamaan sitä. Minkälaisia tarinoita sulla oli siellä takataskussa? No, sillain niin kuin hyvien asioiden puolelta, niin mä oon opiskellut 9 korkeakoulussa 6 eri maassa ja tehnyt työkseni tosi paljon erilaisia asioita ja tehnyt yritystoiminnan kautta tosi paljon asioita. Mutta sitten sieltä huonolta puolelta, niin on sitten, niin kun olen puhunut rahattomuudesta ja olen puhunut kouluväkivallasta ja olen puhunut ystävien itsemurhista ja olen puhunut niin kuin kaikista maailman niin kuin vaikeista asioista, joista kukaan ei puhu esimerkiksi LinkedInissä, tai sanotaan, että hyvin harva puhuu. Tuohon on tosi korkea kynnys tarttua tuommoisiin vaikeisiin aiheisiin. Onko se ollut sulle vaikeaa? Onko siellä koskaan ollut sellaista kynnystä? No on. Siellä on ollut kynnystä jo ennen sitä Oslon keikkaa, niin sitä kynnystä oli mielettömästi. Mä hioin omia postauksia varmaan 2 kuukautta, ja sitten mä julkaisin jotain, ja sitten mä olin harmissa, että kukaan ei innostunut siitä, ja sitten mä hioin taas 2 kuukautta, että mä yritin keksiä jotakin sellaista sisältöä, joka resonoi jollekin. Ja sitten vasta kun mä aloin kertoa vaan niinku tarinoita, niin sit siitä alkoi tulla sisältöä, niin kuin joka resonoi. Siitä alkoi tulla sisältöä, joka selvästi resonoi. Rupesitko sä heti saamaan niitä tykkäyksiä, näyttökertoja siellä, vai mistä sä tiesit, että nyt ollaan menossa tekemään jotain suurta? No täytyy sanoa, että kyllä aika nopeasti räjähti se niin kuin näyttökerratkin, mutta ehkä eniten siitä niin kuin yksityisviestien määrästä. Ja varsinkin silloin, kun mä oon puhunut vaikeista asioista, niin sitten kun sä saat semmoisia soittoja, esimerkiksi joku soittaa sulle, että et moi Jan, se on se ja se täältä linkkarista, että sä et tiedä mua, ja tää ei ole millään tavalla bisnespuhelu, mutta mä luin sun postauksen ja nyt mä istun tässä kahvipöydän ääressä. Ja tuijottelin vähän aikaa ulos ja mietin elämää ja sitten mä päätin soittaa sulle. Niin tiedätkö, sit sä tiedät, että sä teet jotain oikeeta? No, sä todellakin teet jotain oikeeta ja ne näyttökerrot puhuu puolesta ja mun mielestä puhut tosi monesta asiasta. Ja kun monesti kaiken maailman somekoulutuksissa ainakin mulle on tullut semmoinen viesti, että keskity siihen yhteen asiaan, mitä sä välität eteenpäin ja sä oot kaikkea muuta Jan Porema kuin sitä yhtä asiaa. Niin onko sä koskaan saanut tämmöisiä viestejä, että nyt kun sun pitäisi olla tekemässä vaan sitä yhtä? No, mä olen ehkä ollut tässä nyt sitten
fiksu silloin reilu vuosi sitten, kun mä aloitin uuden duunin, niin mä brändäsin itseni valaisijaksi. Ja kun se on kivan kaksoismerkityksellinen sana, että se muistuttaa siitä, että mä myyn valaistusratkaisuja, mutta mä voin puhua sen ympärillä aika monesta muusta asiasta, koska mä voin valaista ihmisiä muissakin asioissa. Ihan totta. Ja nyt sitten, sulla on siis hurjasti seuraaja, sulla on hurjasti katselukertoja ja sä päätit lähteä kertomaan sun omaa tarinaa. Mitä hyötyä siitä näkyvyydestä on ollut? Onko siitä ollut valaisijalle jotain hyötyä sinne töihin tai jotain muita hyötyjä? No siis, on siitä ollut siis, siitä on ollut mieletön määrä, niin kun, no ensinnäkin nykyinen työpaikka on saatu linkkarista, että sillä on ollut semmoinen hyöty, mutta myöskin tähän nykyiseen työhöni liittyen, niin no, otetaan sellainen pienen pieni referenssi asiakas, joulupuoti Helsingin Stockmann, Stockmannista tuli mun asiakas LinkedInin kautta, että mä sanoisin, että se toimii. No se todellakin toimii. Hei, nyt kun täällä varmasti lankojen päässä ihmiset miettii sitä henkilöbrändäystä, uskaltaako pistää itsensä likoon ja postata someen, niin mikä se ensimmäinen askel on, minkä voi tehdä? No, mun mielestä se on nimenomaan se, että kerrot tarinoita, joita sä vain, ainoastaan sä voit kertoa. Ja yleensä se ensimmäinen askel on se, että ihmiset kertoo tarinoita omasta elämästä, omasta työstä, mutta ne kertoo niitä niin generaalisella tavalla yläpilvestä, että se ei tunnu omalta ja aidolta ja samaistuttavalta, vaan se tuntuu semmoiselta perus, kuka tahansa voisi kertoa tämän. Että pikkusen lisää itseä peliin. Pikkusen lisää itseä peliin ja linkkarissa kanssa, mistä sua voi seurata? Linkkari nyt ainakin, onko sulla muita somekanavia? No kyllähän mulla on siis Instagram ja Facebook, mutta et sanotaan, että siellä on tuotanto niihin aika paljon vähäisempää. Mutta kerrottakoon, että on olemassa sellainen alustava suunnitelma luoda lyhyt videosisältöä tulevaisuudessa, että siitä ehkä sitten myöhemmin lisää, mutta ahaa, siitä myöhemmin lisää, eli nyt sitten sitä odotellessa niin Jan Porema seurantaan, nyt ainakin LinkedInin puolella. Joo, ja sitten sieltä voi, mä uskoisin, että sinne tulee se maininta, että mut voi löytää jostain muulta tekemässä jotain muuta. No mä luulen kanssa se 1000 tykkäystä siinäkin postauksessa. Ei hyvää päivää, jatkan sun seuraamista, ihana seurata sun matkaa. Kiitos, että pääsit mun kanssa. Kiitos, että pääsit mun kanssa tänne striimiin. Nyt vielä, miten sun päivä jatkuu tästä? No, nautitaan tästä loistavasta tapahtumasta tuonne noin iltapäivä 4 asti ja sitten itse asiassa aion viettää me-timea ja lähteä yksin risteilylle deluxe-hytti varattuna ja niin kuin nauttia, Stig on keikalla laivalla, niin nauttia hyvästä musiikista ja hyvästä ruoasta ja omasta itsestäni ja ajasta itseni kanssa, että ihan puhtaasti rentoutua. Kuulostaa täydelliseltä. Nyt Jan Porema Demesis nauttimaan ja me täällä striimissä lähdetään seuraamaan, että mitäs kaikkea tuolla muualla tapahtuu. Aivan mahtavaa. Katsokaa, ketä mä löysin täältä festarihumusta. Ketäs meillä täällä on? Joo, mun nimi on Kert Kenner ja täältä sä mut löysit. Kyllä. Mitkäs meidän fiilikset on nyt tähän aamuun? No aika hyvät, että mä just tuossa saavuin itse asiassa niin Helsingistä nyt ajelin tänne suuntaan ja ajattelin, että tuun kattoo vähän ennen kuin on oma keynote puheenvuoro muita upeita puhujia. Mutta fiilikset on hyvät ja itse asiassa aika monta tuttua ei ole tässä näkynyt ja mä luulen, että niitä tulee koko ajan lisää vielä. Aivan mahtavaa. Saataisiko me joku pieni tiiseri siitä, että mitä sä meinaat tänään puhua?
No mä ajattelin, että se on vähän ehkä tylsää nyt lähteä ihan suoraan vetämään sitä, mitä mä sitten Stakella puhun, mutta mä tosissaan puhun kuitenkin niin kuin timanttisesta, niin kuin tämmöistä myyntikohtaamisesta, että mitä modernissa myynnissä, miten asiakas kannattaa kohdata, ja siellä on nyt totta kai tärkeitä elementtejä, kuuleminen, sitten yhtä lailla kuitenkin näkemyksellisyys ja arvonmyynti, että noista teemoista mä tuun aika paljon niin kuin puhumaan tuossa mun keynotein aikana. Aivan mahtavaa. Ehdottomasti tullaan kuulolle. Mitäs tätä muuta, mitä sä meinaat tehdä nyt ennen tässä sun keynoteen? Mitä sä odotat tältä päivältä itse? Kyllä mun mielestä tässä on aika paljon tuttuja puhujia mulle, että mä tuun tietysti nyt niin kuin jeesaa ja yhtä lailla sitten kannustaa huimasti yleisön joukossa. Ja totta kai inspiraatiotahan mä haen yhtä lailla, että mun mielestä ainakin niin kuin mitä itse, niin koskaan kehitys ei lopu, että on aina opittavaa myös itselläni. Niin varmasti tulee mielenkiintoisia. Mun mielestä tässä on tosi kivaa se, että mä oon ollut erilaisia tilaisuuksia tai tilaisuuksissa mukana, niin tavallaan, että tässä on tosi niin kuin erilaisia tulokulmia, että ei ole pelkästään vain jotain tiettyä yhtä pääteemaa, vaan tosi monipuolista mun mielestä sisältöä, että se on tosi hyvä juttu. Että varmaan inspiraatio saan myös itse. Aivan mahtavaa. Mutta ei mitään, lähdetäänkö me takaisin tuonne festarihumuun kiertää ja katselee, mitä päivä tuo tullessaan. Ja, lähdetään, joo. Jes, mahtavaa, kiitos. Päivähän vasta alussa. Että, yes. No niin, kiitoksia. Nyt lähdetään. Kiitos. Yes. Hello ja tervetuloa takaisin tänne Livestreamin pariin. Meikäläisellä onkin täällä, jos siellä oot ollut striimiä seuraamassa, niin tutun näköinen vieras tässä, ennen kuin siirrytään tuonne kumppanihaastatteluiden puoleen. Mulla on täällä nimittäin Mäkisen Karita. Moi Karita. Moikka moi. Kiva olla täällä. Oliko kiva nähdä itsensä tuosta haastattelijan ominaisuudessa äskeisessä klipissä? Joo, oli aika jännä ja nyt onkin jännittävää olla näin päin. No sano muuta, nyt pääset tänne haastateltavan penkkiin. Karita, mä oon ymmärtänyt, että sä oot siis kuitenkin tuolta tilitoimistoalalta, mutta nyt sä oot täällä tekemässä haastatteluita. Mä tiedän, että sä järjestät myös tapahtumia. Sä teet aika paljon kaikenlaista, niin valotas nyt meille ihan kaikille, että mikä nainen sä oot, mikäs nainen tässä oikein on. Joo, eli kaikki lähtee siitä, että mä autan yrittäjiä. Eli kun mulla on se tilitoimisto, niin mä autan työkseni yrittäjiä. Ja se, mitä mä haluan niillä yrittäjillä auttaa, niin on se, että ne kasvaa, näkyy, pystyy myymään paremmin, joka sitten taas tietenkin on kaikki voittaa tilanne. Niin sen myötä tulee puhattu kaikenlaisissa erilaisissa tilanteissa yrittäjien eteen. No sä todellakin teet, ja tänään sä oot ollut purkittamassa täällä bisnesfestivaaleilla niin haastatteluita ja niitä klippejä nähdään täällä striimin varrella. Ketä kaikkia sä oot tavannut? Siis aivan huikeat tyyppejä ihan ensinnäkin, jolle ihan pelkästään nimiä niitä on ollut niin monta, mutta aivan huikeita tarinoita ja se mitä kaikkea he on niin kuin esimerkiksi täällä nyt kertomassa ja kaikkea, niin kyllä siis monta niin huikeat tarinaa, yrittäjätarinaa ja menestymistarinaa ja sitten siellä on aina, mä aika usein kysyn esimerkiksi, että mitä sä teit kun sä olit 36 niin kuin yrittäjältä tai jotain muuta, niin sieltä tulee hauskoja tarinoita niin kuin mistahansa ajasta tai, että on ollut tosi hauskoja tarinoita. No ihan varmasti. Ihmisiä. Ja sä oot itsekin, oot yrittäjä ja sä oot toiminut vaikka minkälaisista liemissä sua on keitetty, niin kerro joku mieleenpainunut hetki yrittäjyyden ajalta. Kyllä mun on tähän pakko sanoa nyt, että tämän vuoden aikana mä oon ajautunut erilaisiin tilanteisiin, että esimerkiksi tämä, että mä olin yhtäkkiä siellä Hesarissa soittamassa kitaraa kalsareissa. Mitä? Eli oli Teatö Danny Skyn niin kuin tämmöinen markkinointitempaus ja totta kai ihminen ja aitous on teemana, niin totta kai äiti ihminen, kolmen lapsen äiti kirjanpitäjä on aito tähän ja se oli myös tämmöinen veikeä kokemus, mutta se on ollut tämän ehkä tämän vuoden mielenpainuvin tässä nyt nähdä itsensä siellä. Mitä mä oon nyt seurannut sun matkaa LinkedInissä ja vähän eri tapahtumissakin, niin vaikuttaa siltä, että sä oot semmoinen tilanteissa ja tilanteisiin heittäytyy. Ja pitääkö se paikkansa ja mistä se oikein tulee? Sitä mä en tiedä, mistä se tulee, mutta se pitää täysin paikkansa. Eli mä nautin just nimenomaan siitä, että tänä aamullakin esimerkiksi, kun tänne tultiin, niin ei ole niinku sellaista, että tässä on mikki, tässä on tää, ruvetaan tekemään tätä ja joo, siistii tehdään tätä. Ja että se innostuminen luo sitä onnistumista ja sieltä tulee ideoita ja siitä tulee sitten se intohimo tehdä asioita ja niin se pysyy koko ajan yllä kyllä. Ja sä selvästi tarvit myös ihmisiä sinne ympärille innostumaan ja luomaan niitä asioita sun kanssa, eikö vaan? Kyllä, se on parasta. Minkälaisia projekteja sulla on nyt käynnissä? No nyt meillä on tilitoimiston puolella on tällaista, me tehdään pari hanketta siinä ympärille, pystytään ottamaan niitä ihan pienimpiäkin, mutta silti pystytään ottaa startuppeja ja kasvuyrityksiäkin, joilla on tehty valmennusympäristöä, ollaan tehty vähän kaikenlaista sellaista uutta, mitä sinne kentälle pystyy, että pystytään auttamaan nimenomaan ja saadaan sitä kasvua.
Eli siellä puolella paljon tekemistä ja aivan ihana kuulla, että siellä on tämmöistä ehkä jotain valmentavaa otetta kanssa, että ainakin itse sitä kovasti kaipailen sieltä omalta kirjanpitäjän puolelta, että täytyy olla yhteydessä tässä nyt sinuun hyvin nopealla aikataululla tämän haastattelun jälkeen. No mitäs nyt täällä bisnesfestivaaleilla sitten, niin mitä tulevaisuus tuo tänään tullessaan? Tänään se tuo lisää ihania kohtaamisia ja jotenkin nyt oli vielä jäi vähän moodi päälle, että tossa kun ei ollut enää mikkiä päällä, niin mä otin puhelimen ja videolle, että hei mitä sä teet ja mikä sun tarina on ja mikä sun fiilikset on. Ja et käy jotenkin niin ylikierroksille, että haluaa tavata vaan lisää ja lisää ihmisiä, että kyllä tää on ihan huikea. Loppupäivästä tulee vielä ihan huikea. Loppupäivästä tulee huikea ja täällä on parempi kuule pitää ne kierrokset yllä, että nyt mennään kuulkaa tuonne pitkälle iltapäivään saakka ja ihanaa, että oot Karita tullut tänne jeesaamaan meitä striimiin. Kiitos sinulle ja kiitos sinne kans Matiakselle ja tiimille Jutilandille sinne screenien toiselle puolelle. Kiitos myös yleisölle, että ootte siellä, mutta vaikka tässä nyt kiitellään, niin tämä striimi ei todellakaan lopu vielä mihinkään. Et tapahtumaa riittää ja nyt Karitalla on vielä jotain. Yksi kiitos, mun on pakko sanoa sille kameramiehelle, joka on mun perässäni tullut tänään, niin hän on kyllä tehnyt huikeeta työtä. On pysynyt perässä. Meidän kanssa saa välillä vähän venyä ja paukkua moneen kyllä suuntaan, eikö? Nyt mä päästän sut vähäksi aikaa rauhoittumaan, sä oot koko päivän purkittanut tuolla haastatteluita. Kiva, että pääsit vaihtamaan tähän nopeasti kuulumisia. Tehdään semmoinen läpystä vaihto. Kiitos Karita Mäkinen ja otetaan täältä Nukon Johanna Hermans. Saat tulla tänne suoraan matkaan. Kiitoksia. Sulla on tästä tämmöiset hienot teipit lattiassa, niin tuut siihen kohtaan ja koita olla kompastumatta tonne johtoihin. Yes. Monet sinut varmasti tietää tuolla ruutujen toisella puolella kanssa. Sä oot siis Nukon yksi isoista kasvoista, Nukon brändillä täällä Suomessa. Monet myös tietää sinut tuolta fitness-puolelta. Eikö se niin ole, että sulla oli IFBB Bikini Fitness Pro-kortti, eikö vaan? Kyllä, kyllä. On. Sellainenkin multa löytyy jo. Miten sä ehdit sen kaiken? No se on hyvä kysymys. Mä koen, että nämä kaikki asiat, mitä mä oon ehkä yhdistellyt tässä viime vuosien aikana, niin ne on jollain tavalla kaikki tukenut toisiaan ja ne on tuonut virtaa toinen toisilleen. Mutta toki täytyy sanoa se, että haastavaahan se on ja varsinkin toi kilpaurheilun yhdistäminen niin kuin ihan tosi tavoitteelliseen uraan duunin puolella, niin se on haastavaa. Se on kyllä semmoinen, mitä mä en ole tietenkään ihan joka vuosi esimerkiksi pystynyt tekemään se kilpaileminen. Niinpä, kisaatko sä edelleen, eiks vaan? Ihan kun susta no, olisi ollut niin, juttua tuossa ihan vähän aikaa sitten. Että joo, kyllä mä oon kilpailu vielä viime vuonnakin, mutta nyt on ehkä semmoinen olo, että ei ole ainakaan sen viime kauden jälkeen tullut hirveätä hinkua siihen takaisin, että nyt on ollut sen verran hektisiä vuosia myös töissäkin, että sen kyllä tuntee sitten nahoissaan, jos siihen lähtee yhdistämään sit näitä kahta. Mutta viime vuonna kesälomat käytiin näihin kisareissuihin, että siellä tuli painettu. Et semmoista, mutta rakkaudesta kyllä, lajiin, just näin. Eikö se niin mene? Just näin. Kyllä se on oltava niin, että et elää ja hengittää sit sitä bikini fitness elämää. Ja mä oon ymmärtänyt, että se on varsin kurinalaista elämää, että siellä mennään aikataulujen mukaan ja treenejä on paljon ja ruuat kenties puntaroidaan, vai onko se näin? No sanotaan näin, että toi on ehkä se mielikuva, mikä siitä useimmiten on, ja kyllähän se tiettyyn pisteeseen asti tietysti onkin, mutta ehkä mun kohdalla mä oon sitä niin kauan tehnyt, että mulla esimerkiksi koko viime kisaprepin ajan oli ruokavaaka ihan rikki, että mulla ei ollut minkäännäköistä vaakaa, että aika intuitiolla se on niin kuin se puoli kuitenkin siitä mennyt, mutta toki se vaatii tietyt asiat, että eihän siihen kuntoon vahingossa pääse. No eihän siihen vahingossa pääse. Siellä ollaan aika pienillä rasvaprosenteilla kuitenkin siellä lavalla. Ja sitten täytyy olla kaikki esiintymiset ja poseeraukset ja muut hiottu oikein viimeisen päälle kuntoon. Mä muistan silloin, oliko se nyt 2014 tai 2015, kun Nukko tuotiin Suomeen? 2015. Ja sä olit siellä heti niin kuin isosti mukana. Mikä se sun rooli silloin alussa oli? No se on ollut ihan alusta asti se, että mä oon vastannut tuosta meidän markkinoinnin suunnittelusta täällä Suomen markkinalla. Ja se on edelleenkin ihan se sama. Mutta tää on ollut vähän tällainen hybridirooli, että Mä oon näyttäytynyt ulospäin kyllä tosi vahvasti myös, että mä oon ollut isosti itse siellä urheilijan roolissa ja siinä Team Nukko vetämässä ihan yhtenä urheilijoista. Että se on tietyllä tavalla ehkä tehnyt mulle myös tästä helppoa, aika luontevaa. Mutta toki sitten moni ei ole ehkä ymmärtänyt, minkälainen duuni mulla siinä taustalla on ollut. Niin, se ei ollut vaan sitä, että mä olisin esimerkiksi tehnyt vaikka Nukon kanssa
jonkun semmoisen kaupallisen yhteistyön, että se on se ainoa, mitä mun vastuulla on, vaan siellä on ollut kaikki se muidenkin asioiden suunnittelu ja järjestely sitten myöskin. Minkälainen porukka siellä oli, kun 2015 Nokko tuotiin Suomeen, niin minkälainen jengi siellä oli pyörittämässä sun lisäksi? No silloinhan mä lähdin kokoamaan sitä Team Nokko. Sä lupasit itse kasaamaan. Joo, kyllä, mä perustin sen Team Nokon silloin. Ei hyvänen aika. Ja sen tosiaan, se alkoi sieltä fitness-maailmasta. Sehän oli mulle aika luontevaa lähteä sieltä sitä kokoamaan. Ja tietysti tuotekin tuossa äsken mun puheenvuorossa tuolla toisessa salissa käytiin vähän sitä läpi, että tuotehan tuli vastaamaan silloiseen markkinoiden kysyntään kyllä. Oikeastaan ja semmoiseen hyvinvointitrendiin, mikä silloin lähti vähän niin kuin niillä main käyntiin. Et silloin tuli aika paljon sitä kysyntää ton tyyppisille tuotteille, vaihtoehtoisille tuotteille sit näille niin kuin perinteisemmille. Ja oliko silloin tällaisia vastaavia? No ei oikeastaan ollut. Niin. Me aika hyvin, niin kuin meidän firmassa oli haistettu nimenomaan tämä trendi ja seurattu markkinoita, kuunneltu niitä signaaleita, mitä sieltä tulee ja luotu tuote vastaamaan sitä kysyntää. Ja sitten haluttiin se brändäys siihen ympärille tehdä nimenomaan sit urheilijoiden kanssa, että se liittyy siihen suorituskykyyn, itsensä voittamiseen, ole paras versio itsestäsi ja näin edelleen. Et siinä me lähdettiin fitnessmaailmasta. Ja sitten pikkuhiljaa, mutta se ei ollut suunnitelma missään vaiheessa niin kuin jäädä pelkästään sinne, että sitten pikkuhiljaa laajennettiin sitten urheilulajilta ja se verkosto kasvoi ja tänä päivänähän se on sitten todella laaja kyllä. Niinpä, ja te lähditte heti hyödyntämään siis vaikuttajamarkkinointia, joka oli tavallaan edelläkävijyyttä, koska te käytitte sitä tosi voimakkaasti, ainakin mun näkövinkkelistä teidän markkinoinnissa. Ja tietysti säkin toimit siellä niin kuin fitnessvaikuttajana todella vahvana yhtenä kasvona. Se oli ihan ilmeisesti strateginen päätös, että me lähdetään nyt tekemään ihan vahvasti vaikuttajamarkkinointia. Kyllä. Mä sanoisin, että kaksi meidän markkinoinnin tärkeintä työkalua on ollut tämä Team Nokko. Mä kutsun sitä vaikuttajayhteisöä aina Team Nokoksi ja sitten sosiaalinen media. Ja silloinhan ei yritykset vielä paljon hyödyntänyt esimerkiksi Instagramia, että siinä me oltiin kyllä edelläkävijöitä. Tänä päivänähän tilanne on ihan toinen. Niinpä. Ihan totta. No tänä päivänä mikä Nokon tilanne on? Musta tuntuu, että ainakin mun kuplassa, joka toisella tulee Nokko kädessä aina vastaan, niin kuin sinullakin tietysti tässä niin kuin kuuluukin. Mitä Nokolle tänään kuuluu? Nokolle kuuluu tosi hyvää ja me ollaan tietysti onnistuttu kasvattaa tätä ihan mielettömän hyvin. Sitä ei kukaan yksittäinen ihminen pysty tekemään. Tässä on ollut valtava joukko ihmisiä tässä matkan varrella. Tämä on kasvanut tämä meidän tekijäporukka tässä. Ja sitten tietysti meillä on toi maahantuojayritys Leos Oy, jotka myöskin sitten on vastannut siitä jakelusta ja siitä, että saadaan samalla kun rakennetaan tätä brändiä, niin he saa sitten rakennettua sitä jakelua meille myöskin kaiken aikaa. Eli nämä kaikki käsi kädessä on mennyt. Mutta Nokolle kuuluu erittäin hyvää ja me tehdään samoihin arvoihin perustuen edelleen asioita, mutta isommassa mittakaavassa. No ihan selvästi isommassa mittakaavassa ja se nousukin oli silloin hurjaa, kun Nokon toitte tänne Suomen markkinoille ja ainakin siinä fitnesskuplassa mä olin siellä kans vähän aikaa kisailin. Mä muistan sun kasvot kyllä sieltä, joo kyllä. Kisailin siellä ja muistan kyllä, että Nokko näkyi tosi isosti siinä kuplassa ja niin kuin Instassa ja tapahtumissa. Ja tietysti selittävä tekijä nousulle, se tuotiin tässä jo. Miten sellaista nousua sitten pidetään yllä? Miten te olette pitäneet sitä näin monta vuotta yllä? No me ollaan tietysti pyritty jatkamaan sitä, mistä me aloitettiinkin, eli sitä markkinoiden seuraamista tosi vahvasti, oltu itse tosi läsnä siinä asiakasrajapinnassa sekä siellä sosiaalisessa mediassa seurattu koko ajan keskustelua ja oltu mukana, rakennettu sitä tarinaa, jaettu menestystarinoita ja koko ajan pidetty yllä sitä kaikkea, mitä me ollaan tehty alusta saakka ja sitten tietysti myöskin sitten ihan konkreettisissa kuluttajatapaamisissa niin ollaan oltu siellä läsnä itse. Seurattu koko ajan, mitä markkinoilla tapahtuu. Tietysti jonkin verran kilpailijoitakin, vaikka ei haluta nyt, me ollaan yleensä aina pyritty siihen, että me ei lähdetä seuraamaan liikaa, mitä muut tekee, vaan mieluummin jatkettu sitä omaa linjaa ja tehty sitä omaa juttua, mutta kuitenkin seurattu markkinaa ja niitä isompia kulutustrendejä. Et sitä se on oikeastaan koko ajan ollut. Sitä se on ollut ja nousukiito on ollut Nokolla, mutta nousukiito on ollut myös Johanna Hermansilla. Siellä myös niin kuin Bikini Fitnessen saralla ei ole ihan hirveän montaa suomalaista, kenellä olisi tuo IFBB Bikini Pro-kortti. Mitä se on vaatinut sulta?
No kyllähän se on vaatinut aika paljon silloin, varsinkin ehkä ekoina vuosina, niin silloin mulla tietysti oli vielä isommin fokuksessa, mulla oli tosi kova draivi niin kuin tehdä sitä hommaa, ja silloinhan mä 2015 Nokko tuli Suomeen, 2016 mä voitin sen Suomen mestaruuden, ja sitten 2018 mä voitin toisen Suomen mestaruuden, sitten taas Wellness Fitnessin parissa, mä kävin siellä pyörähtää välissä, ja sitten sieltä overall-kortilla siihen aikaan kovasti boostattiin näitä pro-korttien ottamista, niin silloin sitten otin sellaisen vastaan, ja viime vuonna sitten kisasin vielä pro-puolellakin sitten. Kyllähän se vaatii niinku semmoista sitoutumista, mutta sitten taas mulle se treenaaminen on asia, mitä mä rakastan, ja sitä mä tekisin sitä joka tapauksessa, vaikka mä en edes kilpailisi. Niinpä. Draivia, sitä tarvitaan siellä kilpaurheilussa, sitä tarvitaan siellä, että yrityksenä noustaan yhdessä tiimillä ja Team Nokolla kohti menestystä. Nyt lähetän vielä terveiset Johanna Hermans tänne meidän striimin seuraajille. Tuossa keskikamera, niin kurkkaat sinne ja huikkaat vielä täältä Johanna Hermansilta ja Nokolta terveiset. Terveisiä kaikille. Kiitos siitä, että olet ollut seuraamassa bisnesfestivaalia siellä ruudun toisella puolella tai sitten täällä paikan päällä. Mulla on ollut ilo olla täällä mukana. Mä toivon, että Nokko voi kannustaa just sua ole paras versio itsestäsi, ja kaikissa niissä tilanteissa, kun sä haluat sen pienen extra boostin, niin sulla on aina se Nokko mielessä. Se ei saa varmasti, ja toivottavasti myös tavataan livenä tapahtumissa ja erilaisissa yhteyksissä, treenien parissakin ehkä. Johanna Hermans, oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitos Sanna. Kiitos, nyt nauttimaan. Ja kiitos sinne striimin välitykselle. Meillä tietysti ohjelma jatkuu. Tässä livestriimissä pieni tauko, ja sen aikana käydään tutustumassa bisnesfestivaalin. Tietysti täällä oli kameraa, käydään tutustumassa bisnesfestivaalin kumppaneihin, mitä kumppanipisteille kuuluu, miten festareilla menee. Pysy siis kuulolla. Jes, ei mitään. Tervetuloa tänne Jutiland Live-striimin pariin. Meikäläinen on Markus Koskinen, ja nyt lähdetään vähän tapahtumajärjestelmän toimesta kiertelee ja vähän haastattelin ihmisiä, että miten täällä on tapahtumapäivä mennyt ja miten se on alkanut. Ja erityisesti mä meinaan roustata kaikkea, että onko mä onnistunut tässä päivässä tekemään niin hyvää, niin katsotaan minkälaisia vastauksia tulee. Niin lähdetään tänne vaan sitten, otetaan tuolta ensimmäinen haastattelija. Ja sitten voi jatkaa. Syömässä. Mennään tänne. Otetaan. Otetaan sut tähän haastatteluun. Hannu Karpo, terve. No niin, täällä ollaan ensimmäinen haastateltava. Mikki Aalto Ylevä Haltusta. Se on moro nää. Äijä operoi täällä toimitusjohtajan pestillä, ja yleensä kysytään, että no miten on tapahtumapäivä mennyt, mutta mä halusin ehkä sen sijaan kysyä, että sä oot nyt ollut toimarin pestissä Haltulla jonkun aikaa, kirjoitat paljon niin kuin linkkarissakin vähän niin kuin sun kokemuksia siitä, että miten se muutos sieltä niin kuin myynnin ihan siitä niin kuin jalkaduunista on mennyt sitten tonne. Sä kirjoitit aikaisemmin, että sä oot nyt huomannut, että kun susta tulee toimari, niin sä oot myyjää siihen ollenkaan, vaan nyt sä säästät, että ne on niin kuin samassa paketissa, eli sussa molemmat. Yes. Mutta nyt haetaan myyjää, niin kerro vähän sun fiiliksiä tästä sun toimaripolusta. No, nyt tässä viimeisimmässä markkinatilanteessa mä oon ainakin tajunnut sen, että on käytännössä kaksi eri työtä. Olla toimitusjohtajana semmoisessa firmassa, mikä menee niin kuin koko ajan nousukiitoon ylöspäin, kaikki luvut niin kuin paranee. Ja sitten semmoisessa firmassa, joka on menossa alaspäin. Ja nyt esimerkiksi kesälomien jälkeen niin meidän alalla markkinatilanne on ollut tosi haastava. Mekin ollaan ensimmäistä kertaa oikeasti vähän vaikeuksissa. Meidän täällä vetää niin kuin ihan uudenlaisia konversiosukkia ja kalsareita jalkaan, että pärjätään. Kyllä. Mikäs nyt sitten, haetteko te kasvua nyt sitten, kannattavuutta, vai mikä on nyt haltuustrategia? Oota, mulla on namia. Täällä on erittäin hyviä kändejä nimittäin. Onko ne Veritaksen osastolta tuolta? Kyllä. Mä itse soin nimittäin kanssa äsken tossa, ja hetki aikaa meni pureskellessa. Vähän niin kuin ilmeisesti, tai niin kuin tässä tässä vähän pureksitaan sitä kysymystä. Ja niin, ja siis aasin siltana tätä markkinatilannetta täytyy tietysti vähän pureksia, että mikä se strategia tässä nyt on, että kyllä se varmaan on tää niin kuin
tämä niin kuin, bisneksen tekeminen on kuitenkin sitä, että täytyy mukautua siihen ympäristöön. Että täytyy varmaan nähdä ensinnäkin, että mikä se tilanne on ja sitten hakea siihen hetkeen sopivat lääkkeet. Ehkä osata luopuakin jostain. Kyllä. Mitäs tapahtumapäivä? Sä olit aamulla tuolla rivissä 8.00, oli heittänyt itse asiassa VIP-asiakkaille semmoisen haasteen, että tosiaan kasilta tuonne riviin ja aamupala siitä, mutta miten päivä on mennyt? Erittäin hienosti, että aikainen herätys, 4 jotain kello soitti, sit haettiin pari työkaveria mukaan ja lähdettiin ajeleen tänne. Pelkäsin, että niinköhän riittää ääntä tähän kaikkeen verkostoitumiseen liittymään keskusteluun, koska oli työkavereiden kanssa niin intensiiviset keskustelut tuossa parin tunnin automatkalla, mutta on tässä ollut tosi hyvä meininki ja mä tykkään erityisesti siitä, että täällä on väliä ja täällä on paljon tämmöisiä saarekkeita ja paikkoja, mihinkä sä pääset niin kun voit pysähtyä ja ihmisten kanssa jäädä juttelemaan, että niin kun kaikki maistuu. Eli Haltuhan on tapahtuma yhteistyökumppanina. Edellisen kerran oltiin Tampereella. Siellähän se oli aika vähän erilainen se venue, että kaikki oli tosi tiiviisti siinä vähän niin kuin tämmöisessä, ei se nyt mikään gladiaattorihäkki ole, mutta moukarihäkki eikä näin, mutta kuitenkin semmoinen tosi tiivis. Niin kyllä mäkin näen tässä niin kuin Lokomolla hyviä puolia, että tässä on niin kuin hyvin tilaa ja pystyy keskustelemaan rauhassa, pystyy ottamaan safkat tuosta. Ja erityisesti mä tykkään, että saa puhujat niin kuin rauhassa, saa niin kuin kertoa setit ja ei ole ehkä sitä hälyä niin paljon. Joo, kyllä mä tykkään kanssa ja täällähän nyt niin kuin tämä tila antaa jo omat juttunsa ja se Tampereen paikka oli siellä niin omat hyvät puolensa, mutta näinhän tämä menee, että niin kuin porukka tänne täältä löytää sen oman tapansa toimia tässä ja niin verkostoitua ja viettää hyvää aikaa. Että. Kiitos Mikki haastattelusta. Kiitoksia. Mukavaa päivää. Kiitos samoin. Hyvä. Kiitos. Yes. Sitten mennään, otetaan tuolta seuraavat haastateltavat. Pyörikö kamera? What, sorry? Pyörikö kamera? Is it recording or? It's recording the whole time there, so we can make yes. It. So. Yes, yes, yes. Otetaan teiltä lyhyt haastattelu tähän. Okei. Okay. Onko se ok? No niin. Sä näytit no ihan sieltä. Susta mä olin varmaan, mutta susta mä vähän kattelin. Että. Mä olin vähän kauhissa. No niin, täällä ollaan Business Festivalin Jutilan live-streamin parissa. Minä olen edelleen Markus Koskinen, tapahtumajärjestäjä, ja täällä on nyt sitten toinen kumppani. Äsken mä haastattelin Haltua, Mikkiä, ja nyt ollaan sitten täällä Veritaksen osastolla, Roosa Simola, ja me tavattiin nyt sun kanssa ekaa kertaa. Mikä sun nimi on? Mä oon Minna Bliss. Minna Bliss. Tervetuloa haastatteluun. Mitä se on päivä mennyt? No ihan loistava meininkihän täällä on. Ei voi muuta olla kuin niin kuin hyvin on päivä mennyt tähän asti. Allekirjoitatko sä? Kyllä mä allekirjoitan. Hyvä, loistavaa. Mikä ootteko te kerennyt settejä kuuntelemaan ollenkaan vai ootteko te ollut täällä ihan niin kuin? Me ei olla valitettavasti vielä keretty settejä kuuntelemaan, että me ollaan täällä kontaktoitu ihmisiä ja verkostoiduttu ja fiilistelty muuten tätä tunnelmaa. Että toivottavasti ehkä sitten loppupäivän aikana ehditään jokunen puhekin kuuntelemaan. Kyllä, ilman muuta kannattaa käydä joku setti kuuntelemassakin ja varmaan joku pienryhmäkeskustelukin voisi olla tuossa. Itse asiassa taitaa olla näiden seuraavien settien jälkeen, niin sielläkin pääsee sit verkostoituun niiden settien jälkeen. Ne lukee siellä ohjelmassa, älkää kysykö monelta on ja missä ne on. Ne voi käydä katsomaan osoitteesta businessfestival.fi. Mä oon vähän yllättynyt, että mulla on näköjään tämmöisiä toimituksellisiakin taitoja, että yllättävän hyvin tää tässä menee. Mulle lyötiin tuosta mikki käteen ja käy haastattelemaan porukkaa. Mitä jos mietitään teidän yritystä ja tapahtumia, niin minkä takia te haluatte olla tapahtumissa mukana? On se verkostoituminen tietysti, täällä on varmasti potentiaalisia asiakkaita. Onko jotain muuta, mitä haluatte nostaa esiin? No ihan vaikkapa tietoisuuden tuominen on kanssa tietenkin yksi näkökulma, että jotenkin tuntuu, että Turun seudullakin aika huonosti meidät tunnetaan, vaikka ollaan se ainut eläkevakuuttaja, kenellä on se pääkonttori täällä ja oikeasti, että ollaan niin kuin läsnä ja paikalla. Että se on kanssa. Joo, en voi muuta kuin samaistua tuohon puheenvuoroon. Plus se, että onhan se ihan eri tavata ihmisiä tälle livenä ja kohdata ihmisen kun sit vaikka webinaarin välityksellä, niin se on ihan eri semmoisen fiiliksen saa itselle ja toivottavasti sille vastavuoroisesti myös. Joo, tuossa oli itse asiassa tässä kello 10 aloituksessa tuolla Lokomon pääsalissa näytettiin tapahtumaan uudistettu intro. Ja siinä oli itse asiassa otettu tämmöinen klippi mun viime vuoden haastattelusta. Se oli viime vuoden
varmaan se oli, niin kuin, olisiko se syksyä sitten ollut tai jotain ennen sitten Tampereelta, ei kun kevättä tai jotain. Anyway, niin siinä mä niin kuin sanoin sitä, että on koronat takana kaikki tällaiset, niin kyllä me tarvitaan live-kohtaamisia. Että kyllä on paljon webinaareja, paljon on verkkokursseja, mutta kyllä mä niin kuin sen live-tapaamiseen ja sen kohtaamisten nimeen kyllä vannon tosi paljon, että teillä on varmasti vähän samanlaisia ajatuksiakin. On todellakin, mutta huomaa sen, että ihmisiä on todella paljon vaikeampi houkutella nykyään tulemaan paikalle. Että mekin kun järjestetään läsnäkoulutuksia, noita työkykyä, johtamisen koulutuksia, niin saa tehdä kyllä kovaa työtä, että saa ihmiset tulemaan. Mutta selkeästi sitten, kun ihmiset saa kiinnostumaan, niin sille on tarvetta ja kysyntää, koska senhän tämä logomo, loppuun myyty logomokin nyt todistaa. Joo, ja mä näen tämän nimenomaan näin, että tämä pikkuhiljaa varmasti lähtee tästä, että se live-kohtaamista myöskin se, että jengi huomaa sitten täällä paikan päällä, että okei, että yhtäkkiä niin mä oon niin kuin ostanut sen lipun, mä olen täällä, tai sitten saanut kumppanin kutsuna sen, ja mä oon täällä, niin kyllä se varmasti auttaa sitä, että se lähtee se nousu käyrä siitä myöskin ylöspäin. Että kyllä niin kuin tapahtumajärjestelmä voi myös niin kuin saman asian allekirjoittaa, että kyllä se ihminen tarvii sieltä kotoa lähteä, niin kuin hyvä ettei kirjaimellisesti, niin kuin mä oon välillä miettinyt, pitäisikö ovelta ovelle alkaa myymään näitä juttuja, tai yrityksiin ovelta ovelle, että mä oon nyt järjestämässä tällaista, mutta kyllähän hyvä tapahtuma, niin totta kai tarvii se, ne kumppanit, että niin viesti lähtee leviämään, niin kiitos, että olette mukana, ja mä jatkan tästä haastattelukierrosta ja katsotaan, ketä mä menen grillailemaan sitten seuraavaksi. Kiitos teille paljon haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Hyvä, näin tää menee. Loistavaa. Joo. Tuli muuten selkeä toimittaja. Joo, saatiin muuten Turun Sanomien juttukin. Soittiko? Joo. Se tulee vissiin nyt kahdelta sitten vielä. Sitten se haastatteli puhelimessa ja tulee kuvaajan kanssa varmaan sitten. Ja... Tosi hyvä. Joo, sekin on. Ihan en mä mikään ihan turha jatka. Todellakaan. Kyllä. Jaahas, kukas me otettaisiin sitten? Mennään hei tonne. No niin, no nyt otetaan yllättävä haastattelu. Käydään yllättämässä meidän tiimin jäsen tuolta rekisteröitymispisteeltä. Seurakkaas tänne päin. Kato, se on vielä selin tänne. Se ei ollenkaan huomaa, että me ollaan tulossa paikalle. Me hiivitään täältä ja... Tittiri, mitä se täällä tekee? Täällähän se jumaliste. Hei, kyllä, hei. Mä haluaisin ottaa haastatteluun nyt sitten tapahtumatiimiäkin ja kerro, kuka sä oot ja mitä sä teet? Eli mä olen Oskari Toivonen Turun ammattikorkeakoulu Business Akatemiasta. Markus meidät nappasi sieltä mukaan ja tänään nyt ollaan tehty, aluksi oltiin aamu tuolla VIPin päädyssä ja otettiin sieltä ihmiset sisään ja annettiin liput ja sun muut tavarat ja pistettiin narikkaan. Ja nyt vähän samaa tässä sitten, tämä loppupäivä ollaan tässä näiden, mitä nämä normaalien, ei niin tärkeitä henkilöitä otetaan vasta myös. Mutta joo, tosi mukava ollut. Joo, tuossa on kyllä pitkä matka ollaan tultu kyllä tähän asti, että on hienoa, että ollaan saatu tosiaan tässä porukalla tapahtumaa niin kuin duunailtua ja kyllähän tämä hieno fiilis on ja fiilis, että nyt ollaan tässä ja nautitaan tästä päivästä ja aamulla oli tiukkoja tilanteita siinä, mutta niistäkin selvittiin hyvin. Mikäs nyt sitten opiskeluvuosi, oliko se ensimmäinen nyt vai toinen vuosi menossa? Kyllä, toinen vuosi käynnissä, niin nyt jos miettii niin kuin Business Akatemiaa, niin ootko ollut tyytyväinen valintaa ja mikä siinä, jos et ollut tyytyväinen, mikä on hanurista ja jos on ollut hyvä, niin mikä on parasta? On ollut, kyllä mä oon ollut tyytyväinen, että se on niin erilainen opiskelumuoto verrattuna muihin, että se on semmoista, että me tehdään just hommata itse projekteja ja suoritetaan sitten niitä. Esimerkiksi tämä Business Festivali, että aika harvasti tälleen voi saada opintopisteet olemalla täällä. Saa niin ihan kunnon tuommoista käytännön kokemusta, mikä on siis se paras mun mielestä. Ja tosi monipuolista. Saa itse vähän päättää, mitä projekteja hakee ja tekee. Ja oon tykännyt, kyllä. Joo. Ei mitään, näihin kuvia tunnelmiin käydään nappaamassa. Me ollaan kumpikin tämmöisiä aika lyhyitä äijiä, niin käydään tuolla. Mä huomasin, että takana on vähän tuommoinen pidempi kaveri. Se on lähestulkoon tuon osaston pituinen, niin käydään vähän kurkkaamassa, että mitä siellä on tunnelmat. No niin, täältähän
tähän me yllätetään tämä konkkaronkka sitten. Eli mulle lyötiin tästä mikki käteen ja Koskinen lähde tekemään festarihaastatteluja. Ja mä en tiennytkään, että mulla on tämmöisiä toimittajan kykyjä. Mä sanoin vaan tuossa, että ihan pääasia, että näistä ei tule samanlaisia kuin Jaajo Linnanmaa aikaisista niin festari Ruisrock-haastattelusta aikanaan niin 20-30 vuotta takaperin. Hei, ketäs tässä nyt on sit ringissä mukana, niin jos lähdetään sieltä liikkeelle? Mä oon Kangasarjun Krista Markkinointiliitolta assistenttina. Ja tässä on... Moikka, mä oon Laakki, on Sanna Markkinointiliitosta. Santtu Kottila Liidulta. Sut mä pongasin tuolta takaa. Me haastateltiin yhtä kundia tuossa ja me ollaan kumpikin niin kuin 170 sulka päässä. Niin otettiin Jani tähän sitten, siitä mä huomasin. Niin. Kuka sä oot? Jani 204,5, pop-yritysagentti, morjesta. Mikä se on ollut tapahtumapäivässä nyt tähän mennessä sitten parhainta? Sä joku aika sitten tulit mestolle ja huomasin, että tulit. Ei voinut olla huomaamatta. Kyllä, kyllä. Niin mikä on ollut nyt parasta sitten? No onhan se nämä ihmiset. Et toki täällä aina oppii jotain uutta, puheenvuorot on monta mielenkiintoista, täytyy katsoa, että mihin menee, mutta tapaa niitä vanhoja tuttuja, voi päivittää, että missä ne menee, ja sitten uudet tuttavuudet tietenkin aina tälle aktiiviselle verkostoitujalle tärkeätä. Ja totta kai jotain pankkiliidejäkin aina tulee. Myynti pitää olla aina mielessä. Mitäs siellä? No mitä, ihan sama. Yhdyn tähän, että ihmiset ja se, että tavallaan kuulee, miten ihmisillä menee ja mitä ne tekee. Ja sitten puheenvuoroista uusia ajatuksia arkeen ja se on parasta. Komppaako vai tuleeko jotain uutta? Komppaan. Hyvä. Lyhyet sanat on näyttäviä. Kiitos tästä haastattelusta kaikille ja hyvää tapahtumapäivää. Me jatketaan tästä seuraavaan haasteeseen. No niin, käydään täältä ottamassa sitten seuraavat haastateltavat. Kuka sä oot? Tommi Laurila. Mitä sä Tommi Laurila teet? Olen tilitoimistoyrittäjä. Kyllä. Me ollaan sun kanssa nähty. Halusin vaan, että katsojakin tietää. Sitten meillä on täällä iki-ihana Ulla Tirjonen. Terve vaan. Hauska olla täällä tänään. Mitä se on tapahtumapäivä mennyt? Koska sä tulit? No mä oon tässä päästy Tommin kanssa nauttimaan yhdestä puheenvuorosta tähän mennessä, mikä oli oikein hyvä. Tultiin tuolle vähän hitaalla junalla Tampereelta. No niin, loistavaa. Mikäs puheenvuoro se oli? Se oli tämä psykologiseen turvallisuuteen liittyvä puheenvuoro. Mitä siitä jäi niinku semmoinen ehkä yksi nosto, niinku, mitä haluat korostaa? No varmaan ehkä korostaa sitä kokonaisuutena, kuinka tärkeästä asiasta puhutaan siinä psykologisessa turvallisuudessa, mikä vaikutus sillä on niin kuin yritystoimintaan ja niin kuin ihan tuottavuuteen asti. Että sen siitä ehkä nostaisin. Tuleeko täydennystä? No mä menin sinne kuulemaan sen uudestaan, että saa tehdä mokia, että mä teen niitä jatkossakin. Loistavaa. Ei voi sanoa, että mennään takaisin alakertaan tai yläkertaan, mutta me jatketaan tästä matkaa ja haetaan tuolta seuraavia uhreja. Kiitos haastattelusta, kummallekin. Ja haska taas. Täältä löytyy sitten seuraavaksi. Meillä on täällä tonne. Katsotaas. Otettaisiko me tästä semmonen porukka? Morjesta. On nyt varovainen. Niin, ne sanoo, että olen varovainen. Tervetuloa festarihaastatteluihin. Mä oon Koskisen Markus ja tätä tapahtumaa järjestämässä. Mulle lyötiin tää pukko kättä ja sanottiin, että käy haastattelee ihmisiä. Ja mä en tiennytkään, että mulla on tämmöisiä toimituksellisiakin taitoja. Mutta kiva. No se katsotaan, että kuinka käy. Keitä te ootte? Kuka sä oot? No mä oon Varjasen Karita. Rantala Heidi. Annika Pakula. Ja Tinet Santalahti. Te näytitte tämmöiseltä aika tiiviltä porukalta. Ootteko te niinku kavereita keskenään vai... No niin, eli sekä että. Kyllä. Mikä se on ollut päivässä parasta tähän asti? Lounas. Mitäs siitä muuta? Ihmisten kohtaaminen. No mäkin koen kyllä, että networkkaaminen näkee tuttuja. Ehdottomasti kohtaamiset. Kyllä. Mikä sanoit lounaan, niin mikä lounassa oli parasta? Oli tosi raikkaat ja monipuoliset salaatit. Tykkäsin. Et Lokomaana on tunnettu, ootte sitten turkulaisia siis? Niin, Lokomaahan on ilmeisesti tämmöinen paikallinen vähän niin kuin tietyssä statuksessa oleva lounaspaikka. Niin lunasti ilmeisesti nyt sitten jotkut odotukset ainakin.
No mites tapahtumapäivä sitten tästä eteenpäin, kun katsottuna jotain tiettyjä puheenvuoroja, olette maininnut, että verkostoituminen ja tavallaan tämä on niin kuin tärkeässä osassa, mutta tuleeko jotain puheenvuoroja, mitä halusitte mennä vielä sitten kuuntelemaan myöhemmin? No kyllä tässä on muutamia puheenvuoroja, mitä ollaan katsottu kalenterista, että mitä halutaan kuulla, ne on tuolla iltapäivän lopulla sitten. Hyvä, kiitos. Tämä on todella hienoa nähdä, että te olette omaksunut nimenomaan tämä festarijutun, eli ei tarvitse sykkiä kaikkeen, vaan voi ottaa ihan rennosti ja miettiä sitä, että minkälaisia puheenvuoroja haluaa mennä katsoa. Mä toivotan teille todella hyvää päivän jatkoa. Me haetaan seuraavat uhrit tuolta. Kiitos. Kauas me ollaan vedetty? Yes. How is it the time? Hello, hello. Is it okay? Yeah. Yes. Now we can move on. Käydään tuolla pöydässä. No niin, nythän tänne onkin löytynyt sitten haastatteluun oikein erityisiä vieraita nimenomaan. Täällähän on ihan meikäläisen jälkikasvuakin tullut paikalle. Käydään katsomassa, mitä niille kuuluu. Tai hei, itse asiassa mennään sittenkin tänne. Otetaan heijät ensin, mennään sitten sen jälkeen tonne. No niin, täältähän löytyy. Mä spottasin hetken aikaa, kun tuli se katsekontakti, niin sitten mä heti nappasin se kiinni. Mutta nyt täällä on meillä festarihaastattelussa upeita naisia Raumalta. Keitä te ootte? Pekosen Niina. Sitten. Ja Lainio Johanna. Kyllä. Mulla on ollut kunnia tutustua näihin upeisiin leideihin nuorkauppakamaritoiminnan kautta, ja se on meitä yhdistävä tekijä. Mikä on, onko teillä joku muu yhdistävä tekijä, vai mennäänkö tällä kamariaiheella? Kyllä se on kamari. Juu, meilläkin kamari. Olette siellä tutustuneet? Siellä me ollaan tutustuttu, ja emme Erkane enää ehkä ikinä. Kyllä, ihan loistavaa. Mikäs nyt tapahtumapäivää, kun miettii, niin mitä, ootteko kerennyt käymään kuuntelemaan puheenvuoroja, mikä on ollut parasta tähän asti? Ollaan keritty käydä kuuntelees ja mun mielestä se on tämä tunnelma ja sitten mistä itse tykkää hirveästi on se, että puhutaan niistä tunteista. Ne puhuttelee tällä hetkellä itseäänikin. Tuleeko sieltä täydennettävää? No ihan täysin komppaan, että me on ehkä tässä sanotaan, että niin kuin viime vuodet juurikin tästä ehkä itse puhuttu tosi paljon ja tavallaan oltu just sillä puolella, että ne tunteet on niin kuin tosi isossa roolissa sekä töissä että henkilökohtaisessa elämässä se, että miten osataan niitä käsitellä ja miten se vaikuttaa vähän kaikkeen. Niin se oli semmoinen hyvä herätys, kun tuolla istuttiin kaksi hienoa puheenvuoroa peräkkäin, että hetkinen Niina, että nämä puhuu nyt näistä tunteista, että tosi hienoa. Joo, ja sitten tuossa itse asiassa yksi, ketä mä haastattelin, sanoi aika hyvin, että toisella puhujalla oli todella paljon elämänkokemusta ja se näkyy myös siinä puheessa. Ja toinen oli sitten, että Johannes edustaa nuorempaa, no ei nyt hirveästi nuorempaa, mutta ei Johanneskään nyt ihan enkään nuori poika ole enää, mutta se niin kuin joku muukin sanoi tuossa, että ne kivasti niin kuin täydensi toisiaan. Joo, just näin. Kyllä. Joo, sama teema tavallaan vähän eri kulmista ja vähän eri tavalla energialla, se oli huikea. Mitäs nyt sitten loppupäivä, niin tuleeko sieltä jotain puheenvuoroja mieleen, mitä halusitte vielä käydä kuuntelemaan vai mennäänkö vähän niin kuin go with the flow? Kyllä mä luulen, että mennään vähän fiiliksen mukaan. Vähän ollaan katteltu, että mikä ehkä kiinnostaisi, mutta ei tiedä. Joo. Ja kamarista jo puhuttiin, niin toki Oskari tuolla sitten varmaan ainakin vähintään käydään kurkkaan. Koska se Oskari oli? Muistatteko sitä? Niin. Terve menoa sinne. Ja mua vituttaa nyt, koska mäkin halusin mennä kuuntelemaan sitä Oskarin juttua, mutta nyt mä oon täällä. Hei, rientäkää sinne. Kiitos. Kiitos. No, kiitos. Loistavaa. Täällähän meillä on mielenkiintoisia puheenvuoroja nyt ollut todella monta. Käydään ottamassa nyt tuolta vähän meikäläisen jälkikasvua sitten haastatteluun. Katsotaan, saadaanko jotain irti. No niin, täältä lähestytään. Täällä on itse asiassa nyt sellainen tilanne, että täällähän on ainakin semmoinen kaveri nyt tulee haastatteluun, joka on just tullut tänne syömään, ei ole vielä puheenvuoroja kuuntelee, mutta ruoka on monesti hyvä, että se tulee aina ensin ja täällä
on meikäläisen jälkikasvuakin paikalla. Mä en tiedä, tuleeko sieltä jotain kommentteja. Jaha, sä haluat suuhun vaan vai? Se on, äiti tykkää, kun se hivelee, tota, missä on kaikkea sylki lentänyt koko päivän, niin tässä mikissä. Että. Kyllä, ei mitään. Jatketaan tästä ja haetaan seuraavia uhreja tuolta. Jees, käydään katsomassa. Mennään, otetaan tuolta toi kundiporukka tuolta. Katsotaan, että mitä ukot tuumailee. Täällähän meillä on oikeastaan sen, on aika komeen näköistä herrasmiestä täällä. Kaikki on vähän niin kuin selkä sillain, että älä missään nimessä tuu tänne. Mutta hei, tervetuloa festarihaastatteluihin. Maa Koskisen Markus, se tapahtumaa tässä järkkäämässä, niin miten se on päivä mennyt? Tai no, aloitetaan siitä, että kuka sä oot? Mä oon Jere Halme ja edustan JPOY:tä. Päivä on mennyt hyvin, tultiin vähän myöhässä. Vähän tutkitaan, että mitä täällä ollaan kohta menossa katsoa ensimmäistä esitystä. Siis tää on todella hieno kuulla, tuossa itse asiassa ketä mä aikaisemminkin haastattelin, sanoi samalla tavalla, että vähän tässä ihmetellään ja katsellaan ja muuta, niin mun mielestä se on niinku tässä tärkeää nimenomaan tässä festarijutussa, että ei ole pakko niinku koko ajan sykkiä johonkin ja käydä niinku kaikkea läpitte. Mitäs siellä, kuka siellä on? Joo, Jokihollanti Tomi ja sama JPI Oy, että samalla meiningillä, että aamu aloitettiin työnteolla eli palavereilla, ja sitten ollaan nyt täällä. Loistavaa. Ja siellä on sitten varmaan kolmas pyörä. No, samaa firmaahan tässä ollaan, Joonas Laakkonen JPI:ltä, ja kyllä on tässä niinku, pakko sanoa, että hyvä tunnelma täällä on, että innolla odotetaan seuraavia puhujia, sanotaan näin. Kukas sä sitten oot? Sulla on komea parta. Varttisen Juuso Finvoiserilta, ja toisin kuin tässä kolme edellistä, niin mä en ole kerennyt tänään töitä tekemään juuri ollenkaan, että Mutta katsotaan, mitä tämä päivä tuo tullessa. Ja kun mä sanoisin nimenomaan näin, että pidä toi. Eli ei töitä. Mutta hei, onko sieltä jotakin tiettyä puhujaa tai jotain, mitä halusitte mennä vielä kuuntelemaan, vai mennäänkö nyt ihan niin kuin flowlla? No, ehdottomasti toi Timo Abdo on kyllä, sitä ollaan odotettu, että se ajan käyttöni näin yrittäjänä, niin se on ollut kyllä haasteena itsellä. Itsellä varsinkin, niin kiinnostaa kuulla lisää siitä, että miten Timo on hallinnut sen, kun siellä on paljon kokemusta siitä aiheesta, ja se niin kuin kiinnostaa. Selvä, ei mitään. Tsemppii, ja nähdään tänään myöhemmin. Mulle lyötiin vaan tää kapula käteen, että käy haastattelee jengi, niin mä otin tässä niin kuin homma haltuun, ja nyt mä vaan tässä sitten grindaan menee. Hyvä, kiitos. Jes, mennään tänne. Täällä ollaan nyt Venla Väärälän kanssa, yrittäjä, itse ja äiti täällä paikalla. Moi Venla, mitä kuuluu? Oikein hyvää kuuluu, ihanaa perjantai-aamua. Sulla on lähtenyt vauhdikkaasti perjantai-liikkeelle. No, sanotaanko näin, että elämä tapahtui. Piti tulla tänne yksin viettää kivaa päivää pitämään puheen ja verkostoitumaan, mutta mun 4-vuotias on jossain täällä juoksemassa myös mukana. No, ymmärrän, jossain se juoksi tuolla noin, mutta onneksi sillä on kaveri siellä kanssa mukana. Venla, hei, sä puhut sun puheessa epäonnistumisesta ja oman näköisen polun rakentamisesta. Miten se sun polku on mennyt? Mä kuulin, että sun teini-ikä ei ollut ihan tämmönen niin kuin perinteinen railakasta, ja sen jälkeen lähtee ura sitten kunnolla urkenemaan. Mistä kaikki lähti?
Joo, siis mä tykkään niistä tarinoista, missä ensin oli railakas teini-ikä ja sitten jotenkin niinku rakennetaan se liukuporras elämän menestykseen. Niin mulla meni vähän toisinpäin. Eli mä olin niinku silleen lukioon asti semmoinen niinku unelma. Tiedätkö, mä olin tosi hyvä koulussa, satuin vaan olemaan, mä harrastin paljon, olin teatterissa, lauloin, tanssin, urheilin. Niin kuin, totta kai mä temperamenttinen ja vilkas on ollut aina, mutta tietyllä tavalla semmoinen, että mun vanhemmat oli silleen, jes, susta tulee lääkäri tai juristi, iso kivitalo, korkeakoulutettu mies, 2 lasta, pitkä ura. Ja sit voin kertoa, että se ei mennyt ihan näin. Okei, no miten se sit meni? No lukion jälkeen, kun mä pääsin vähän tietyllä tavalla muutin omille, niin menin Tampereen yliopistoon opiskelemaan ja sain vähän niin kuin vapautta niistä auktoritäärisistä tahoista, mitkä oli niin kuin käsikirjoittanut mun elämää siihen asti. Ja mä olin koko ajan ollut vähän sitä mieltä, että ei jumalauta, että kuulostaa tylsältä tommonen elämä, että mä en niin kuin pysty. Mä menin opiskelemaan, aloin juhlimaan, bilettämään, maailma aukeni, mä lähdin maailmalle. Ja oikeastaan 2010-2019 vuodet, niin olin ulkomailla, reissasin, olin maailmalla, juhlin, biletin, Aasia, Eurooppa, jenkit, Australia, niin kuin kaikki tuli käytyä läpi. Mulla oli niin ihanaa. Mä tosi nopeasti tajusin sen, että nämä vuodet on sitä varten, että me saadaan tarinoita, kokemuksia, ystäviä ja ehkä opiskellaan, jos on aikaa. Siis joskus parikymppisenä lähit maailmalle vaan ilman mitään. Eihän silloin ollut mitään, tiedätkö, kunnon älylaitteita. Tai no ehkä silloin jo rupesi vähän olemaan. Mutta sä kerroit, että sun vanhemmat ja ympäristö oli vähän semmoinen, että et suhun oli kovia odotuksia ja sitä, että et meet korkeakouluun ja meet sen ikään kuin perinteisen kaavan mukaan, rakennat sun elämäs. No mitäs sitten sun ympäristö ja sun kupla sanoi, kun sä et tehnytkään ihan niin kuin odotettiin? No totta kai. On pitänyt tuottaa tosi paljon pettymyksiä heille. Mä menin korkeakouluun. Mä valmistuin sitten myös jossain vaiheessa näiden vuosien aikana diplomi-insinööriksi. Ja kiitos. Ja mä oon sanonut, että mä oon maailman epädiplomi-insinööri. Mä esin diplomi-insinööri, kun tästä maailmasta löytyy. Mutta mä menin ja mä tietyllä tavalla sain sen myös niinku niille odotuksille sitä niinku katetta sit jossain vaiheessa. Mutta on pettymyksiä pitänyt tuottaa. Ja aina jos haluaa elää ja tehdä päätöksiä, jotka on oman näköisiä, silloin pitää myös varautua siihen, että joutuu tuottaa pettymyksiä niille muille ihmisille. Ainahan olisi helpompaa mennä siihen liukuparaselämään niin, että sä astut siihen liukupartalle tälleen, sit sä seisot sun elämän 80 vuotta, seisot tälleen ja meet sen läpi sen. Mä en koskaan halunnut elää niin. Ja jos ei halua elää niin, niin silloin pitää varautua siihen, että ihmiset, jotka haluaa elää siinä liukuportaassa, ne koittaa hinnalla millä hyvänsä saada sut siihen. Koska jos sä elät eri tavalla kuin he, jos sä vielä satut onnistuu, niin sehän on niille myrkkyä. Olisiko se ollut sulle helpompaa jäädä siihen liukuporraselämään? Mä tiedän, siellä tulee sitä semmoista niin kuin vastalauseita paljon ja sitä, että niin kuin sanoit, että koittaa vetää sua takaisin sinne oikeille raiteille, mutta kun sä et mennyt sinne, niin sulle selvästi, koetko sä, että sun olisi ollut helpompi mennä sitä liukuporraselämään? Ihan 50 000 miljoonaa kertaa helpompi. Okei, mutta sit sä menit kuitenkin jossain vaiheessa, menit ihan palkkatöihin, koska mä kuulin, että sä vaihdoit yrittäjyyteen nyt tämän vuoden aikana, eikö vaan? Menin ja mä sanon tohon, että vaikka se olisi helpompaa elää liukuporras elämää mulla, sulla, kaikilla teillä, niin mä itse en vaihtaisi silti mitään. Mulla on ollut tosi kipeitä vuosia, tosi vaikeita välillä. Tiedätkö, jos sä oot jossain maailmalla, rahat loppuu, sun pitää mennä niinku töihin jonnekin thaimaalaiseen hostelliin tai elämään jonkun filippiiniläisen perheen luokse, että sä saat vähän rahaa tai sä oot raskaana Indonesiassa tai sun pitää muuttaa pienen lapsen kanssa Helsinkiin yksin tai mitä tahansa, niin onhan noi hirveitä asioita. Mutta mä en vaihtaisi mitään. Mikä se kysymys oli? En mä enää muista, mutta sulla on siis pieni lapsi kanssa, eikö se ole? Minkä ikäinen hän on? Hän on 4-vuotias. Ja hän on sitten kasvanut sun mukana, ja minkälaista elämää te elätte siellä nyt keskenään? Minkälaista teidän elämä on? Meidän elämä on tosi ihanaa, ja tähänkin mä haluan sanoa, että helpommallakin pääsis. Mutta mä en ole koskaan halunnut jotenkin muuttaa mun elämäntapaa. Mä oon aina ollut tosi menevä. Niin kuin mä sanoin, niin mä lähdin 20-vuotiaana maailmalle ja tietyllä tavalla oon vieläkin siellä. Mä oon halunnut aina urheilla paljon, reissata paljon, nähdä, kokea, hengittää eri kulttuureita, menestyä. Mä en ole suostunut luopumaan noista asioista, vaikka mä sain sen lapsen. Ja hän on kulkenut mun mukana. Me ollaan oltu interreilaamassa Euroopassa, me ollaan oltu talvet Lapissa, me ollaan asuttu kesät Vänissä. Nyt me lähdetään muutaman viikon päästä hänen kanssa Balille.
viideksi viikoksi. Meillä on mennyt, ei tää helppoa, mutta perkeleen kiva. Toi on niin inspiroivaa. Sä oot yrittäjä, sä oot pienen lapsen äiti ja sä teet kaikki niitä asioita, mitä sä haluat. Paitsi että sä puhut menestymisestä, sä puhut epäonnistumisesta, niin sä puhut omanlaisen elämän rakentamisesta ja menestymisestä kanssa. Niin kuin sanottu, se liukuporraselämähän on semmoinen easy way to success, helppo tie siihen menestykseen. Mutta mikä se sun tapa rakentaa menestystä on? Mun tapa rakentaa menestystä on se, että mä en suostu tekemään mitään, jos ei siinä ole tunnetta. Mä oon varmasti tietyllä tavalla ainakin jossain vaiheessa ollutkin menestynyt, jos se on silleen, että tässä on niinku kaussin käyrä ja täällä on se 2%, jotka tienaa yli 70 tonnia vuodessa ja on hienot, helvetin hienot tittelit. Ja mä oon elänyt sitä elämää myös. Se on tylsää. Mä en tuntenut mitään. Niin kauan kun on intohimoa ja paloa, niin kauan mun mielestä se prosessi vie menestykseen. Mihin sulla Venla on nyt intohimoa ja paloa? Mä heittäydyn yrittäjäksi tuossa kesällä täysin uudelle alalle, pois sieltä IT-teknologia-alalta, missä diplomi-insinöörinä aikaisemmin työskentelin. Mä oon nyt media- ja mainospuolella enemmän luovassa työskentelyssä, ja todella mahtavia aikoja on ollut tässä, ja niin siistejä prokkiksiin, niin hienoja ihmisiä saanut tavata, ja päässyt tekemään ehkä sitä, mitä jo teininä, että just sitä tanssia, laulaa, teatteria, esiintymistä, luovimista, tarinoimista, niin sitä mä tällä hetkellä teen, ja se kyllä tuottaa myöskin iloa ja onnea ja tulosta. Tässä on sellainen trendi nähtävissä, että täällä tämmöiset aikuiset ihmiset, kenties vanhemmaksikin juuri tulleet, yrittäjäksi heittäytyneet, on löytäneet niitä omia unelmapolkujaan semmoisista väylistä, joita on rakastanut luontaisesti tehdä niin kuin lapsena ja teini-iässä. Niin kuin sanoit, eikö sullakin ollut tämä luova puoli aika vahvana silloin, kun sä olit lapsi ja teini-ikäinen? Oli, ja mä oon tullut siihen lopputulokseen, että kaikkien 30-vuotiaiden pitäisi tarkastella sitä, että mitä tykkäisi tehdä 12-vuotiaana, tekee niitä asioita nyt with no shame. Ja sitten ehkä jotenkin se, että mehän 30 on milleniaaleja. Eli tietyllä tavalla meidän vanhemmat on sitä ikäluokkaa, jotka on halunnut edelleen meistä nimenomaan juristeja ja lääkäreitä. Me ollaan 90-luvun laman lapsia, ne haluaa, että me menestytään. Mutta sitten milleniaaleissa elää semmoinen ihana voima, että ne kuitenkin, ne on helvetin hukassa. Ne etsii itseään koko ajan ja ne uskaltaa tehdä asioita enemmän. Meistä nuorempi sukupolvi, parikymppiset, 15-20, niin ne on taas siitä ihan niin, että ne tietää jo tuossa vaiheessa, että ne ei suostu mene mihinkään muottiin, ne luo itse niiden muotit. Se on inspiroivaa. Venla, miten sä rohkaisit nyt niitä, jotka on lähtemässä pois sieltä liukuportailta, ehkä toteuttamaan niitä omia unelmiaan ja nyt pelottaa, niin miten sä rohkaisit heitä? No mun mielestä jotenkin niin kun, se just, että ihmiset tulee yrittää painaa sua takaisin liukuportaalle, koska niin kauan kun sä uskallat olla rohkea ja tehdä oman näköisiä päätöksiä, niin kauan se tuntuu muista uhkalta, koska he ei itse uskalla, niin pysyy sen oman päätöksen takana ja on tosi rehellinen itselle. Ja sit jos mokaa, koska ihan varmasti tulee mokaamaan, aina kun lähtee pois safety zoneilta, tulee mokaamaan, niin se on väylä itsereflektioon, eikä niinkään itsensä niin kuin sättimiseen. Miten sä käsittelet mokia, jännitystä, epävarmuutta, epäonnistumisen tunnetta? Mä jotenkin aina pyrin katsoa sitä tilannetta ulkopuolelta. Että jos mä katson sisältäpäin, niin mä jätän jotain huomioimatta. Niin katson ulkopuolelta tilannetta, mitä oikeasti on tapahtunut. Mikä on pahinta, mitä voi tapahtua oikeasti? Mä oon ollut jumalauta niin kuin julkisesti telkkarissa ja lööpeissä, tiedätkö, haukuttavana, kun mä oon mokannut. Seuraavan päivän tulee uusi uutinen. Kukaan ei muista, ja vaikka kuinka paljon haluaisikin, että joku joskus puhuisi musta, niin ei jengi puhu, kaikki ajattelee vaan itseään. No sit vielä loppuun äitiydestä. Minkälaisen roolimallin, tai minkälainen roolimalli sä haluat olla sun lapselle? Mun lapselle mä haluan, ja mun mielestä mä oonkin sellainen, että me tehdään tosi paljon intohimoisesti asioita, tartutaan toimeen, ollaan rohkeita, just semmosia kuin me ollaan. Mun lapsi on aivan ihana, se on mun muusa kaikessa. Silleen sen lempiväri, sen lempiasiat, sen lempiharrastukset, sitä ei niinku veittuakaan kiinnosta, mitä muuta ajattelee. Niin mä haluan jotenkin kannustaa sitä ja myös itseäni olemaan just oman näköinen. Venla Väärälä, lähetän vielä terveiset sinne striimikatsojille tähän loppuun. Hei, mitäköhän mä nyt sanoisin? Ihanaa viikonloppua kaikille. Olkaa just semmosia, kun haluatte. Ja mikä tärkeintä, sinä pystyt mihin vain, koska minäkin pystyn mihin vain. Moikka! Aivan loistava loppukaneetti Venla Väärälä. Oikein paljon kiitoksia. Nyt mä päästän sut etsimään sun lapsen jostain. Kiitti, moi!
No niin, tervetuloa jälleen tauolta. Meillä on täällä Rantasen Mikko. Ja ehkä nyt tässä vaiheessa voit kohta kertoa tarkemmin itsestäsi, mutta pakko mainita Turun Yrittäjät. Oot siinä puheenjohtajana ja me sun kanssa sitten klousattiin kumppanuus, että olette olleet tosi tiiviisti mukana Jannen kanssa valmistelemassa ja teidän toiminnanjohtajani tapahtumaa. Että mä oon halunnut heti silloin alkuun, että tätä tehdään paikallisten kanssa yhteistyössä. Ja se on kyllä hienosti toteutunut. Että ensinnäkin kiitos, että olette olleet mahdollistamassa. Kiitos ehdotuksesta. Eli Rantasen Mikko. Kuka on Rantasen Mikko? No, mä oon tosiaan Turun Yrittäjien puheenjohtajana, mutta sen lisäksi sitten yrittäjänä itse. Mulla on useammalla eri toimialalla yrityksiä, jossa toimin pääasiassa ja sitten teen hallitusammattilaisuushommia ja vähän puhekeikkaa siihen päälle. Mikäs nyt, kun sä katselet tätä yhteiskuntaa oikeastaan aika monin niin kuin silmin, että itse yrittäjänä ja sitten niin kuin järjestöpuolella, niin miten maailma nyt makaa? No onhan täällä paljon haasteita menossa joka suunnalla ja monella eri toimialalla, mutta kyllä siis aina uusia myös sitä kantaa ja uusia yrityksiä tulee koko ajan lisää, että vaikka toisilla menee vähän huonommin, niin sitten on aina joku, kenellä menee paremmin ja kyllä se uusiutuu sitten se kanta sieltä, mutta paljon on tehtävää ja apua tarvitaan. Joo, että oli aika hyvin sanottu, niin tälleenhän se menee. Se menee niin kuin aaltoliikkeinä, että se mikä jollekin tulee, niin se on joltain pois ja niin tämä maailma vaan toimii. Eli ei kaikilla voi mennä kaikki ihanasti koko aikaa. Mitäs nyt, jos mietitään Turkua? Niin mitä Turussa nyt tällä hetkellä tapahtuu niin kuin elinkeinoelämän puolella? Mitä täällä on ajankohtaisia asioita? Onko täällä kehityshankkeita käynnissä? Mikä on buuki? Buuki on tosi hyvä itse asiassa ja kaupungin kanssa tuolla yrittäjäpuolella, elinkeinoelämän puolella on tehty paljon yhteistyötä nyt ja yhä enemmän tehdään nyt elinvoimasopimukset ja muut, että tehdään entistä tiivimpää yhteistyötä ja esimerkiksi tähän Lokomon alueella on tulossa todennäköisesti isot areenat ja uudet matkakeskukset ja liikenneyhteydet paranee ja tosi paljon uudistuksia on tulossa, että positiivisella mielellä. Kyllä. Mitäs terveisiä sitten tonne yrittäjäpuolelle? Siellä oot paljon touhuillut. Mitä yrittäjäjärjestöllä? Nyt jätkö hommasta pois? Miten se pesti menee? Onko se teillä aina vuosittain vai miten se on? Niin miltä se näyttää siellä pesti? No, meillä on 2-vuotiskaudet yrittäjissä ja Turun yrittäjissä nyt. Mulla on katkolla nyt tämän vuoden jälkeen, mutta haen toiseksi 2-vuotiskaudeksi. Ja sitten tässä samalla niin Varsinais-Suomen yrittäjien puheenjohtajan paikka avautuu, niin siihen olen myös ehdolla. Että katsotaan, sormet ristissä. No tähän kääntyy sitten vaaliroustiksi, mutta no mitä asioita sä haluaisit nostaa sitten, kun oot ehdolla ja minkä asioiden pitäisi muuttua? Ja mä lupasin sillain, että tulee helppoja kysymyksiä, mutta mä sen verran vaikeutan, että mietin joku sellainen juttu, mikä vastaus on, että nyt ei läpsytellä. Että joku ihan konkreettinen asia, minkä haluaisit sit jäsenille, mun mielestä ikinä ei pidä luvata, mutta mitä haluaisit erityisesti muuttaa? No mehän tarkoitus on se, että me ollaan niin kuin yrittäjäjärjestön mukana niin kuin alusta loppuun asti, eli jo siitä, kun yritysideaa tulee, tai vaikka sitä ei vielä olisi, mutta haluaa yrittäjäksi aina siihen asti, kun jää eläkkeelle. Ja sitä polkua me halutaan nyt niin kehittää ja parantaa. Yleisestikin me kehitetään siihen omaa tapahtumakonseptia, millä sä voit ideoida, jos olet yrittäjämielinen, että mikä olisi se sun yrittäjyysjuttu ja miten sä pääset yrittäjäksi, niin siihen ihan konkreettisesti. Mutta sitten yleisesti niin nuoret ja sitten ei suomen kieltä puhuvat, niin meidän järjestön näkökulmasta on aika haasteita ollut ja siihen haluan erityisesti panostaa itse. Hyvä, kiitos haastattelusta. Toivotan onnea siihen vaaliin ensinnäkin ja sitten mä myöskin toivotan hyvää tapahtumapäivää. Yes, kiitoksia ja kiitos teille. Saadaan olla. Kiitos, kiitos. Ja sitten lähdetään eteenpäin. Kiitos Mikko. Seuraava haastattelija etitään täältä. Löytyskö? No täältä. Täältähän meillä löytyy mielenkiintoisia haastateltavia ja kiva juttu. Eikö se ole kiva tulla, kun mä oon just syömässä justiin ja sit me tullaan just tälleen. Mutta ehkä me sitten Hannu otetaan tästä vähän niin kuin... Joo, kyllä. Ja ei ole hampaissakaan mitään. Että kaikki on niin kuin ihan sitten selvää. Eli tervetuloa festarihaastatteluun, Hannu. Ja kuka sä oot ja mitä sä teet? Ainakin nimi on tuttu itselle, mutta kerro katsojille vielä.
Eli Hannu Nissinen ja Materoid Partners on yhtiö ja ollaan auttamassa yhtiöitä myynnin kasvuhaasteiden selättämisessä. Eli sieltä myynnin kauttahan näitä kasvuhaasteita sitten pyritään selättämään. Lähdetään katsomaan, että mitä mahdollisesti korjattaisiin niissä myynnin tekemissä, miten sitä voisi tehdä tehokkaammin ja edullisemmin ja minkälaisella rakenteella ja mitä toimenpiteitä sinä ehkä voisi lähteä tekemään. Tämmöisiä useampien yhtiöiden kanssa tuossa päästy rakentelemaan ja katsomaan. Teette Petrin kanssa sitten? Joo. Yhdessä. Mikäs teillä on myyjän paikkakin haussa, huomasin tuolla linkkarissa. Anna siitä pieni promo. No niin, kaikki kovat myyjät, P2P-myyjät nimenomaan, niin nyt on Suomen paras paikka tarjolla. Kyllä. Äsken meillä oli haastattelussa oli vähän vaalihuumaa ja tehtiin vaalilupauksia, niin tästä tuli annettu lisää lupauksia. Ja sitten meillä on Savion Jussi, morjes. Moro. Mikäs, sä oot puhujana täällä tänään ja millä mielellä liikenteessä? No kiitos. Nyt jo vähän niin kuin rennommalla mielellä, että mä tuossa oman puheenvuoron pidin tuossa noin puoli tuntia sitten lopettelin, että vähän rennommalla kuin aikaisemmin, mutta ei mitään. Oikein hyvä fiilis. Minkälaisia asioita sä nostit sieltä esiin? No vähän tämän oman tehtävän puitteissa, eli se ikään kuin se numeromurskaus, eli mikä se mun tilintarkastuksen rooli on, mutta ehkä sen pohjalta, mitä mä näen paljon yrityksiä, niin kuin nykypäivänä varsinkin, että minkälaisia haasteita eri firmat kohtaa, varsinkin tänä päivänä, niin se kokemus, mikä mulla on asiakasyrityksistä, niin tuonut vähän sitä myöskin, että mitä kaikkea ne firmat on tehnyt, että näihin kaikkiin ongelmiin ja haasteisiin vastataan, ja se, että me saadaan yritystoimintaa pidettyä yllä niin kuin tulevaisuudessakin. Niin tässä ehkä kiteytetysti. Mitäs sitten Hannu, Petrihän on, täytyy ehkä katsojille sen verran avata, että Petrillähän on semmoinen rooli ollut tämän bisnesfestivaalin synnyssä, että Petrille silloin vähän esittelin niin kuin tätä ideaa ja konseptia ja silloin kaveri allekirjoitti, kyllä se vähän mietti, että mitähän Koskiselle käy ja ihan hyvin on mennyt ja kyllä niin kuin, mitäs teillä Petrin kanssa sitten, mitäs tuo syksy tullessaan? No syksy tuo tullessaan. Tässä on tullut vähän linkkarissakin jo avattua julkiseksi tätä, että ollaan rakentamassa kuuminta startuppia tuossa. Ja tulee tosi kovaa juttu, ei julkaista vielä sen enempää, mutta avattiin tuossa jo julkisesti, että se on suunnittelupöydällä ja pitchdeck on valmistumassa ja Slashissa on julkaisu. Ja tullaan tähän nimenomaan myynnin ja ostamisen markkinaan tekemään jotain täysin mullistavaa. Hyvältä kuulostaa. Kiitos herrat haastattelusta ja Jussille erityiskiitos, kun pääsit puhumaan. Ja hyvää tapahtumapäivää molemmille. Me lähdetään hakemaan seuraavia uhreja. Kiitos. Joo, käydään sitten katsomassa. Saataisiko me täältä itse asiassa, täällähän on Kalle ei se ei vielä tiedäkään, että me tullaan täältä takaa. Ja Ollaan me livessä. Että voidaan, ehkä jotain voidaan muokata, mutta mennään Hei, Kalle Uratalolta. Kyllä. Ja mä oon sut tuntenut jonkun aikaa, kovan luokan yrittäjä ensinnäkin. Kiitos. Mikäs Uratalo on ja mitä Uratalo tekee? Me olemme hyvin semmoinen perinteinen henkilöstöalan palvelutalo ja me tehdään koko kattaus, eli suora haku, suora rekry, henkilöstövuokraus ja sitten erilaiset henkilöstöön liittyvät koulutukset sekä esihenkilöiden koulutukset. Mutta kyllä. Miten sä näet ton teidän toimialan tällä hetkellä? Eli kyllähän on myllerrystä, yrityksessä myllertää, sitten mietitään tässä joku heittelee jotain taantumakortteja ja muita, niin miten se teillä näkyy? Miten sä näet tämän tilanteen? No mä heittäisin jopa vähän kovempaa sanaa kuin taantuma, mikä mua vähän ärsyttää, että me pehmennetään sitä, se on vallallaan. Ja sitä me ollaan nyt odotettu jo se 10 vuotta ja nyt se taitaa tulla tai tulee. Mutta vastaus siihen alan kysymykseen, niin mä jopa uskon, että edelleen henkilöstöpalveluala on kasvava. Kaikki alat eivät vajoo, toiset kasvaa edelleen ja sitten nämä mallit saattaa muuttua, ulkoistettu HR, ulkoistuspalvelut. Et jo nyt tässä lyhyellä 2-3 vuoden periodilla niin tilanne on muuttunut semmoiseksi, että 2-3 vuotta sitten saatiin toimeksiantoja. Kyllä, kun otettiin puhelin käteen tai tavattiin ihmisiä ja sanoi, että hommaa mulle se ja hommaa mulle tämä, että meillä on tämmöinen osaamisvaje.
Ja nyt se on kääntynyt niin päin. Silloin ei siis ollut ihmisiä, joita oltaisiin saatu. Jouduttiin tekemään tosi paljon töitä, että löydettiin henkilöitä. Mutta nyt se on toisinpäin. Eli ihmisiä on paljon vapaana ja valmius vaihtaa paikkaa. Mutta sitten taas ehkä tuo rekrytointipuoli yrityksillä on vähän hankalampi tällä hetkellä, että on valmiuksia ottaa sisään. Mitä No tietysti nyt pitää muistaa, että me ollaan aika, itsellä on se reilu 20 vuotta yrittäjyyttä, niin kuin totesi, ja tämän yhtiön parissa on työskennellyt kohta 3 vuotta. Mitä me haluttaisiin tehdä toisin, niin okei, me ollaan tulorahoituksella kasvettu. Tietysti olisi se, että olisi kiva, kun olisi liitua, millä piirtää aina, mutta sitten toisaalta taas aika hyvällä pohjalla mennään, ja nyt on 2 kuukautta ollut Turussa ensimmäinen ihminen, ja Tampereella meillä on 6 töitä, jotka niin kuin työskentelee meillä. Ja kyllä mä jaksan uskoa siihen, että ne, jotka uskaltavat myydä ja markkinoida tässä tilanteessa, niin tulee pärjää. Et se on ne. Jos mennään bunkkeriin ja vetäydytään siihen siili- tai pussipuolustukseen, niin tie on pitkä. Eli täytyy uskaltaa toimia. No joo, kyllä. Näin se on. Kyllä mä näkisin, että järkeviä riskejä siis. Jos se tuntuu, että se oma ala on ihan jumissa, niin eihän siinä silloin sit pitää miettiä, että onko joku niinku pivotin paikka tai jotain muuta. Nämä on näitä. Kiitos Kalle haastattelusta. Me lähdetään tästä jatkaan eteenpäin ja etsitään seuraavia haastateltavia. Kiitos teille ja kiitos tapahtumasta. Kiitos, jatketaan. Kiitos Kalle. No niin, täällähän meillä sitten kuvaajalla vähän selkä kramppaa. Katsotaan, mitä alkaa tapahtua. Äsken pidettiin tuossa vähän leppiä. Is it okay? Yes. Ja täältähän meiltä löytyy meitä herrasmiehiä. Silloin. Sitten on Matti Valta sitten myöskin. Ja Liikalla on meillä totta kai kumppanina. Mitä on päässyt tapaa uusia ihmisiä? Kyllähän tässä on päässyt ihan mukavasti näkemään jo uusia ihmisiä. Ja tämä on tosi kiva silleen, että ihan randomitkin tulee sillä tavalla, kun olisi nähty 10 kertaa aiemmin ja pääsee juttelemaan ja sitten tajuukin, että eihän mä tuota kaveria tunne ollenkaan. Mutta toisaalta se on tämän mestan suola mun mielestä ja oli jo silloin Helsingissä. Ihan sairaan makea meininki kyllä. Vielä kun kerkeisi katselemaan vähän noita puheita, että edellisen kerrankin ne oli ihan huikeita. Mitäs sitten Trulin kaveri täällä, niin miten on päivä kelkkonut eteenpäin? Hyviä kohtaamisia ollut tähän mennessä ja sitten tuolla tulikin yksi, en nimeä, yksi asiakas, mitä me ollaan tavattu pari päivää sitten, niin pääsi niin kuin jatkamaan keskustelua sitten luontaisesti. Niin. Ja mä olin siellä Helsingin tapahtumassa silloin, niin näyttää, että Turku tekee vähän asioita suuremmin, niin kiva nähdä tämäkin. Että. Joo, mä oon tässä itse asiassa näiden haastateltavien kanssa niin paljon vähän itsekin tässä puhunut tästä tapahtumasta ja sen niin kuin järjestämisestä, niin kyllä tämä oli mun mielestä hieno päätös, että uskallettiin siirtyä tähän isompaan. Eli tässä oli alun perin sellainen setuppi, että piti olla tuossa seinän toisella puolella. Tavallaan niin kuin, ja sitten toi teatro siellä käytössä. Että se oli niin kuin paljon tavallaan sellainen L-muotoinen se setuppi. Ja ei ollenkaan iso salia, mikä tuossa. Niin mä oon kyllä itse kans on tosi tyytyväinen. Niin kuin huomaatte, niin ihmisiä on joka puolella. Ja ruokailu kun meni smoothisti, niin aamulla ressas kyllä ihan helvettiin. Alkaa jo vähän ole sellainen. Nyt tätä katsoa tätä isompaa tilaa, tähän on mukava, kun täällä huomaa, että täällä on eriytynyt keskusteluita, että saa sitten sitä yksityisyyttä, mikä minusta on tärkeä, koska jos sattuu tulemaan hyvä kohtaaminen, että saa sitten vähän vietyä sen niin kuin nopeasti eteenpäin, ainakin niin kuin myyjänä miettii sitä aina, että saa sitten sen tarvittaa sen yksityisyyden. Koska esimerkiksi Tampereen tapahtumassahan se oli niin kuin tosi intensiivinen maaliskuussa, se oli niin kuin vähän sellainen ovaalin muotoinen ja se puheekin suunnilleen tapahtui samassa tilassa. Niin palaute oli vähän se, että oli hälyä ja sitten kun sä halusit puhua jonkun kanssa, niin joku soittaa diskoa vieressä. Niin kyllä se oli vähän sitten, niin kuin jäi meillä parantamisen varaan, niin nyt ollaan hyvin onnistuttu kyllä tässä. Mitäs Matti ja Pova, ollaan tässä paljon vaihdeltu ja sparrailtu ajatukseen, että halusitte vähän muuttaa lakialaa, niin millä keihänkärillä lähdetään taklaan niitä asioita? Kyllähän se on totta kai digitaalisuus, että ja skaalautuvat tuotteet, paketoidut tuotteet ennen kaikkea silleen, että se on oikeasti asiakkaalle aina ennakoitavaa ja helppoa ennen kaikkea ostaa.
monet ei ole välttämättä koskaan käyttänyt juristia ja sinänsä ymmärrän sen, jokainenhan tarvitsee tilitoimisto, mutta kukaan ei saatu tarvii juristia. Mutta toisaalta me ollaan myös tilitoimistojen kumppaneita just sen takia, että siellä on ne asiakkaat, jotka kyselee kirjanpitäjältä niitä juristin kysymyksiä ja pystyy auttamaan sitä yleensä molempia, mikä on aika kiva. Ja oikeasti niin kuin meidän sloganikin menee, että ei tehdä oikeasti juridiikassa liian vaikeaa, että me ei olla niitä bisneksen tappajia, vaan nimenomaan mahdollistajia. Ei niin kuin bisnestä pidä tehdä juridiikan ehdolla, vaan just niin kuin toisinpäin, että ei siinä ole mitään järkeä, että katsotaan, että mitä laki sanoo ja katsellaan, voiko niin tehdä, vaan että pistetään se soljumaan se bisnes eka ja katsellaan sitten se laki niin kuin perässä siinä. Ja on tuossa mulla ehkä semmoinenkin näkökulma itsellä, että nyt kun tässä niin kuin väläytellään vähän tätä talouden tilanteita ja maailman myllerryksiä ja muuta, niin kyllä tässä yritykset aika herkästi saattaa lähteä tekemään asioita hätiköiden tai sillain, että ei mietitä nimenomaan juridisia asioita, vaan ajatellaan, että nyt vaan painetaan menemään. Ja, niin kyllä mä näen aika tärkeänä myöskin niin kuin juristipalvelut ja lakialan ylipäätään tässä tämän maailman myllerryksen keskellä, että siellä hoidetaan se peruskivi siihen kuntoon, ennen kuin lähdetään tekemään liiketoimintaa. Just näin. Ja siis yksi, mikä on tällä hetkellä niin kuin totta kai valitettavaa, on se, että monet firmat on joutunut esimerkiksi irtisanomaan, lomauttamaan jengiä tälleen, ja se vasta, jos joku onkin niin kuin riskialtista. Että totta kai ymmärrän sen, että joskus on pakko irtisanoa, joskus on pakko lomauttaa, järjestää niin kuin omaa sukua YTT, eli muutosneuvottelut. Mutta sielläkin ne vaaranpaikat on jättimäisiä, että vaikka yritetään säästää sillä rahaa, että lomautellaan, mutta sitten jos sen tekeekin väärin, niin se backfireaa ja siellä, niin kuin niitäkin on jouduttu paljon ratkomaan justiinsa. Et sen takia niin kuin se etukäteinen konsultaatio on yleensä huomattavasti halvempaa ja helpompaa kuin sitten se, että ratkotaan oikeasti niitä ongelmia. Että, niin kuin, aina kannattaa ottaa etukäteen, se vakuutuksetkin otetaan etukäteen. Ja minkä takia lakipalveluita ei oteta etukäteen. Et nämä suurin osa soppareistahan on vakuutuksia. Sitten ehkä Trulista, Truli-asioista, niin teillä on Lukkaisen Marin tunnen kanssa ja Mari on kanssa pioneeri siinä asiassa, mitä te teette. Mari on ehkä joskus, mä en tiedä onko enää niin profiloitunut sinne kasvuhakkerointiin ja hänellä on niin todella kovat näytöt sieltä. Niin mitä Trulilla sitten syksy tuo tullessaan, niin mitä te lähdette tavoittelemaan ja näin. Joo. Ja ikäänkin tuo kasvuhakkerointi on musta se on hyvä termi. Ja tietyllä me on lähdetty sitäkin tarinaa kehittää oikeasti siihen, mitä me oikeasti tehdään. Eli jos mennään startup-maailman ulkopuolelle, missä me tosi hyvin tunnetaankin, kiitos Marin ja Arni ja meidän tiimin tekemisen, niin mutta kun mennään sitten niin kuin startup-maailmasta vähän korporaatioasiakkaisiin ja bisneksiin, mitkä on ollut pystyssä vähän pidempään, niin mitä me niin kuin oikeasti tehdään on niin kuin se inbound-markkinoinnin. Me ollaan niin kuin parhaita siinä inbound-markkinoinnissa. Ja tehdään paljon töitä sitten myyntijohdon kanssa, eli tuodaan sinne, tai ikään luodaan sitä mainontaa siellä, tuodaan sitten sitä mainonnan kautta niitä liidimagneettia hyvien sisältöjen pariin, ne voivat olla laskureita tai oppaita, ja sitten autetaan niitä firmoja lämmittelemään niitä liidejä, ja sitä kautta autetaan sitä myyjää, että sille tulisi sitten mahdollisimman hyvä myyntikeisi suoraan, jos olisi mahdollisimman monta niin kuin sitä tietoa sitä asiakkaasta, että pääsee suoraan klousaamaan sitä ratkaisua sille, niin se on ehkä tuossa, mikä on muuttunut, että me on sitä paljon sitä tarinaa harjoittu, että ihan samoja juttuja tehdään, mutta että meitä ymmärretään sitten myös, että se, ja se keinovalikauma on tosi laaja, että yleensä tarjotaan yhtä kahta asiaa, mitä aina kerralla kannattaa tehdä, että saadaan tuloksia. Kiitos kundit tuota haastattelusta, ja oliko se Timo Jutila, joka sanoi joskus, että mennään eteenpäin? Niin me mennään eteenpäin. Kiitos. Otetaanko tästä yksi haastattelu? One more. Yes, perfect. Let's go. Otetaan haastattelu. Tämä oli ihan ok. Vai haluatko, onko se ok? On. Yes. Mä voin ottaa se just. Joo. Ei juo poika. Joo. Second. Me oltiin vähän niin kuin pistetty pillit pussiin, mutta satuit niin herkullisesti tulee tästä oikee lautaselle. Joo, ei näe firma kyllä kunnolla, mutta joo. Yes. No niin, ja täällä mennään vielä festarihaastattelujen parissa.
Kuka sä oot? No mä oon Veitomäen Lauri. Mistä firmasta? Mä oon Comatechista, suunnittelutoimistosta. Comatechiin mulla on semmoinen suhde, että mä itse asiassa se oli silloin Pirkanmaan yrittäjien aikaa, olin siellä duunissa ja taas sitten sen aikainen toi talouspäällikkö Pia, niin hänen miehensä tämä Aulis. Niin Aulis, mä en tiedä, eikö se ole ihan perustajääjä? Kyllä. El Hefe. Kyllä, kyllä. Ja Aulis sanoi tekevä tyyppi. Ja mitäs sitten, sä siirryit Comatechille tuossa joitakin aikoja sitten, jos oot sinä kerennyt oleen, niin miltäs maailma näyttää? Maailma näyttää aika hyvältä. On ollut paljon uutta opittavaa ja mielenkiintoista tekemistä. Että tykkään kyllä puuhailla siellä. Mitäs Comatech tekee niin kuin sitten? No, tämä meidän Comatech Mobility-yhtiö, missä mä nimenomaan oon, niin me fokusoidutaan suunnittelemaan liikkuvia työkoneita. Ja meidän asiakkaille sitten ollaan suunnitteluapuna ja tukena. Oli se minkälaista suunnittelua tahansa, että löytyy kaikenlaista osaamista, että pystytään kokonainen ajoneuvo vaikka suunnittelemaan tarvittaessa. Okei, kuulostaa tällaiselle tapahtumajärjestäjälle, niin en ymmärtänyt mitään. mutta ei mun varmaan pidäkään. No ei välttämättä sitten tarvii. Kyllä. Mutta joo, ne laitteet on sulle kumminkin tuttuja, että on traktoreita tai kaivoslaitteita tai näitä, niin semmosia esimerkiksi voitaisiin olla. Eli nimenomaan loppukäyttäjä. Mä oon se sitten. Niin, sä voisit olla. Kyllä, se. Just näin. Hei, mitäs tapahtumapäivä, mitäs ohjelmassa, vähän virvoketta ja sitten kuuntelee varmaan jotain settävää. Haluatteko te käydä vielä vähän verkostoitua täällä? Mitä suunnitelmia? Se on just näin, että verkostoitumista ja sitten vaikuttaisi olevan aika hyviä myynnin ja johtamisen puheenvuoroja tässä, että niitä mielenkiinnolla odotan vielä, mitä on tulossa tuossa. Ja aamusta lähtien ollaan täällä oltu ja on ollut kyllä hyviä settejä, etenkin Hot Solo sai innon päälle kyllä tätä päivää kohtaa etenkin, että tosi hyviä tarinoita. Ihan loistavaa. Ei mitään, tsemppii päivään. Me nähdään tuossa varmasti myöhemmin vielä, niin me lähdetään nyt itse asiassa kuvaajan kanssa pienelle breikille. Tuossa meinaan toi selälle aika raskasta mennä tuon jutun kanssa. Ja mulla menee ihan helvetisti tätä aikaa, kun mä innostun puhun kaikkien kanssa. Jes, hyvä, palataan. Kiitos. Kiitos. Jes. Kiitos. Hei, iso kiitos sinne Markukselle. Voi että, kuinka suvereenia, kuulkaa, haastattelutekniikkaa siellä vaan livenä. Livenä haastateltiin kumppanit tosta noin pois jaloista. Ja täällä meikäläinenkin on saanut lounaat syötyä ja kahvit juotua. Ja toivottavasti siellä konttoreilla ja etäoffiseilla on kanssa kaikki hienosti. Jos on iltapäivä kahvit tai teet juomatta, niin muista käydä täydentämässä niitä kofeiinivarastoja kanssa jossain vaiheessa. No jos niille nyt on tarve. Muistutan vielä, täältä välitetään tietysti tunnelmia suorana striiminä täältä Turun Logomolta Business Festival-tapahtumasta. Ja muistahan pistää sitten ne seuraavat liput tilaukseen nyt, kun kerran et oo täällä paikan päällä, että varmasti sitten ensi kerralla, ensi vuoden puolella pääset tänne meidän kanssa ja ehkä pääset tänne mun kanssa striimiin tai jonkun kanssa striimiin. Mutta nyt meillä tapahtumaohjelma jatkuu. Mulla on täällä mielenkiintoinen vieras. Hän on ollut puhumassa tänään täällä paikan päällä. Hän on kukas muukaan kuin itse Timo Avdo. Moi, tervetuloa. Moikka, kiitos. Mitä kuuluu? Hyvä fiilis. On ollut makea päivä tänään ja mun puheenvuoro on jo takana. Ja sain niinku hyvää palautetta. Niin se tuntui hyvältä, kun ihmiset kohtaa ja lähestyy ja kertoo, että hei, kiitos. Se jotenkin lämmittää mieltä. Sano muuta. Kiitetäänkö me tarpeeksi? Ja kyllä mun mielestä pitäisi enemmän pyrkiä kiittämään. Että vastaus siis ei. Ei mun mielestä. Eiks niin? Hmm. Ja kun se kuitenkin kaikki tietää, kuinka hyvältä se tuntuu, kun kiitetään. Kyllä, ja kuinka kyllä. Hyvältä se itsestä tuntuu, kun kiittää. Hmm, kyllä. Eiks vaan? Joo. Timo, viimeksi kun me soiteltiin, niin sä olit vielä palkkatöissä sun edellisellä työnantajalla. Kyllä. Nyt sä et ole enää. Sä oot tehnyt pienen loikan. Mitä tässä on tapahtunut? Tälleen tiivistettynä lauseeseen, niin 3 viikkoa sitten päätin irtisanoutua hyväpalkkaisesta johtajan positiosta ja hypätä niin sanotusti tyhjän päälle oma itseni, oma jaksaminen ja omat unelmat edellä. Aikamoinen hyppy. Päätit siis todella lähteä jonkun unelmaduunista. Miten sä uskalsit tehdä sen? No, toi on kyllä hyvä kysymys. Niin en mä tiedä.
Jotkut sanoo, että se vaatii paljon rohkeutta, että pääsee tekemään tuommoisen hypyn, mutta koetko sä, että sä oot ollut rohkea, kun sä oot tehnyt tämän? No kyllä mä oikeastaan koen, koska puoli vuotta sitten mä tein persoonallisuustestit, tosi laajan sellaisen, ja mun kehityskohta numero 1 oli rohkeus. Se oli ensimmäistä kertaa, kun mä niinku huomasin, tai mä sain niinku paperin alle, ja mä niinku jouduin käsittelemään sen, että niin totta muuta, että vaikka ihmisillä on se käsitys tai kuva musta, niin mä itse asiassa kärsin kaikkein eniten rohkeuden puutteesta. Niin sitten jälkeen, kun mä istahin alas ja reflektoin ja pohdin ja mietin ja haluan kuitenkin elää niin kuin opetan, niin lopputuloksena oli se, että... Niin. Lopputuloksena oli nyt sitten tämä. Mutta tai en tiedä, onko tämä nyt lopputulos. Tämä on sitten taas yksi vaihe. Tämä on osa. Niin. Tämä on osa sitä. Joo. Mitä nyt tapahtuu Timo Avdon elämässä? No nyt tapahtuu siis, nyt niin kuin mietitään. Pohditaan, otetaan aikaa, istutaan alas, rauhoitutaan. Mä oon kuitenkin tehnyt, mä oon 20-vuotiaasta lähtien, mä oon 31, 11 vuotta ollut niin kuin tosi syvällä työelämässä. Mä oon ollut siitä lähtien aina vaan esihenkilö johtotehtävissä. Ja mä oon oppinut varmasti paljon, mutta mulla ei ollut koskaan aikaa niin kuin pysähtyä ja miettiä, että mitäs kaikki on tullut tehtyä, mitä on tullut opittua ja niin kuin, että mihin tän voisi niin kuin seuraavaksi niin kuin siirtää. Niin mä niin kuin mietin sitä, mä en sitä tiedä. Mä haluan nyt ottaa aikaa sille ikään kuin elämän seuraavalle luvulle. En ihana halua tehdä kiireessä asioita. Ihana kuulla, joo. Kun musta tuntuu, että aika monet meistä on siinä oravan pyörässä, että pahtaa menemään ja on tavoitteet on korkealla ja sitä kohti, ja sitten unohdetaan jotenkin katsoja ja peilata tuonne taaksepäin ja miettiä, että mitä onkaan tullut tehtyä ja mitä mä oikeasti haluan siellä tulevaisuudessa tehdä, että onko se suunta oikea. Tuntuuko nyt, että suunta on oikea? Tuntuu. Sen jälkeen, kun tuo päätös on niin kuin tehty, niin musta tuntuu, että uusi maailma aukeaa. Se on niin kuin mahdollistunut mulle paljon sellaisia asioita, eli siis kokemuksia. Eli siis ihmisiä, eli siis kohtaamisia, mitä mä en ole aikaisemmin niin kuin voinutkaan saada, kun mä oon niin kuin sidottu johonkin tiettyyn ympäristöön tai tietyn kuplaan alle. Niin tää on niin kuin tosi vapauttavaa. Mä olin just kysymässä sulta, että eikö se ole vapauttava tunne, sit kun ei tarvii enää rajoittaa itseään millään tavalla. Että sä voit vaan, kun sä loikkaat niistä jostain freimeistä ulos ja sit sä saatkin puhita kukkaan ja olla just se tyyppi, joka sä haluat olla, niin... Mitä nyt sitten? Sä oot hyvin inspiroiva tyyppi ja musta se on tosi rohkeita ja makeita, miten sä jaat tätä sun keskeneräistä matkaa, että sä oot oikeasti tehnyt ison loikan ja sä reaaliajassa jaat sitä, mitä kaikkea sä koet ja mitä sä tunnet. Mitä sä haluat välittää ihmisille tuolla screenien toisella puolella? No, kyllä mä haluaisin niin kuin välittää sellaista tietynlaista niin kuin rohkeutta ja uskallusta kohdata itsensä. Kohdata niin kuin itsensä haavoittuvana, epätäydellisenä ja niin kuin keskeneräisenä. Että ottaisi sitä aikaa itselle pysähtyä ja miettiä. Kävisi sen keskustelun niin kuin itsensä kanssa. Fiksuja sanoja. No. Ai että. Sä voisit puhua tässä mun kanssa koko päivän. Voisit puhua, jos mä pitäisin sut tai pidättelisin sinua tässä koko päivän, mutta mä tiedän, että sä haluat mennä tuonne kuuntelemaan vielä puheenvuoroja. Mitä sä oot menossa kuuntelemaan? Tinu seuraavaksi. No niin, sitten kuule, tehdään silleen, että kiitän sinua, me kuuntelee Tinua, koska hänen puheenvuoronsa on alkamassa ihan kohta. Ja lähdetään me kuuntelemaan, että mitä se Karita on löytänyt seuraavaksi tuolta meidän messualueelta. Kiitos. Ja hei, mahtavaa. Katsotaan, ketä nyt löytyy täältä festarihumusta. Ketäs meillä on täällä? Honkosen Kalle Tampereelta ja Uratalo. All right, hienoa. Millaiset fiilikset sulla on tähän meidän festariaamuun? No hyvät vastaanotto on ollut mukava. Ehkä isot odotukset ja toi kattaus, mitä on puhujia, niin se vaikuttaa hyvältä. Et hyvät odotukset, isot. Mahtavaa. Vähän tuosta tulikin jo, mutta mitä sä odotat ehkä eniten tältä päivältä? Henkilökohtaisesti itse odotan jonkinlaisia aha-elämyksiä puhujien kautta. Ja sitten tietysti ihmisten kohtaamisia sitä kautta ehkä mahdollisesti... Uusia kumppaneita, mutta ainakin keskusteluja ja tämmöistä jatkuvaa oppimista ehkä voisi sanoa. Aivan mahtavaa. Mitäs me vielä voitaisiin ihmetellä? Kysy, että mitä Uratalo tekee? Mitä Uratalo tekee? No me tehdään henkilöstöalan palveluita ja me ollaan juuri avattu Turkuun. Meillä on täällä ensimmäinen ihminen töissä, me ollaan tamperelainen yhtiö. Mutta tämän ajankohta oli meille loistava ja tämä sitten taas yhdisteltynä tähän, niin tapahtuma palvelee meitä varmasti vallan hyvin. Mahtavaa. Se on aina mahtavaa, kun Tampereelta tullaan Turkuun.
5.50 lähti juna, ettei se nyt niin mahtavaa ollut tulla Turkuun, mutta täällä ollaan nyt ja katsotaan mitä päivä tuo. No, ei mitään, hauskaa festaripäivän jatkoa ja lähdetään jatkaa tuonne tunnelmaan. Kiitos. Kiitos. Karitalle kiitokset sinne ja täällä striimissä haastattelut jatkuu. Nyt mulla on haastattelussa Oskari Häkkinen Spatineo Oy:ltä, eiks vaan? Sä oot, Oskari, ollut puhumassa tänään tuolla lauteilla. Mistä sä kävit puhumassa? Joo, mä kävin puhumassa oman matkani johtajaksi ja minkä näköisiä ylämäkiä ja alamäkiä siihen matkaan on sattunut. Joo, mä en ollut kuuntelemassa sun puheenvuoroa, mutta me vaihdettiin muutamat sanat tuossa off mic ennen kuin aloitettiin haastattelua ja kerroit, että sun tarina oli vähän tämmöinen romahduksen kautta sitten menestykseen, eikä sekään niin kauhean lineaarinen ollut. Onko se niin, että onko sun matka ikään kuin vaatinut ne romahdukset, että sä oot päässyt eteenpäin ja oppinut niistä jotain vai mistä kaikki oikein lähti? Joo, kyllä mä näen, että mä olin ihan asiantuntija työssä ja kärsin sitten työuupumuksesta ja keskivaikeasta masennuksesta. Ja tavallaan sitten, jotta mä pääsin sieltä ylös, niin mun piti opetella itseni johtamisen taitoja aika paljonkin. Ja kun rupeaa tekemään oikeita asioita, niin sitten yleensä hyvää seuraa ja sitten tavallaan se niin kun polku myös työelämässä sitten vei niin kun johtamiseen ja rupesinkin siitä nauttimaan, koska oli aika paljon työkaluja, koska oli itsensä kanssa käynyt tätä matkaa jo niin paljon. Tuosta itsensä johtamisen teemasta puhutaan myös täällä bisnesfestivaalin ympäristössä aika paljon osattuneesta syystä. Ja se on varmaan semmoinen matka, missä ei tulla koskaan valmiiksi. Mutta mitä jos siellä screenien toisella puolellakin on niitä tyyppejä, jotka nyt esimerkiksi kärsii sellaisesta romahduksesta, missä sä olit, että siellä keskivaikeassa masennuksessa ja uupumuksessa tai burnoutissa, niin mitkä niitä keinoja on, miten sieltä pääsee ylös ja eteenpäin? No, mulle oli tosi tärkeää, että mä aloin liikkumaan. Sehän ei paranna mitään sairautta, mutta se antaa sulle vähän voimavaroja enemmän, jolloin sä pystyt sitten alkaa elää sitä arkea ja lisäämään hyviä juttuja pikkuhiljaa. Ehkä se onkin se juttu, että lisätään hyviä juttuja koko ajan. Nuku vähän paremmin, liiku vähän enemmän, syö vähän terveellisemmin, niin se onkin aika moninkertainen vaikutus, kun ne kaikki summaa. Se on muuten ihan totta ja ihanaa, että sä käänsit sen näin päin, kun musta tuntuu, että paljon on tuolla hyvinvointiskenessä on sellaista, että pois jostain, että vähennetään jotain ruokavaliosta ja vähennetään ylipäätään pois jostain ja kieltolistoja, niin kiva, että sä oot kääntänyt sen noin päin, että sinne ollaankin tuotu aika paljon lisää asioita. Onko sä itse oivaltanut näin ison asian vai onko sulla ollut siellä apuvoimia taustalla? No kyllä se varmaan on itse tullut ainakin tämä niin kuin liikunta ja sitten olen käynyt niin kuin terapiaa, kuuluu tähän taudinkuvaan, että niin se keskustelu muiden kanssa, sen ammattilaisen, mutta myös ystävien, kollegojen kanssa, niin kyllähän se avaa näkemyksiä. Avaa. No nyt sä oot toimitusjohtaja Spatineolla tai Spatineossa, kumpi se on, kummin me sanotaan, Spatineolla, Spatineossa. Spatineolla varmaan on. No niin hyvä. Sanotaan Spatine. En ole äidinkielen opettaja. mä mietin täällä aamulla, että ollaanko me Logomolla vai ollaanko me Logomossa, että siitäkin ollaan montaa eri mieltä. No toimitusjohtajana täällä, näetkö sä, että sä oot tarvinnut nämä romahdukset, että sä oot päässyt siihen pisteeseen, missä sä oot nyt? No, kyllä varmasti, niin kuin sanoin, ei musta välttämättä olisi koskaan tullut johtajaa, jos en mä olisi alkanut itseäni johtamaan. Ja en mä koskaan ajatellutkaan, että musta tulisi johtaja. Mä ajattelin, että musta tulee joku huippuasiantuntija ja olin matkalla sinne. Mutta sitten koinkin, että ihmisten auttaminen ja semmoinen johtaminen on ehkä enemmän luonnollisia asioita mulle. Ja mä saan niistä enemmän nautintoa kuin siitä, että mä pärjään itse tosi hyvin jossain asiantuntijatehtävässä. Oskari Häkkinen, minkälainen on hyvä johtaja? No hän tuntee, ensinnäkin hän tuntee alaisensa ja sitä ei voi tehdä millään muulla kuin juttelemalla heidän kanssa. Luo hyvän turvallisen ilmapiirin, missä jokainen voi epäonnistua, koska niistä voidaan stoppia ja mennä eteenpäin. Niinpä. Mikä se ensimmäinen tai seuraava askel siihen parempaan johtajuuteen on? No, tärkeintä on puhua ja kuunnella niiden tiimiläisten kanssa. Mm. Et varsinkin se kuuntelun taito ja että osaa kysyä niitä kysymyksiä, että miten sulla menee, niitä ihan jokaiselta ihmiseltä.
Niinpä, ja miten se onkin niin vaikeaa? Sehän kuulostaa tässä niin helpolta ja yksinkertaiselta, että miten se onkin niin vaikeaa? Kyllä, joo, ja on ollut myös jaksamisessa kanssa ongelmia, myös niin kuin toimitusjohtajana sitten niin kuin on ymmärtänyt myös vähän lisää asioita tässä matkalla, niistä puhuin kans vähän tuolla, mutta jotenkin itsellä oli aika herätys, josta olin tosi ylpeä, mutta myös herätys oli se, että muutama mun alainen kysyi multa, että miten mä voin, että sä vaikutat vähän erilaiselta. Niin se oli sellainen hälytys, että okei, tähän tarvitaan aika paljon ensinnäkin, että ne sanoo noin, mutta myös, että hitsi, että miten turvallisen ilmapiirin mä oon luonut, että ne johtajalle sanoo tai kysyy tällaisen kysymyksen. Sano niin muuta. Siitä ehkä täytyy vähän olla ylpeä. No siitä täytyy olla ylpeä ja niin kuin iso kiitos ja hatunnosto sinne alaisille todella, että pysähtyvät hetkeen ja ilmaisevat sen huoleensa. Että toi on kyllä sellainen asia, mitä me tässä maailmassa todella paljon tässä tämmöisessä viime polarisoituneessa kulttuurissa tarvitaan. Semmoista yhteenpuhaltamista hiiltä ja toisten kuuntelemista, niin kuin sanoit. No mitäs nyt sitten? Me ollaan tänään täällä perjantaina businessfestivaaleilla Turun Logomolla. Nyt ollaan livessä. Kyllä. Ja miten sulla päivä jatkuu tästä eteenpäin? No nyt sitten vetään vähän energioita alas, hypätään tuosta auton rattiin, haetaan poika koulusta ja viedään se koulun diskoon ja sitten vietetään lasten kanssa rauhallinen viikonloppu ja koitetaan unohtaa tämä hälinä ja nämä kirkkaat valot viikonlopun ajaksi. Ja sitten vähän liikuntaa ja niitä muita asioita, jotka tuo niitä voimavaroja elämään. Oskari Häkkinen, oikein paljon kiitoksia haastattelusta ja ihan mahtavaa, että pääsit meidän kanssa tänne liveen nyt jatkamaan päivää hakemaan sieltä poikaa kohti mikä se oli? Koulun disko. Mä et sä itse jytää sinne kanssa. En mä varmaan, oottelen ehkä jossain. Niin jotkut sanoivat, että minkään pois sieltä. TikTokissa pyörii semmoinen tanssivideo, missä siellä vanhemmat on menossa jortsailemaan lastensa kanssa. En tiedä, jos niillä on se ysäridisko, niin ehkä mun on pakko mennä. Niin no nimenomaan juuri tämä tiedät, siis video, mistä puhut. Hyvä, suuri kiitos. Oskari Häkkinen, siirrytään taas kurkkimaan, että kenet Karita on tällä hetkellä löytänyt haastatteluun? Hei, katsokaa, ketä nyt löytyi täältä festarihumusta. Ketäs meillä on? Jarkko Kurvinen ja vuoden kumouksellisimman kasvutapahtuman järjestäjä Suomen keskipisteestä Hämeenlinnasta. Mitä tarkoittaa vuoden, mikä se oli? Kumouksellisin tapahtuma, mitä se tarkoittaa? No käytännössä katsoen Suomesta on mun mielestä puuttunut niin kuin aidosti kasvuyrityksiin perustuva tapahtuma. Ja täällä tehdään maailmanluokan tapahtumia, kuten Nordic Business Forum ja The Shiftia ja Tampere, Turku, Helsinki, Pori, Seinäjoki Business Festivaaleja. Mutta aidosti sellainen, mikä on keskittynyt PK-yritysten kasvuun, niin semmoinen on puuttunut. Ja mulla oli unelma täyttää sali Suomen keskipisteessä Hämeenlinnassa 700 kasvunälkäisellä yrittäjällä. Me järjestettiin tämä Growth Loop ensimmäistä kertaa tänä vuonna kesäkuussa. Me saatiin 500 kasvunälkäistä yrittäjää sinne ja nyt ensi vuonna 6.6. niin me houkutellaan sali täyteen. Ja semmoinen pieni hybris mulla on päällä, että siellä on elokuvasaleja, mihin mahtuisi vielä 400. Joten nyt kipin kapin, kun ostaa ennakkoon lippunsa, niin saattaa saada paikan. Mahtavaa. Tämä olikin ihan uutta. Siinä on tosiaan 6.6.2024. Sitten vielä palatakseen vähän tähän, missä me ollaan nytten, eli täällä Turun Logomossa businessfestareilla. Mitä sä odotat nyt täällä, nyt kun on tapahtumia? No, juttuhan on näin, että ne, jotka näkee tulevaisuuden, myös tekee sen. Ja mä ihailen suuresti Markuksen rohkeutta ottaa riski. Et se on eri asia tehdä omalla kotipaikkakunnalla jotain suurta, mutta se, että sä samaan aikaan niin kun liikutat ihmisiä muualla, hyökkäät Turkuun, hyökkäät Seinäjoelle, hyökkäät Poriin ja laitat ihmiset kokoontumaan yhteen ja juttelemaan keskenään. Tänä aikana koronan jälkeen me kaivataan kohtaamisia ehkä enemmän kuin koskaan aikaisemmin, niin tämä yltiömäinen rohkeus ja riskinotto siitä, että saadaan ihmiset kohtaamaan tämmöisissä tapahtumissa on todella arvokasta. Täällä on ihan loistavaa sisältöä, täällä on loistavia ihmisiä ja loistavaa verkostoa. Jos et sä oot täällä, niin sä oot tehnyt merkittävän virheen. Sen virheen voi varmasti korjata tulemalla sitten kiertuen seuraaviin tapahtumiin, niin eikä vaan? Jes, me lähdetään festarihumua tutkimaan lisää ja hauskaa päivän jatkoa tästä eteenpäin. Joo, näkemisiin. Kiitos.
Kiitos sinne jälleen Karitalle. Täällä ohjelma jatkuu haastatteluiden merkeissä. Onpas meillä tiivis aikataulu tässä tänään. Haastattelusta toiseen ja paikasta toiseen porhalletaan, mutta niin sen pitää mennäkin. Täällä monen vieraan kanssa ollaan juteltu, että nyt on vireystilat korkealla, kun on ihmisiä niin paljon, keneltä ammentaa oivalluksia ja on puhujia ja on kohtaamisia. Meidän seuraava kohtaaminen on täällä Livestreamissa paikan päällä. Hän on Jussi Savio Moore Idmanilta. Tervetuloa. Moi ja kiitos paljon. Sulla on ollut tänään pitkä päivä. Me nähtiin tuossa jo aamu 8:00, eiks ollut? Jotakuinkin, kyllä. Niin, sulla on tuossa puheenvuoro ollut kans päivän aikana tuolla Veritas Tagen puolella. Mitä muuta sä oot ehtinyt täällä festareilla? No kiitos kysymästä. Siis paljon juttelemaan ihmisten kanssa, katsoa muita puheenvuoroja, jotka on ollut tosi mielenkiintoisia totta kai. Ja itse minkä olen huomannut, että siellä on ollut aika paljon semmoisia aiheita, mitkä on vähän liipannut tuota omaakin aihetta, tiettyjä juttuja tuohon aiheeseen liittyen. Eli nimenomaan tähän kaikkeen niin kuin kasvuun ja kehittymiseen ja muuhun liittyen, niin on tosi kivaa. Millaisia oivalluksia siellä on tullut? No sanotaanko ehkä just tuohon omaan aiheeseen liittyen, että just tähän niin kuin menestymiseen ja vastaavaan, niin nimenomaan se, että ne, mitä muutkin on huomannut, niin ne toistuu niissä omissakin jutuissa aika paljon. Ja ne on lopulta aika yksinkertaisiltakin tuntuvia asioita, mutta ei aina niin helppoja toteuttaa. Ihan totta. Täällä sinusta kerrotaan, että olet auktorisoitu tilintarkastuksen ja sisäisen tarkastuksen ammattilainen talousraportoinnin moniottelija, joka tarkoittaa siis sitä, että sä oot aika monenlaisen yrityksen lukuja päässyt käsittelemään. Pitääkö paikkaansa? Se pitää paikkansa. Ja tosiaan niin kun se tilintarkastus on pääasiassa, mitä teen, mutta sanotaanko, mä oon semmoinen aika, ei nyt ehkä levoton sielu, mutta mua kiinnostaa ehkä tuossa yritystoiminnassa niin paljon eri asiat, että mä vähän niin kuin hairahdun tietyllä tavalla niin moniin juttuihin, siis ihan hyvällä tavalla kaikin puolin, mutta se on tosi kiinnostavaa, että pääsee näkemään noita asiakasyrityksiä niin monesta eri kulmasta. No niin, sano muuta. Ja nyt mua kiinnostaa ihan erityisesti se, että kun sä näet yrityksiä, jotka siellä lukupuolella pärjää erinomaisesti ja siellä on valtavat kasvupotentiaalit, niin onko se päässyt sitten vähän heidän kanssaan katsomaan ja sparrailemaan, että mitä siellä oikein tehdään oikein, että mikä se voittavan yrityksen ja voittavien tiimien se formula on. Onko se näin? No juurikin näin, ja ehkä niin kuin sanotaanko ehkä toi oma ammatti, mitä tilintarkastuksesta saatetaan heti ajatella, että se on niin sanotusti vaan siellä niin kuin numeroiden parissa, mutta toi oma työ on niin kuin tosi paljon myöskin nimenomaan sitä, että pääsen, ja onneksi mä pääsen niitä keskusteluja käymään, ja mä veikkaan, että jos mä en ole sitä saanut tehdä, niin en tiedä, olisinko mä edes tällä alalla enää niin kuin näinkään pitkään ollut. Ja sä oot siis täällä ollut puhumassa, ja puhut muutenkin tietysti voittavien tiimien ja voittavien yritysten tämmöisistä tunnusmerkeistä, mitä ne tunnusmerkit on? Älä nyt kaikkia kerro, mutta semmoiset niinku muutamat pienet mausteet tästä nyt meidän striimiläisille. No kaksi juttua, yllätys. Se, että pidetään niistä yrityksen ihmisistä hyvää huolta, kuinka ollakaan. Se on se kuitenkin se kaikki, että jos, niin kun, jos sitä ei ole, niin se on tosi hankalaa rakentaa oikein yhtään mitään. Ja toinen juttu on jotenkin semmoinen, sanotaanko semmoinen pulssilla oleminen tässä, mitä kaikessa niin kun tapahtuu. Niin se on jotenkin semmoinen aktiivinen ote, mitä noissa yrityksissä on. Niin se on jotenkin hieno huomata. Kaikkea ei tietenkään pystytä yksin, ja sitten joskus on hyvä käyttää eri kumppaneita ja muita apuna, mutta tämä on ehkä yksi semmoinen. No aika hyvät mausteet tuli sieltä saman tien Jussi Saviolta. Sä olit tuolla puhumassa näistä voittavista tiimeistä, mutta mua kiinnostaa myös toi sun, niin kun, voiko sanoa se toinen osaamisen puoli, joka kuuluu urheiluun. Sä oot ainakin entinen SM-tason, oliko se lentopalloilija? Kyllä. On. Kyllä. Mitäs nämä kaksi asiaa keskustelee keskenään? Sä oot ollut siellä voittamassa ja voittavissa tiimeissä, ja nyt sä oot siirtynyt sitten tutkimaan niitä muita voittavia tiimejä. Näetkö sä täällä jotain yhtäläisyyksiä? No oikeastaan tosi paljon, ja se oikeastaan, niin kun, miksi mä tuohon aiheeseenkin olen tarttunut ylipäätänsä, niin ehkä tuosta omasta urheiluurastani, että okei, meni ihan hyvin, mutta siltikin mä koin, niin kun, että siellä jäi tosi paljon niin kun piippuun siinä mielessä, että ei ne, niin kun ne omat tavoitteet, mitä siinä oli, ne
ei niin kuin toteutunut, niin sitten mä jotenkin niin kuin onneksi löysin semmoisen ammatin, missä mä oon päässyt toteuttamaan itteni taas niin kuin sillä puolella ja vastaavaa. Ja ehkä nimenomaan se semmoinen menestyminen, voittaminen vastaava, niin se kiehtoo tosi paljon, aina kiehtonut, ja nimenomaan tässä kontekstissa mä oon päässyt sitä niin kuin toteuttamaan. Se on kyllä huimaa, että pääsee näkemään näitä yhtäläisyyksiä kahdessa kuitenkin varsin erilaisessa kontekstissa. No mitä sä oot sit siitä mieltä, kun tässä maassakin on paljon kunnianhimoa siellä tiimeissä ja kunnianhimoisia johtajia ja on myös niitä kunnianhimoisia urheilijoita, niin se, että kun ne tavoitteet on korkealla, niin se on välillä tosi vaikea niin kuin pysähtyä, katsoa taaksepäin, tosi tyytyväinen siitä, mitä on. Sullakin on se SM-tason kuitenkin urheilutausta ja niin kuin tästä huokuu vähän, että onko sä ehtinyt pysähtyä ja nauttia siitä, mitä kaikki on tullut saavutettua? No ei varmaan aina ole tarpeeksi tullut pysähdyttyä siihen, että näin se jotenkin niin kuin tuntuu olevan ja ehkä sitten kuitenkin niin kuin yrittää itsekin pitää huolta siitä, että vaikka niin kuin koko ajan tosi paljon niin katsoo eteenpäin ja okei, pitää tehdä sitä ja tätä ja tuota, mutta sitten kuitenkin yllätys se, että nauttii siitä matkasta tietyllä tavalla ja siitä tekemisestä. Se on ehkä kuitenkin se kaikista keskeisin juttu. Niinpä. Tiedätkö nyt, kun sä oot tehnyt paljon sun asiakasyritysten kanssa töitä, että nautitaanko siellä niistä saavutetuista hedelmistä? Osataanko siellä juhlia saavutettuja? No sanotaanko, että ehkä se on tavallaan osa sitä, että miksi ne on niinkin menestyviä, että siellä ei lopulta hirveän pitkään niistä nautita. Totta kai siis ollaan niinku ylpeitä siitä, mutta kuitenkin tietyllä tavalla, ehkä mä tässäkin näen sitä sellaista niinku urheilumaailmasta tuttua, että okei, ollaan ylpeitä siitä, mitä on saavutettu, mutta jos sitä jossakin sanotaan, että sen kasvun yksi esteistä on se tyytyväisyys, niin ehkä siinä jotain niinku perää on, mutta joka tapauksessa niin se on ihan keskeinen juttu. No Jussi Savio, miten sun päivä jatkuu tästä eteenpäin? Lähdetkö tonne nauttimaan bisnesfestivaalien tunnelmasta? Kyllä mä ehdottomasti menen vielä puheenvuoroja kuuntelemaan ja katsotaan jossakin vaiheessa iltaa sitten niin kuin lähden Tamperetta kohti. No niin, Tamperetta kohti, turvallista kotimatkaa sitten, kun sinne suuntaan oot menossa ja kiitos. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos Jussille, kiitos toistaiseksi kaikille tietysti vieraille myös. Lähdetään seuraavaksi taas kurkkaamaan, että mitä se Karita on löytänyt ja katsotaan sen jälkeen pieni haastattelupätkä, joka on kuvattu tuossa aikaisemmin päivällä. Hei, nyt me löydettiin ihan huippupaikka. Me ollaan täällä Art Workshop lukee tuolla meillä seinällä ja katsotaan, ketä meillä löytyi täältä. Moi, mä oon Sherman Jarkko. Moi. Moi, hei. Mitä tapahtui? Mä kysyin häneltä, että onko aikaa pienelle haastattelulle. Hän sanoi, että 4 minuuttia. Joo. Niin mitä tapahtui 4 minuutin päästä? 4 minuutin päästä me aletaan tutkia luovuutta ja aletaan maalaamaan. Eli mä kerron vähän omaa stooria ja sitten maalaan esimerkkinä itse oman taulun ja sitten mä pistän osallistujat tekemään myöskin taidetta. All right, mahtavaa. Eli sinne ei vaan istuta ja kuunnella, vaan siellä ihan todella tehdään siis. Joo, tämä on sillä lailla makea setti, että niin kuin bisnesympäristössä luovuutta ja taidetta ja itse kun heiluu vähän molemmilla puolilla, niin tämä on niin tosi hyvä yhdistelmä omasta mielestä. Ihan mahtavaa. Hei, kerro vähän susta, että mitä kaikkea sä teet tai kuka sä oot? Mä oon siis Jarkko Sjöman ja mä teen päivätyökseni henkilöbrändäystä, rakennan ihmisten, asiantuntijoiden, johtajien, myyjien digitaalista identiteettiä kädestä pitäen ja se on päivätyö ja nyt uutena ollut 3 vuotta tämä taide ja mä teen taideworkshoppeja ja maalaan itse ja mulla on ollut niin kuin, ympäri maailmaa ollut näyttelyitä myöskin. Wow, tää pakko vielä kysyä, että mitä maita on vallotettuna? Eurooppa tietenkin Milanosta lähti, mutta sitten on ollut Japanissa, Monakossa, Brasiliassa ja niin kuin tällaista. Aivan mahtavaa. Meidän täytyy varmaan kohta päästää sut tonne sun ryhmän kanssa töihin, niin jäädään odottaa, millaisia teoksia sieltä tulee ja mitä fiiliksiä. Mutta hauskaa festaritunnelmaa. Kiitos paljon. Thank you.
Nyt meillä on täällä striimissä mukana GLI-yhtiöiden omistaja ja hallituksen puheenjohtaja ja myös omien sanojensa mukaan yrittäjä, hevosmies ja raitisalkoholisti Christian Lella. Moi Christian, mitä kuuluu? Ei mitään, hyvin menee. Moi moi vaan. Että ihan menee, siis täällä on kiva fiilis ja erittäin hyvin menee. Ei mitään hätää. Onko sä ehtinyt kiertää tuolla vähän festivaalialuetta? Onko sä kuunnellut puheita vielä? Joo, mä olin siis, tulin 8 ja se alkoi silloin melkein heti ja oli niin kuin tosi hyvät puheenvuorot ja mielenkiintoiset puheenvuorot. Oli kyllä tosi kiva, että tietysti täällä Turussa tamperelaisena oli kiva kuulla Siipiveikkojen tarinaa. Löysit sieltä Tampereelta tänne Turkuun? No justi jo kyllä. Se on muuten ikävä tie, se on kuorrutettu Tampereen ja Turun väli, niin ihan noilla kameroilla, mutta selvisitkö ilman selfieitä tällä kertaa? Tällä kertaa selvisin, joo, täytyy tulla varovaisesti. Hyvä, hei, yrittäjä, hevosmies ja raitisalkoholisti, Christian, sun täytyy nyt vähän avata näitä termejä meille. Mistä aloitetaan, haluatko? Sano vaan aihe, niin mä täältä tulee. Lähdetään siitä hevosmiehestä. No joo, mulla on ravihevosia 10 kotona ja niin mä oon ihan hurahtanut niihin. 2018 itse asiassa löysin koko laji ja siitä lähtien sitten niinku vetänyt satalasissa. Niin ensin oli yksi hevonen ja nyt on 10, että hyvin on mennyt, pärjännyt. Tiistaina just voitti Teivossa yksi hevonen. Ei ole totta. No sulla ei ole sitten vapaa-ajan ongelmia millään tavalla. No ei todellakaan ole pitkiä päiviä, mutta se on oma valinta. Se on oma valinta ja se tasapainottaa sitä hektistä yrittäjäelämää. Siinä unohtuu kaikki murheet, kun sä hevosen kanssa pelaat. No sitten yrittäjä. Sä oot siis GLI-yhtiöiden omistaja ja hallituksen puheenjohtaja. Toimitte siis kuljetus- ja logistiikka-alalla, eiks niin? Kerro vähän yrityksen toiminnasta. No joo, me ollaan siis 2006 perustanut. Mulla oli silloin yhtiökumppani ja sitten lähdettiin niin kuin... Tietysti oli kovat suunnitelmat ja oli kaiken näköistä siinä ympärillä, niin kuin semmoista vähän niin kuin, joka alalle. Ja nyt se on tässä muotoutunut viime vuosina ollaan profiloiduttu tosiaan kuljetuksiin, varastointiin ja henkilöstövuokrauksiin, niin kuin henkilöstöpalveluihin kuljetuslogistiikan alan osalta. Ja 2006 on perustettu ja liikevaihto menee varmaan tällä liikevaihdolla yli 7 miljoonaa. Ja sitten nopeasti vielä se, että mä elämäni suurin päätös oli palkata ulkopuolinen toimitusjohtaja, joka tuli viime vuoden heinäkuussa töihin, oli vuoden loppuun asti kehitysjohtajana, jonka jälkeen mä sanoin, sovittiin, että jos Tapanin päivänä lauletaan vielä samaa laulua, niin ensimmäistä susta tulee toimitusjohtaja. Ja niin me tehtiin, ja en ole päivääkään katunut, että iso päätös, mutta paras päätös ikinä, jos ajatellaan yrityksen kautta. Itse pääsee vähän helpommalla, ei tarvitse joka asiaan puuttua, pääsee keskittyä siihen osaamiseen, mitä parhaiten osaa. Sä olit Christian toimitusjohtaja siihen asti, eikö vaan? Kyllä joo, olin joo, kyllä. 2013 mä ostin siis koko osakekannan itselle, että 10 vuotta kerkisin, siinä olen yksi. Joo. Millaista ajatuksen juoksua se vaati, että uskalsit päästää siitä toimitusjohtajuudesta irti? No se vaati kyllä siis oman pään sisällä niin kuin hirveän prosessin. Et kyllä siinä varmaan tuli niin kuin unettomia öitäkin vietittyä sitä, että nyt mä joudun antaa nämä kaikki narut jollekin ulkopuoliselle ja mä en voi enää itse... Niin kuin kävellään yli. Siis suurin virhehän yrityksillä on se, kun ne palkkaa ulkopuolisen toimitusjohtajan, että kävelee sen yli mennen tullen ja palatessa. Tiedätkö, että ei anna sen tehdä mitään. Mä en siihen virheeseen, nyt kun mulla on hyvä ihminen, että mä annan sille kaiken niin kuin, mahdollisuuden, mitä se saa näyttää kyntensä. Ja, ehkä se oman pään sisällä se on se suurin asia siinä. Niin. Mutta kyllä sitä nyt on selvitty jo. En ole paljon puuttunut. Et ole puuttunut ja mitä sä koet, onko se nimenomaan se, että sä annat tarpeeksi asiantuntijalle tilaa loistaa, niin onko se yksi niistä tavoista viedä tai jalkauttaa se toimitusjohtaja sinne yritykseen, vai mikä se työkalu on? No se on se, me tehtiin niin, että se oli niin kuin heinäkuun 18. päivä Rami tuli meille töihin, se oli vuoden loppuun asti oli niin kuin kehitysjohtajana ja sitten me sovittiin, että jos me niin kuin Tapanin päivänä lauletaan vielä samaa laulua, niin sitten se
nimitetään toimitusjohtajaksi. Ja se siinä päästiin ajan niin sisään siinä sen kehitysjohtajakauden aikana, ja sitten hän tuli niin täysvaltaisesti toimitusjohtajaksi, ja se on mennyt niin hyvin, mutta tilaa pitää uskaltaa antaa, ja pitää niin kaikesta vanhasta päästä eroon, ja antaa niin näyttää ja pohtia omassa päässään sitä, että mikä on oikein, eikä pikkuasioihin kannata puuttua yhtään. Ihan totta, ja Christian, sä toimit aika pääomavaltaisella alalla ja yrityksessä, ja tämmöinen yrityspolku ei synny ihan hetkessä. Kerro vähän sun yrittäjyystaustasta lisää. No joo, mä olen hirveän yrittäjähenkilö. Mä oon maatalon poikia Urjalasta, siis meillä oli pieni tila, ja siellä sitten isä oli yrittäjä, teki kanssa joka hommaa, aina innostui kaikesta, ja sitten jäi vähän vasemmalla kädellä, mutta en mä puhu siitä enempää. Mutta siis kuitenkin itse sitten, kun mä tein 18, mä jotakin pitää tehdä, ja sittenhän mä täytin siis 89 vuonna täytin 18, ja silloinhan oli semmoinen homma, että sai kotikäyrän kaupalla pankista rahaa, muuta kuin meni sinne vain, paljon tarvitaan, täältä tulee, ja sitten tuli 90-luvun lama, ja sitten se ei enää ollutkaan niin hienoa, kun mulla oli muistaakseni korko pahimmillaan 27%, että ei siinä sitten mitään muuta kuin sanoin nimismiehelle, että sä mitä tykkäät, että ei auta mikään. Sitten mä tein siis konkurssin, ja sitten sen jälkeen opiskelin pikkasen. Mä valmistuin sitten, kun peruskoulu meni vähän sillä lailla, niin että rehtori kysyi siluokalla, että meinaatko tulla ensi vuonna, ja mä sitten en mä tuu, niin se todistuskin oli sen näköinen. Ja sitten mä oon valmistunut siis logistiikka-insinööriksi 2000 vappuna muistaakseni. Että se on monimuoto-opiskelu ja kaikkia, tein niin kovan työn siinä. Ja, niin siitä mä oon sitten 2006 perustettiin tämä yritys silloin se esimieheni Vesa Koivulan kanssa, ja se oli alun perin tarkoitus pelkästään koulutusyritykseksi, ja ostettiin me heti samana päivänä, kun yritys perustettiin, pari rekka-autoa, ja siitä se niin kuin lähti, että sit se on niin kuin kasvanut se polku, ja tässä on lakimuutoksia tullut kaiken näköistä rahoituksissa ja muissa, niin sitten ei tässä oikein muuta osaa, niin sitten 2016 vuonna mä rupesin miettimään, että jotain tässä tarvii tehdä, että niin sitten satsattiin enemmän tähän kuljetus- ja varastointibisnekseen. No, millaista oli tehdä silloin lama-aikana se konkurssi, kun edelleen konkurssi tuntuu, että niihin suhtaudutaan vähän niheesti täällä meillä päin, niin millaista se oli? No olihan se nuoren pojan, se oli ihan maailmanloppu, jos ajattelee, että nuorena poika ihan niin kuin just ei oikein tiennyt maailmasta vielä mitään silloin, mutta se ehkä lohdutti kaikista eniten, että en ollut ainoa. Niitä meni aika paljon muita naapureita ja pankita jo konkurssiin toimivia firmoja, että se oli niinku ihan uskomatonta. Mutta siitä sitten kaikista näistä on selvitty, ja ilman niitä kokemuksia ei oltaisi tässä. Nimenomaan, koetko sä, että sä oot saanut niistä oppeja eväitä nyt sitten esimerkiksi tämän nimenomaisen teidän yrityksen pyörittämiseen? Kyllä mä koen, että se oli semmoinen aika kova koulu, ja sillä tavalla sitä niin kuin oppi arvostaa niin kuin asioita eri lailla. Ja eikä tämä niin kuin kaikki yrittäjät tietää, että tämä helppoa nykypäin. Ei ole mitään sellaista alaa oikeastaan, missä sä voisit tehdä niin kuin nopeita nousuja. Että kyllä jokainen yrittäjä tekee hirveästi töitä sen elantonsa eteen. Sano muuta. Nyt sitten Christian Leella, sä myös kutsut itseäsi raittiiksi alkoholistiksi. Se oli se kolmas asia, mistä oli väärä jutella tässä, niin kerroppa siitä sen verran, kun haluat. No joo, mä oon alkoholisti. Jos mä en olisi raitistunut, niin mä en olisi tässä. Et kyllä mä niinku luulen, että se olisi niinku, olis kuolema korjannut. Et niin kyllä se oli aika rankkaa se alkoholin käyttö. Ehkä se lähti siitä jo sitten niistä, että sitä sellaista pettymystä. Se lähti sieltä 90-luvulta jo, kun sitä ei oikeastaan, niin alkoholiin hukutti sitten kaikkia murheita ja muuta. Mutta mut sitten kun mä täytin 40, niin sit mä ajattelin, että joko tässä niinku juodaan itsensä nyt hengiltä tai sitten tehdään jotain muuta. Ja sitten se päätös oli ainoa oikea. Sitten sen jälkeen mä oon 12 vuotta ollut täysin raittiin. Oliko se päätöksenteko silloin helppoa vai vaatiko se jonkun syvällisen prosessin siellä pään sisällä? Kyllä se vaatii. Kyllähän siinä niinku tuli jo semmoisia ajatuksia, että ei tämä ole normaalia. Että ei tämä ole normaalia alkoholin käyttö. Kun katteli kavereita ja kaikkia muita, ne vähän jo rupesi niinku jättämään sun, eikä ne halunnut olla sun kanssa tekemisissä, kun kaveri oli aina niinku huonossa kunnossa. Et kyllä sitä sitten niinku ajatteli, että tämä ei ole enää sitä, mitä mä haluan olla. Ja siitä se niin kuin pikkuhiljaa sitten se prosessi kasvoi. Se oli aika rohkea päätös. Koetko sä, että sä olit rohkea? No kyllä mä koen, että mä olin rohkea. Ja kyllä varmaan on iso kiitos kuuluu mun siskolle, joka sitten otti korvastakin ja vei hoitoon. Että tästä ei niin kuin muuten tule mitään. Ja kyllä se tietysti vaatii ihan se hirveän rohkeuden tunnustaa itselleen, että sä oot tehnyt väärin. Tai että sä oot niin kuin alkoholin väärinkäyttäjä.
Niinpä, mutta sit sä kuitenkin tunnustit ja nyt sä oot tässä. Me ollaan bisnesfestivaaleilla, me ollaan Turussa ja sä pyörität aivan mieletöntä liikevaihtoa tahkovaa yritystä. Etkä ole enää edes toimitusjohtaja, vaan oot senkin asian saanut delegoitua eteenpäin. Minkälainen sun semmoinen perustyöpäivä on Christian Lella? No, eikä nyt en sitten pistä mitään lisää tähän, mutta mä herään 6 aikaa, vähän 6 maissa aamulla, ruokitaan vaimon kanssa hevosta, mä lähden töihin, mä oon 7:30 on töissä, teen siellä töitä niin kauan kuin palaverit kaikki muut on, ja sitten pyrin sillä lailla, että viimeistään kello 14, ehkä vähän ennen lähden kotiin, sitten mä ajetaan hevoset, ruokitaan, viedään sisälle, tehdään kaikki hommat, ja kello on 20-21, kun on illalla valmista. Sitten sauna ja nukkuu, ja seuraavana aamuna uudestaan. Että semmoista kevyttä päivää, että ei tarvitse paljon peukaloita siellä kyllä Christiani pyöritellä. Joo, mutta se on oma valinta. Ei kukaan ei pakota tähän. Se on ihan täysin oma valinta, että mua ei pakota tähän kukaan. Jos ei se tuntuisi hyvältä, niin sitten en mä sitä tekisi. Ja sitten kun se rupeaa tuntuu huonolta ja raskaalta ja työltä, niin sitten se loppuu. Eläksä Christiani jollain tavalla sun unelmaa tällä hetkellä? Kyllä mä elän, koska mä oon silloin tässä prosessin aikana, tämän raitistumisprosessin, näitä kaikkia aikana kasvanut ja ymmärtänyt sen, että kukaan muu ei sun elämää elä kuin sä itse. Ja sä itse vastaat kaikista päätöksistä, kukaan muu sun puolesta ei teitä päätöksiä, joten sun pitää itse ohjata sitä omaa elämääsi niihin unelmiin, niin sä voit ne saavuttaa. Sitten vielä, tässä oli hyvä aasinsilta, nyt rohkaisevat sanat niille, jotka on tekemässä jotain isoa hyppyä, on se sitten vaikka jostain addiktiosta eroon, tai vaikka työpaikalta hyppäämiseen, yrittäjyyteen, joku semmoinen iso hyppy, kun mä tiedän, että siellä on varmasti striimin päässä heitä. Niin annapa rohkaisevia sanoja. Kyllä pitää tehdä niin kuin itsestä tuntuu, ja kun tuntuu hyvältä. Me eletään täällä vaan yhden kerran, ja sitä sun elämää ei elä kukaan muu kuin sä itse, niin silloin sun pitää tehdä niin kuin hyvältä tuntuu. Aivan loistava kiteytys. Christian Lella GLI-yhtiöiltä siis. Lähetähän vielä terveiset tuonne meidän katsojille. Terveisiä kaikille bisnesfestivaaleilta. Tulkaa käymään. Täällä on aivan loistavia puhuja. Täällä on aivan loistavaa henkilökuntaa. Täällä on aivan loistavaa palvelua. Näin. Ei muuta kuin eteenpäin, sano mummo lumessa. Kiitos. Kiitos paljon. Ei meillä naamat on vinossa, ei ne vaan ole, kun täällä Veritaksen haastattelua käynnistetään. Mulla on täällä bisnesfestivaalin kumppani Veritas, työeläkeyhtiön edustaja Juha-Matti Hyttinen mun kanssa paikalla. Tervetuloa tänne striimiin. Mitä kuuluu? Hei, kiitoksia. Kuuluu oikein hyvä, että päivä on mennyt tosi nopeasti. Aamulla aikaisin lähdettiin tänne meidän hieno tiimin kanssa. Täällä ollaan, että tavattu yhteistyökumppaneita, tulevia, toivottavasti tulevia asiakkaita ja sitten vaihdettu ajatuksia erilaisten ihmisten ja ennen kaikkea yrittäjien kanssa. No täällähän sitä yrittäjäporukkaa piisaa ja kiitos kun vastasit tässä näin nopeasti. Siellä sanottiin tuossa äskeisessä insertissä, että alle 20 sekunnissa vastataan puhelimeen, niin sä vastasit tässä kanssa ihan kuule suoralta kädeltä. Et kiitos siitä ja kiitos tästä meidän etukäteiskeskustelusta kanssa täällä. Juha-Matti meikäläiseltä jo kartotti kanssa, kuulkaa kaikenlaiset asiat, että ollaanko yrittäjiä ja minkä alan ollaan. Mutta Veritas, työeläkevakuutusyhtiö, eiks vaan? Kyllä. Työeläkevakuutusyhtiö ja sanotte, että olette yrittäjän puolella. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa käytännössä sitä, että Suomessa on sama laki kaikilla työeläkeyhtiöillä, mutta väreissä on pikkusen näitä sävyeroja. Tarkoittaa sitä, että ollaan yrittäjän eläkevakuutusyhtiö. Meidän palvelukonsepti rakentuu sille, että henkilökohtaisuus. Tiedetään, että monet tai useimmat yrittäjät, heillä on krooninen pula ajasta, resursseista ja siitä, kuinka syvällisesti pystyy näihin työl- ja yel-asioihin, eli meille tärkeisiin asioihin panostamaan. Meidän palvelulupaus on se, että henkilökohtaisesti, konkreettisesti tarkoittaa sitä, että joka ikisellä asiakkaalla on oma nimetty henkilökohtainen yhteyshenkilö. Minä tai joku 160 mun kollegasta. Aikamoinen lupaus, ja tuossa ennen kuin lähdettiin live-haastatteluun, että kerroit, että sulle tulee aika paljon kilsoja vuoteen, niin onko se sen takia, että käykö se siis ihan livenä tapaamassa sun yrittäjäasiakkaita?
Totta kai käydään, että sehän kuuluu tähän Veritaksen työhön, että me halutaan tavata asiakkaat joko ihan livenä tai sitten Teamsin välityksellä. Halutaan vähän tietää, että mitä tuolla kentällä tapahtuu ennen kaikkea, miten meidän asiakkailla sujuu. Että voi sanoa, että Veritas on niin kuin kiteytetysti sanottuna vähän niin kuin pianoiskuva Suomen yrityskentästä. Valtaosa meidän asiakkaista on joko PK-yrityksiä, sitä pienempiä yrityksiä tai sitten yksinyrittäjiä. No, teillä on aika valtava asiakasyrittäjäpankki siellä jo, te olette varmasti nähneet kaikenlaista tässä nyt kriisivuosienkin aikaan. Sen lisäksi, että kriisejä eletään, niin eletään myös semmoista YEL-uudistuksen jälkeistä aikaa, ja tänä vuonnahan se siirtymä ilmeisesti on siellä kovasti käynnissä, ja siellä YELeitä ja työtuloja tarkastellaan. Onko se vaikuttanut sun työhön tai sun asiakkaisiin tämä YEL-uudistus? Hei, kiitos tästä hyvästä kysymyksestä. Mun vastaus, että on. On vaikuttanut sillä tavalla, että asiakkaat, monet on ottanut etupainotteisesti yhteyttä meihin, työeläkeyhtiön asiantuntijoihin, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Me ollaan sanottu, että hei, että nyt valtiovalta haluaa viisaudessaan katsoa, että mikä se työtulon suhde on siihen yrittäjän työpanokseen ja liiketoiminnan tekemiseen, että meidän tarkoitus on toteuttaa sitä politiikkaa, mitä valtiovalta tuolla on, mutta ainakin niin kuin katsoa sitä kokonaisharkintaa, että mikä se yrittäjän työpanos on, kuinka yrityksellä menee, ja sitten vähän niin kuin neuvotella heitä, mikä tämä olisi tämä niin sanotusti asiallinen, sopiva YEL-työtulon taso. Tämä on ollut kuuma peruna pitkään, mutta että tämä on meidän työtä, ja täytyy sanoa, että asiakkaat on erittäin positiivisesti suhtautunut, kun me ollaan kerrottu tämän uudistuksen taustoista ja sanottu, hei, tämä on meidän kaikkien etu, ja täytyy sanoa, että ei tämä kosketa onneksi läheskään kaikkia tämä tarkistus, vaan niitä, kenen työtuloon ei ole pitkään aikaan tehty mitään muutoksia, niin ne on hyvä käydä läpi, sillä YEL on se perustuote, jonka pohjalle tämä YEL-järjestelmä rakentuu. No, se on se perustuote todella, ja kiitos hyvästä tämmöisestä kattavasta paketista vastauksesta tähän aika kuumaan perunaan. Siellä varsinkin pien- ja mikroyrittäjät on olleet tosi huolissaan siitä, että katsotaanko ne nyt vaan jonkun liikevaihdon perusteella vai että nouseeko mulla ihan hirveän korkealle omat YELit ihan ilman mitään syytä. Niin toi on aika mahtava juttu, että Veritas on siellä yrittäjän puolella ja teillä on se oma henkilökohtainen edustaja jokaisella yrittäjällä, jonka kanssa voidaan käydä näitä asioita siellä henkilökohtaisesti läpi. Kyllä mä ainakin itse näen ja kuulostelen, että tämä on aika iso etu siellä teillä Veritaksella, teidän asiakkaiden kanssa. Kyllä tämä on se, että tähän me ollaan panostettu niin korona-aikana kuin nytkin, että silloin korona-aikana me huomattiin, että monet meidän asiakkaista halusi näihin maksuaikoihin, YEL- ja työelin maksuaikoihin joustoa, lykkäystä. Ajateltiin silloin, että miten tässä käy, mutta meidän yhtiön palvelumalli on perustunut niin pitkään kuin mä itse muistan, on ollut talossa 13 vuotta ennen sitä. Meillä sähköisesti hoituu nämä asiat, mutta ennen kaikkea henkilökohtaisesti, että korona-aikanakaan meidän nämä palvelulinjat ei ruuhkautunut, vaan henkilöresursseja oli riittävästi. Siirrettiin muita osastoita sitten osaavia henkilöitä palvelemaan, auttamaan meidän asiakkaita. Me ollaan hirveän iloisia ja ylpeitä siitä, että meidän asiakkaatkin arvostaa tätä henkilökohtaisuutta. No, aivan varmasti. Ja tässä ollaan paljon nyt Veritaksen eduista ja hyödyistä Veritaksen asiakkaille puhuttu. Onko jotain muita etuja ja hyötyjä vielä, mitä me ei olla mainittu? No, mä sanoisin sen, että nykypäivänä kun ihmiset tekee päätöksiä, mihin työeläkeyhtiön haluavat työelinsä tai YELinsä maksaa, niin kannattaa miettiä sitä henkilökohtaisuutta. Mä korostan edelleen sitä, että me ollaan asiakaspalveluita, meikäläinen, meidän toimitusjohtaja ja kaikki siitä välitä, että toivotaan just, että toi, ennen kaikkea tämä paikallisuus, me ollaan nyt täällä, mutta toimitaan ympäri maata. Henkilökohtaisuus, se on se meidän motto. Suuri kiitos Veritakselle, kiitos, että olette täällä mukana tietysti bisnesfestivaaleilla. Kiitos Juha-Matti Hyttinen tästä haastattelusta. Vielä ehditään lähettää nopeat terveiset sinne striimin välityksellä kaikille seuraajille. Ole hyvä. Kyllä, hei, kiitoksia tässä keskustelusta, ja hei, haastan nyt kaikki yrittäjät siihen, että katsokaa se oma YEL-työtulo, ja Veritakseen kannattaa aina ehdottomasti ottaa yhteyttä. Me ollaan konsultoiva henkilökohtainen työeläkeyhtiö. Hei, hyvää syksyä ja loppuvuotta kaikille. Kiitos haastattelusta. Kiitos Veritakselle. Katsotaan nyt, mitä Karita on meidän päämenoksi keksinyt seuraavaksi, ja palataan sen jälkeen tänne studioon. Eli täällä Festarihumussa taas löytyi mielenkiintoisia hahmoja. Mä näin hänet tässä aamulla, mutta kerro vähän, kuka sä oot? No, mä oon Petteri Poukka, ja mä oon tänään juttelemassa
Seppo-ilmiöstä, eli mun 13-vuotiaasta koirapojasta, joka on yllättäen myös kova myyjä markkinoinnin saralla ja yksi Suomen tunnetuimmista koirista. Mä kerron Sepon elämäntarinan lyhyesti ja myös miten se on vaikuttanut markkinointimaailmaan ja miten hän on tuon hyvää tähän yhteiskuntaan. Aivan mahtavaa. Milloin sulla on tästä puheenvuoro? Hetkinen, 14.15. Tällöin täytyy olla ainakin paikalla. Mitäs muita fiiliksiä tässä aamun aikana on? Mitä sä odotat itse tältä päivältä? No siis tämä oivallinen verkostoitumistapahtuma tietysti, ja täällä on mukavia ihmisiä. Itse en ole semmoinen kauhean kokenut verkostoituja, mutta tässä on nyt pieni kipinä iskenyt, kun eilenkin oltiin etkoilla tuossa puhujien kanssa, niin todella mukavia tyyppejä, ja musta on kuoriutumassa tämmöinen verkostoitumishiiri. Mahtavaa, tämä olikin ihana sana. Hei, mä tuossa aamulla, kun me nähtiin, niin mun oli pakko kysyä, että millainen se Seppo-koira on, koska hän ei ole nyt täällä mukana, tai onhan tavallaan, ja hän ehkä riisui myös paidan siinä tilanteessa, katsotaan. Ja katsotaan, käykö nyt niin. Katsotaan, näytetään katsojille kuvaa Seppo-koirasta. Mä voisin jättää tämän auki. Siinä on Seppo. Hän on kotona lepäilemässä, 13-vuotias papparainen, niin en ota tänne humuun, ettei väsähdä liikaa, mutta mun esityksessä on paljon kuvia Seposta. Oi, ihan mahtavaa. Tätä mä odotan kyllä innolla. Mutta nyt me lähdetään takaisin festarihumuun ja kiitoksia, oli kiva jutella. Kiitos ja terveisiä kaikille. Kiitos. Näin, kiitos taas Karitalle sinne kumppanipisteille ja ympäri ämpäri siellä festivaalialueelle. Täällä ollaan palattu takaisin ja mulla on taas uusi haastateltava täällä paikan päällä. Mielenkiintoista myyntiin liittyvää asiaa on ollut tänään puhumassa Eemeli Valli. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mitä kuuluu? Oikein hyvä, täällä on hyvä meininki ja nyt pitkästä aikaa Turussa ja täällä on kiva olla. Mä kattelin, oliko se eilen, kun bisnesfestivaalin kanaviin tuli semmoinen Eemeli Vallin video, missä sulla oli semmoinen, tiedätkö, vanhanaikainen, se valkoinen puhelin, missä oli semmoinen, apua, tämä on ihan kauheata, semmoinen rinkula puhelinlanka, ja puhuit siinä puhelin myyntikammosta esimerkiksi näin muistaakseni, niin soitti vähän silleen kelloja, muistelin tuossa vuosi sitten kesällä, kun mä soittelin tosi lämpimiä liidejä läpi, ja mä tulin niin kipeäksi, kun mua jännitti niin paljon. Onko sä ollut puhumassa nyt tänään puhelinmyyntiin liittyvissä asioista? Joo, kyllä. Eli meillä oli tosiaan ideana ihan semmoista konkreettista vinkkiä etenkin uusille yrittäjille, jotka ei ole myyntiä vaikka aikaisemmin tehnyt ja näin poispäin. Et miten aloittaa tavallaan se myyntityö puhelimitse ja miten mä aloitan sitä kynnystä, koska myynnistä tulee paljon torjuntaa ja etenkin puhelimitse, kun on paljon toistoja, niin se tulee paljon torjuntaa. Et pitää oppia ottaa turpaa ja sitä pitää pystyä niinku valmistautumaan siihen. Miten pystyy valmistautumaan tai ylipäätään ottamaan turpaan ja hyväksymään sen? No mä sanoisin, että se kannattaa pelillistää sillä tavalla, että ajattelee, että tämä kaikki on vain yhtä leikkiä ja peliä, missä pelataan mukana. Jos joku ei halua pelaa sun kanssa, niin se on hänen mukansa. Ja sit, jos joku homma menee oikein pieleen, että jos joku rupeaa haistattelemaan, niin sit voi ruveta vähän haastamaan, koska siinä kohtaa, kun joku oikeasti rupeaa sua haukkumaan, niin sulle ei enää mitään menetettävää, niin sit voi pistää vaikka vähän takaisin. Ja on kuullut tilanteita, missä joku on haistatellut ja sitten on haistattu takaisin, niin se on saatu kaupaksi. Ei ole todella. Tuollaista myyntikikkaa mä en ole kyllä todellakaan vielä kokeillut. Onko joku saa kommentoida siellä kanssa linjoilla olevat? Ei hyvänä aika. Eemeli Valli, nyt kun mä tiedän, että täälläkin on linjoilla ja paikan päällä myös yrittäjiä, jotka siis, no eihän yritykselle tule rahaa, jos ei sitä myyntiä tee. Ja ihan varmasti on niitä, jotka jännittää myyntisoittojen puheluiden tekemistä tai niiden vastaanottamista, niin miten sitä jännitystä voi käsitellä? Toistojen ja rutiinin kautta, eli ei siinä auta muuta kuin lähteä tekemään ja mitä enemmän sä teet sitä, niin sitä helpommaksi se tulee ja just se, että sitä ei ota liian vakavasti, suosittelen ehdottomasti jonkun kaverin kanssa vaikka soittelemaan ja sparrailemaan, mullekin saa soitella ja sparrailla, voi tulla vaikka meidän toimistolle soittelemaan, jos se helpottaa, eli se on kaverin kanssa ehdottomasti helpompaa, kun on vähän jakaa niitä fiiliksiä ja voi todeta, että olipas taas hölmötyyppi tuolla puhelimessa ja tehdä sitten semmoista niin kuin peliä ja hauskuutta itselle. Olipa hyvä vinkki se, ettei tee kaikkea yksin, kun meitäkin yksin yrittäjiä on aika paljon, jotka siellä puurtaa yksin. No mitäs jos on tämmöisiä yksin yrittäjiä, olisiko sitten hyvä napata joku yrittäjäkaveri siihen, jonka kanssa soitella vaikka ristiin? No ehdottomasti kannattaa hankkia tämmöisiä kavereita siihen mukaan, jotka on samassa tilanteessa ja voi sitten ottaa niinku muita siihen tueksi, että itse on kyllä käytettävissä, jos haluaa niinku jeesiä saada, niin voidaan ruveta vaikka soittelemaan ihan henkilökohtaisesti ristiin rastiin tai mennä samaan paikkaan. Tai voitaisiin vaikka saada semmoinen soittorinki, jossa ruvetaan soittelemaan eri yrittäjien kanssa toistemme puheluita tai jotain muuta vastaavaa. Ei hyvänen aika. Eemeli Valli, mistä sut oikein löytää? No linkkarista löytää tietysti Eemeli Vallin nimellä, eli sieltä saa
laittaa connectionia. Mikä sun yrityksen nimi on? Soittolinja. Soittolinja, ja mitä Soittolinja tekee? Soittolinja tekee tällä hetkellä maailman parasta soittojärjestelmää myyntiin, eli nimenomaan outbound-myyntiä. Etenkin jos teillä on semmoinen myynniulkoistusfirma, niin kannattaa olla yhteydessä, koska meiltä tulee kohta aika bangeri järjestelmä semmoiseen työhön. Oho, nyt Emeli Valli siis seurantaan siellä somen puolella. Miten sun päivä jatkuu täällä bisnesfestivaaleilla? No nyt otetaan irti, ilo irti kaikista puhujista. Itse on saanut nyt omat puheeni pidettyä, niin nyt voi rentoutua ja nauttia tästä illasta. Ja sitten jotain ohi, niin meikäläinen jatkaa matkaa ja jatketaan sitten tuolta linkkarin maailmassa. Jatketaan myyntiä siitä. Kyllä. Emeli, iso kiitos, kun pääsit tähän pikaiseen haastatteluun meidän kanssa. Kiitos ja jatketaanpa haastattelua tästä ihan suoraan. Mä käyn tuossa nykäsemässä seuraavaksi yhden diilifinalistin ja ihan kuulee pikku hetki, niin huikataan tänne. Pinu tulee kanssani tänne. Ole hyvä. Joo, lähestulkoon. Tuu tähän maalarin teippien sisään. Tähän meillä on täällä tämmöiset todella hienot merkinnät lattiassa, missä näytään Laitisen Likka tietää, missä hän seisoo, ja sitten vieraat tietysti kanssa. Mutta sä et ole mikään vieras, sä oot ihana. Kiitos. Moi Pinu, mitä kuuluu? No kiitos, hyvä kuuluu. Mä just tajusin, että nyt kun me ollaan lähetyksessä ilmeisesti. Me ollaan kuule suorassa. Joo. Noniin, mä olisin kuule alkanut sunkaan juttelemaan vaikka mitä hauskoja juttuja. Ei se mitään, jutellaan ne samat hauskat jutut. Joo. Tässä striimissä, no niin. Eikö niin? Sä olit just tuolla lauteilla. Joo. No, miten meni? No oli ihanaa. Siis en mä tiedä. Mä rakastan puhumista, jos tulee yllätyksenä. Mutta ainakin mitä mä oon nyt kuullut, niin on palaute ollut ihan hyvää, mutta kyllä mä otan rakentavaakin palautetta. Aina voi kehittyä. No aina voi kehittyä, mutta semmoisena siellä ollaan siellä stakella, kun ollaan, ja sullahan on ihan mieletöntä asiaa, sä puhut tekijän taseesta. Kerrataan nyt ihan pikaisesti vielä, että mikä se tekijän tase on? No tekijän tase on käytännössä ihan samanlainen kuin se yrityksen tase, eli meidän semmoinen niin kuin henkinen sielu, mistä me ammennetaan se meidän tekeminen, ja sit mä oon miettinyt, että millä sitä voisi vahvistaa, ja niitä nyt mä oon laittanut neljä näkemystä tämmöiseen niin kuin 30 minsan keynoteen, ja sit mä esitän ne, että mitä ne mun mielestä voisi olla, mitä mä oon niin kuin kokenut aika hyvänä. Mitä hyötyä tästä tekijän taseen jalkauttamisesta on? No se vahvistaa automaattisesti totta kai yrityksen taseetta, että kyllä siellä lukujen takana aina on ihmiset, ja jos me ei sitä ymmärretä, niin ennemmin tai myöhemmin niin se yrityksenkin tase niin heikkenee. No näinhän se on. Paitsi että sä teet tosi paljon nykyään puhekeikkaa, niin sä oot kyllä aikamoinen sarjayrittäjä muutenkin. Sulla on ruorit ja mitäs kaikkea se sulla siellä oikein on lautasella? No mulla on semmoinen pyhä kolminaisuus. Mä oon tosi järjestelmän ja tarvitaan selkeät raamit, niin siellä on meidän ROAR, meidän tilitoimisto tosiaan, missä pyritään sitten valmentamaan yrittäjiä johtamaan sitä oikeatakin tasetta siellä yrityksessä. Ja sitten mä oon mukana tämmöisessä Dunbarissa sosiaalisen median toimistossa yhtenä osakkaana ja perustajajäsenenä, niin sitä. Ja sit keikkoja. No niin, on siinä aika paljon, ja sit on perhe-elämän pyörittämistä ja muuta. Niin miten sä pidät yllä sitä sun tekijän tasetta? No mä tuossa mun puheenvuorossa kerron, kun on ollut aikoja, kun en ole pitänyt huolta, ja mulle on yksi tosi tärkeä arvo ollut, että mä elän, miten mä opetan. En ole aina pystynyt siihen, enkä tänäkään päivänä aina pysty, mutta mä yritän miettiä just näitä mun puheenvuoroja, että mistä mä puhun, rakentaa siitä semmoisia yksinkertaisia raameja, ja sitten mä teen niitä välitilinpäätöksiä. Mä mietin, että okei, millä asenteella mä ehkä täällä meen, näkyykö ne mun arvot, onko mulla tasapaino, ja sitten mä yritän tehdä muutoksia sen mukaan, että jos ei näy. Näin se vaan menee. Miten se on onnistunut nyt? Me tuossa läheteltiin ääniviestejä, koska se oli maanantaina. Niin. Maanantaina ja tuntuu, että on hurlum heitä vähän kummallakin, niin miten sä pidät huolta siitä, että kaikki on tasapainossa? No kyllä mä istun alas oikeasti tosi usein ja mä mietin näitä asioita. Mä kirjoitan tosi paljon ja sit mä aika karkeasti katson sitä, että jos mä niinku on ollut tosi paljon töissä ja siellä on ollut raskasta ja tuntuu, että niinku mittarit on punaisella, niin sit mä yritän löytää siihen arkeen niitä asioita, mitkä olisi siellä niin low effort jutuissa, että liikun, mutta en liian raskaasti, koska mä oon tehnyt senkin virheen, että sitten reenataan tosi kovaa, niin sekä ei ole hyvä yhdistelmä. Eli mä haen sitä tasapainoa ja yritän oikeasti pystyä tekemään muutoksia sitten sen mukaan. Sä oot kyllä niin hyvä. Hyvällä asialla. Pääseekö sinua kuulemaan ja seuraamaan jossain nyt somessa tai muuten tapahtumissa tai ylipäätään nyt inspiroitumaan tästä tekijän taseen konseptista? No jos somessa haluaa seurata, niin Tinu Räisänen löytyy varmaan joka kanavasta. TikTokia mä yritän ottaa haltuun. Ymmärrän. Joo, ymmärrän, se on vaikea. Se ei toimi vielä niin hyvin. Mäksältä, ketä siellä oli. Joo, Mäksä veti siitä. Mutta sitten
Jyväskylässä Kasvu Open karnevaalit ensi viikolla. Et jos on jyväskyläläisiä täällä näin, niin ei muuta kuin sinne katsomaan. Koska se on? Se on 2.11. keskiviikkona. No niin, se on hieno tapahtuma. Mä oon koulussa silloin siellä. Hei. Mä tuun sinne. Mahtavaa. Siellä nähdään. Joo. Okei, no niin, apua. Nyt pysytään tässä päivässä. Mitä sulla sitten tänään on luvassa vielä? Sulla on just puheosuus ohi ja kohta tämä meidän haastis kanssa, niin vaihaks se ihan vapaalle? No joo, mä aukasen tämän nokon, koska mä olisin halunnut vetää tän jo ennen tota keikkaa, mutta mulla alkaa pärisee niin paljon. Mä en olisi varmaan selvinnyt siitä, mutta kyllä mä vaihan täällä vielä kuulumisia, verkostoidun, kuuntelen hyviä puheita. Ja sitten me lähdetään ajaa tänään Jyväskylää kohti. Mä oon ollut koko viikon reissussa, niin mä odotan, että mä pääsen mun tytön viereen ja miehenkin viereen. Ja sinne sitten ihanaan kotiin. Kyllä, ja sitten vietetään rentoviikonloppu. En tee mitään. Niinpä. Siivoon, koska se rentouttaa. Oi oho, no voi hyvänen aika. Voi kun mäkin saisin ammennettua jostain tuollaista uskomusta, että siivous olisi rentouttavaa. Ehkä mä otan sinusta nyt mallia tässä kohtaa. Nyt sitten vielä, me ollaan kerrattu sun somekanavat, mutta sitten nämä puhekeikat, kun sä niitä nyt enenemissä määrin teet. Joo, hyvä sana. Mistä sua saa tilattua puhekeikoille? No. Itse asiassa niin pärähtää mun nettisivuille tinuraisinen.fi sieltä yhteydenottolomakkeen kautta. Ja siellä itse näkee kaikki avoimet keikatkin, minne pääsee sitten kuuntelemaan ilman pääsymaksuja. Niin tota, sieltä voi katsoa niitä, mutta tilatkaa keikalle ehdottomasti. Minä tulen. Joo, tilatkaa. Niin minä tulen sinne myös sitten, kuulkaa kuulijaksi. Voin tulla juontamaankin, ei haittaa yhtään. Kyllä. Nyt Tino, mä päästän sut vaihtamaan vapaalle ihan kunnolla. Turvallista kiitos. Kotimatkaa. Mä avaan korkin nyt. Avaa korkki, hörpit nokot kiitos. Menemään ja nautit elämästä. Kiitos. Mä otan sen sun mikin siitä. Katsotaan seuraavaksi, josko Karita olisi vielä keksinyt meille jotain meidän päämenoksi tuolla kumppanialueilla. Ja palataan sitten vielä Markus Koskisen haastattelun kanssa. Hei, mahtavaa. Nyt me löydettiin uusia vieraita täältä. Ja ketäs meillä on nyt tällä kertaa festarihumusta löytynyt? Korvejone Idealilta. Terve. Jes, moi. Millainen fiilis sulla on tähän festariaamuun nyt tänään? Fiilishän on kovin tärisevä. Mä oon juonut kahvin ja kupin nokkoa omaa kiinouttia odotellessa tuossa päästakella iltapäiväveto. Se kaikista paras slotti, just kun kaikki on saanut raskaan lounaan alle ja 1:30 pääsen vetämään, mutta sitä otan kaikista eniten. Mahtavaa. Saadaanko me joku pieni tiiseri siitä, mitä sä tuut meille puhua? Siellä on tekoälyn tekemällä taiteella taustoittamia asioita siitä, miten tekoäly voi tehostaa uusasiakashankkijoiden työtä, eli sekä myyjien että markkinoijien työtä, täysin uudella tarinallisella esiintymistyylillä. Mahtavaa. Tätä jäädään kyllä innolla odottaa. Sen verran vielä mä kysyn tähän, että mitä sä odotat itse tältä päivältä sun puheenvuoron lisäksi, että mitä kaikkea sä odotat näkeväsi tänään? No verkostothan on se pääjuttu. Mä en ole Turussa käynyt 2 vuoteen muistaakseni, että täällä on paljon tuttuja ihmisiä, joita en ole nähnyt pitkään aikaan, niin se on kiva, että pääsee myös turkulaisia näkemään. Aivan mahtavaa. Hei, hauskaa festari jatkoa, niin mä päästän sut takaisin tonne Humuun ja nähdään siellä sun keynoteilla sitten, mitä kaikkea tulee eteen. Kiitos. Kiitos.
mulla on täällä päätöshaastattelussa tietysti festivaalin oma isäntä Markus Koskinen. Kiitos. Mukava olla täällä. Eikö niin aloitetaan yleensä haastattelu? Eikö niin? Onko mukavaa? Kyllä, on ollut tosi mukavaa. Ihan koko päivä ja aamu ja kaikki. Ja ihan mieletöntä. Sä tuossa aamulla 8:00 mä näin sut, kun sä juokset puhelinkädessä ensin tonne ja sitten juokset puhelinkädessä tonne. Mutta nyt näyttää siltä, että mies on saanut vähän hengähtää ja ehkä vähän ruokaa kans koneeseen ja rauhoittua ja nyt hymyilyttää. Onko kaikki mennyt hyvin? Joo, kaikki on mennyt tosi hyvin. Totuus on toinen. Eli kyllä oli ihan mieletön aamu. Siis ihmiset tuli tuolla, että tapahtumajärjestäjä aina ressaa ja sitten niin kuin sanoit, niin juostaan puhelimessa ja muuta. Mutta se on vaan niin pieni prosentti siitä päivästä kuitenkin. Eli ihan mieletöntä aamu startti tuossa VIP-porukalla ja niin kuin ne puheenvuorot, mitä oli, mitä kävi vähän kurkkimassa ja sitten siitä, miten tässä on porukka liikkunut katsomassa eri sisältöjä ja juttelee ja hymyilee toisilleen, niin ihan mieletön juttu. Sano muuta. Silloin kun lähdit suunnittelemaan ensimmäistä Business Festival-konseptia, niin oliko sulla mielessä nimenomaan tämmöinen aivan huikea yrittäjien, asiantuntijoiden yhteen kokoontuminen, kohtaamiset? Mitä sulla oli siellä mielessä? Joo, kyllä nimenomaan tämä oli se visio. Että eri tahoja ja yrittäjiä ja sitten työntekijöitä, tiimejä, kaikkia ja semmoisia henkilöitä, ketkä haluaa kehittyä ja haluaa ottaa inspiraatio uusista jutuista ja on ennen kaikkea avoimia. Että se on se todella tärkeä juttu, että on avoinneille ihmisille, avoinneille uusille asioille, opeille, kaikille. Ja uskaltaa heittäytyä tähän päivään, niin se on se iso juttu. Sä oot paljon puhunut, Markus, myös tunteista ja tunteista myös täällä bisnesympäristössä. Onko ne tunteet välittynyt täällä tänään Turussa? Joo, siis täällä on itketty ja naurettu ja ihan todella laaja skaala ja se on niin kuin ehkä ollut jopa paras. Että jos joku asia täytyy sanoa tästä päivästä, niin nimenomaan se tunneskaala. Että esimerkiksi oli Irina puhu ja sitten oli Johannes, niin moni sanoi sitä, että toisella on enemmän elämänkokemusta ja se näkyy. Ja sitten myös taas sitten Johanneksella niin taas sitten niin vähän nuorempi ja erilainen tarina. Niin ihan huikea. Mihin sä haluat viedä bisnesfestivaalia nyt tästä eteenpäin? No kyllä varmasti, että täällä kuitenkin, mitä mä laitoin silloin pätkejä painoon, ja se 500-550 oli about niin kuin se määrä. Ja mitä kattelin nyt, miten pätkejä on jäänyt pöydille, nousu on ollut tosi pieni. Et sekin on niin kuin kertonut siitä, että se, että väkimäärä lisääntyy, se ei ole mulla ehkä se itseis arvo. Että nyt ehkä sitten, kun kiertuu, että lähdetään rakentamaan seuraavalle vuodelle, niin olisi kiva saada myöskin näihin ehkä lisää niitä verkostoitumisen mahdollisuuksia ja uusia kohtaamisia. Että ehkä se on se mun visio, että sisältö on ollut aina laadukasta ja siitä totta kai täytyy pitää kiinni, mutta se on kuitenkin se, että saadaan nämä ihmisille tarjottua niitä erilaisia mahdollisuuksia törmätä toisiinsa, niin se on ehkä semmoinen, mitä haluaisit viedä eteenpäin vielä. Ihan totta, ja aika mahtavaa, että täällä Business Festival tarjoaa myös mahdollisuuksia myös heille, jotka kärsii vähän siitä FOMOsta ja haluavat päästä mukaan jollain tavalla, niin on tämä striimimahdollisuus kanssa, että sitä on täällä kiitelty kovasti. No, miten sitten näille, jotka tuolla katsoo, ja kaikille muillekin, jotka miettii, että koska on seuraava Business Festival, niin voiko sitä vielä paljastaa? Joo, kyllä voidaan paljastaa, että seuraavamme kerran me nähdään Seinäjoella 24.1. omaa SP-stadionilla. Siellä on SJK paikallisen putisseuran kanssa, mikä Veikkausliigassa pelaa, niin tehty tosi tiivistä yhteistyötä. Valmistelut on käynnissä. Into Seinäjoki siellä, niin kuin kaupungin kehitysyhtiö on tiiviisti mukana ja yrittäjäjärjestö totta kai, kauppakamari. Ja sitten Porissa iso mäki areenalla, isosti tapahtumaa. Porin kaupunki oli tänäänkin täällä vieraana. Ja sitten meillä S:t on todella tiiviisti myös mukana siinä tapahtuman toteutuksessa ja ollaan siellä heidän kotihallissa. Ja sen verran voidaan paljastaa, että siinä on illalla sitten vielä S:llä kotipeli. Ja tämä tapahtuma niin kuin kantaa sitten sen. Eli päivällä ollaan bisnesfestivaalissa ja illalla sitten sinne voi tulla sitten ihan perheet ja lapset, aikuiset, kaikki ja näin. Niin upea päivä tulossa. Porin tapahtuma on 15.2. torstaina, eli just kivasti ennen talvilomaa, hiihtolomaa viikkoa. Et sit vaan niitä lippuja ostamaan, koska niitä pääsee ostamaan?
No nyt tarvii olla todella rehellinen, että mä olisin halunnut ne tänne myyntiin, mutta ehkä nyt on kuitenkin niin, että tehdään tämä pois alta, nautitaan tämä päivä. Ja veikkaisin, että niistä noi puhujat, keynoteit, ohjelmat pistetään, liput tulee myyntiin tässä niin kuin parin viikon sisään. Eli nopealla aikataululla mennään. Nopealla aikataululla, siellä on hyviä joululahjaideoita sitten kanssa. Kuulee. Juuri näin. Napata sieltä matkaa vähän bisnesfestival-lippua vaikka koko tiimille, ihan loistavaa. Nyt palautit puheen tähän päivään. Miten jatkuu Markus Koskisen päivä tästä eteenpäin? No nyt on päivä, tästä paketoidaan, että meillä on ihan huikeat sitten ikään kuin päivän pääesiintyjät tässä niin kuin iltapäiväosuudessa, eli Gert Kenner, Sani Leino ja sitten Kankkusen Oona on meillä sitten tuossa setissä mukana, niin mä odotan sitä, että tämä väki saataisiin sinne siihen yhteiseen lopetukseen ja siitä sitten pystytään jatkaa. Täällä aletaan jo vähän keräilemään sitten kimpsoja ja kampsoja tässä Lokomo-salin puolella ja lähdetään siirtyä sitten tuonne teatropaarin puolelle, missä on sitten saa pizzaa ja sitten voi ottaa bissehanasta ja tai näin, niin sillä lailla meillä jatkuu tämä homma. Ja pakko Sanna sen verran sanoa, että se mikä on myös yllättänyt, niin täällä on hyvin väki ollut koko päivä. Eli niin kuin sanoit tuossa alkupuolella, niin kyllä nämä on aika tiukkoja rykäsyjä, että ollaan joku tuon aamusta asti höylännyt meneen täällä, niin kyllä se ihmisillä tulee se sosiaalinen jonkinlainen mittari jossain vaiheessa täyteen ja sitten myöskin se, että ei enää pysty vastaanottamaan tietoa, niin mä oon ollut tosi positiivisesti siitä iloinen. Iloisella mielellä, että täällä on edelleen porukkaa ja puheensorinaa. Ja sitä piisaa ja sitä piisaa, kuulkaa jatkossakin. Nyt pistetään kaikki kalenteriin, Seinäjoen ja Porin tapahtumat ja ne tulevatkin, mitä siellä Markus pistää tiimin kanssa tulille. Iso kiitos Markus Koskinen, iso kiitos myös Jutilandin tiimille tästä loistavasta striimistä. Kiitos teille, jotka olette olleet siellä linjojen päässä hetkittäin tai jotkut on ollut alusta asti. Kiitos kaikille puhujille, vieraille ja nyt Markus vielä viimeiset kiitokset, annetaan sulle vielä puheenvuoro. Tässä saat huikata vielä kiitokset ennen kuin closeataan striimi. Joo, kyllä mä haluan kiittää kävijöitä, kumppaneita, sitten totta kai Lokomon tiimiä, kaikki on sujunut tänään hienosti. Totta kai puhujat, Sanna juontajana tässä ihan upea ja kaikki muutkin juontajat meillä täällä seteissä. Ja kyllä, ehkä mä sen verran haluan käyttää tätä tilaisuutta, että kyllä juontajilla on todella iso merkitys sen tapahtuman onnistumiseen. Et siitä haluan kiittää sua, Tuuli-Elinaa ja Iidaa ja ketkä täällä on heittäytynytkin vähän sitten tarpeen tulleen, kun on tullut mutkia matkaan. Niin. Ja sitten loppujen lopuksi tämä striimi mahdollista, eli Jutilandi, eli ei ole maksettu mainos, niin kuin jokainen voi tästä lähetyksestä katsoa, kuinka laadukkaasti tämä on toteutettu. Et kyllä mulla on ollut ilo tutustua Matiakseen tässä ja hän kokosi tähän niin kuin upean tiimiin. Ja ei, kyllä mä olen ihan sanaton, kun mä näin ekaa kertaa tuon konehuoneen tuossa seinän toisella puolella, missä niillä on sitten siellä näppäilee meneen, niin ihan siis sehän on niin kuin jostain avaruustiede Skifi-sarjasta. Ja tässä meikäläisen kiitokset kävijöille. Kiitos. Kiitos Markus Koskinen. Kiitos ihan kaikille. Otetaan sieltä Karita vielä tänne näin. Tuu tänne meidän keskelle, tänne niin näin. Otetaan semmoinen kiitos tänne ja kumarrus. Karita on ollut meillä pelastamassa tätä striimiä tänään. Niin otetaan tämmöinen 1, 2, 3 ja kumarrus. Näin. Kiitos kaikille. Ensi kertaa. Kiitos. Kiitos. Hyvä.